Niin tervetuloa tuossa tähän Tampereen ensimmäiseen uskomatonta, mutta totta seminaariin. Ehkä Tampereen vapaaehtoja on järjestänyt aikaisemmin jotain yleisötilaisuusseminaareja ja muita, mutta tämä taitaa olla sitten seuraava suuri. Joskus yliopistolla Metsossa taisi olla joskus 6 vuotta sitten varmaan. Nyt me ajateltiin, että tälleen tehdään muitakin kuin nettiasioita, vaikka me olemme siitä ehkä vähän enemmän tunnettuja niin tässä. Eroa kirjoittamista piistä on varmaan tunnettu varmaan paljon. Elikkä mä käyn vähän tässä ohjelmaa läpi, eli tässä näkyy kyllä tuossa seinilläkin ohjelmat. Mutta tuossa aloitetaan tällaisella vähän meidän omilla jutuilla enemmän tässä. Elikkä Jori puhuu ensin eroa kirjoittamista palvelusta. Laura Mäntysalo puhuu elämänkatsomustietoprojektista, elikkä eteotus.fi-projektista. Ja mä sitten puhun tuossa tunnustuksettomuudesta, eli liitonuudesta linjasta. Me ei enää tällaista vanhakantaista kirkko-irti-valtiosta meiningistä asioita. Me emme keskity uskontoon ja kirkkoon, me keskityn valtioon. Me pitäisi tehdä valtiosta tunnustuksetonta. Ja sitten tästä tulevasta kansalaisaloitteesta, joka on tarkoitus tuossa tammikuussa lähtee liikkeelle, siihen liittyy sitä muista parhaillaan. Sitten tuossa tauko on 11.30. Ja sen jälkeen Roosa Meriläinen tulee pitämään pienen puheen lapsista ja uskonnottomuudesta koulussa, joka näyttää olevan tällainen hyvinkin paljon keskustelua ja ihmetystä aiheuttava asia. Nyt viimeksi hän oli tämä, että pienuskontojen oppilasmääriä ollaan nostamassa 10. Onneksi ei puututtu ET:hen. No, siitä se on kyllä varmaan aikamoinen älämäly ja muutama kantelu peliin, jos taas sellaista meitä tekemään. Toiseksi valtiovalta on tässä asiassa fiksu. Ja sitten Joonas Heikkonen, joka on titteliltään, onko sen tohtoreksi koulutettava juristi tuolta Turun yliopistosta. Hän on paljon puhunut tai käyttänyt aikaa, tehnyt muun muassa gradun ja nyt on tekemässä väitöskirjaa aiheesta valtion neutraliteetti ja vakaumukset, yhdenvertaisuus Suomessa. Se on asia, joka on Suomesta tulossa pikkuhiljaa, tai ajatus on eurooppalaista hyvin pitkälle, että siellä pyritään niitä, valtio ei kumarra yhtään uskontoa, eikä mistään valtioissa ei näy uskonto millään tavalla. Ja sitten on paneelin keskustelu, jossa on sairaanhoitopiirtäjä Pertti Jarlaan paneelin vetäjänä ja vieraina panelisteina on kansanedustaja Anna Kontula, kansanedustaja Oras Tynkkönen ja kansanedustaja Sofia Wiikman. Jos aivan historiassa aloitetaan, niin jo muinaiset roomalaiset keksi valtionkirkon ja pian sen jälkeen koko imperiumi hajoskin sen kahtia. Mutta jos nyt mennään sitten jonkun verran hypätään, niin tämä erokirkotofi ei ole millään tavalla uusi ajatus. Se on vanhan ajatuksen toteutus 2000-luvun malliin. Kaikkien uskontokuntien ulkopuolelle jääminen Suomessa tuli mahdollista vuonna 1923, eli siitä on nyt 90 vuotta. Vapaa-ajattelijat on kampanjoinut ainakin 1930-luvulta lähtien kirkosta eroamisen puolesta. Ja ympäristö tietenkin on ollut aivan toisenlainen. Aikanaan evankelis-luterilaiseen kirkkoon kuului 95% ja pienuskonnot mukaan luettuna. Se tarkoittaa sitä, että uskonnottomia oli erittäin vähän. Mutta se kampanjointi on jatkunut, mutta muodot on vaihtunut. Esimerkkinä hiukan vanhemmasta muodosta on tässä tällainen kuva. Valitsin kuvan, koska siinä on kuvattuna verkko. Nykypäivänä meillä on vähän toisenlainen verkko käytössä näissä kampanjoissa. Tämä kuva on vuodelta 1971. Se on ollut raitiovaunu mainoksena vastaava kuva. Siinä käyvi silloin siten, että raitiovaunuihin se mainos otettiin, sitä ei mitenkään esitarkastettu edes, kun se ei näyttänyt niin kovin pahalta ilmeisesti mainoksen ottajan mielestä, mutta sitten paikallinen liikennelaitoksen johtokunta äänesti siitä. Se ehti olla paikalla 2 päivää niissä vaunuissa, kun se poistettiin, ja siitä mentiin sitten aikanaan korkeimpaan hallinto-oikeuteen saakka. Vaikka tämä mainos tietenkin on nykypäivän mittapuilla hyvinkin raju, niin se on suhteutettu aina siihen aikakautensa tasoon. Ja samalla tavalla mä ajattelen, että erokirjoista toimii siten, kun on järkevää 2000-luvulla toimia. Tässä ympäristössä, jossa kirkkoon kuuluvia oli aloitettaessa 85%, nyt on noin 70%.
Palvelun taustalla oli kaksi tai kolme merkittävää lainmuutosta, jotka tapahtuu sattumalta molemmat vuonna 2003. Näistä ensimmäinen ja ehkä kaikkein tärkein oli uusi uskonnonvapauslaki. Henkilö, joka tahtoo erota uskonnollisesta yhdyskunnasta, tulee ilmoittaa eromista kirjallisesti yhdyskunnalle tai maistraatille. Tässä laissa ei sanota, että pitää ilmoittaa kirjallisesti ja allekirjoitettuna. Se on hyvin tärkeää, koska samaan aikaan tuli voimaan laki sähköisestä asioinnista viranomaistoiminnasta. Vaatimuksen kirjallisessa muodossa täyttää myös viranomaisille toimittu sähköinen asiakirja. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että voi lähettää maistraattiin sähköpostiin. Ja sen pitäisi kelvata kirkosta eroamisen ilmoituksessa. Maistraatit ei hyväksynyt tätä näin, mutta se saatiin sitten jonkinlaisen oikeusväännön jälkeen aikaan käytännössä kirjelmöimällä silloiselle ministeriölle ja hallinnon maistraateille. Tämä uskonnonvapauslain muutoksen myötä poistui myös niin sanottu katumuskuukausi. Eli kirkosta eroaminen tulee nyt voimaan heti kun tekee eroilmoituksen ja se maistraattiin saapuu. Sitä ennen siis piti käytännössä erota marraskuun loppuun mennessä tai niin sanotusti ilmoittaa eroavansa marraskuun loppuun mennessä, jolloin oli eronnut joulukuun loppuun mennessä ja tällöin säästi seuraavan vuoden kirkollisveron. Ja vanhempi kampanjointi tunsi sellaisen termin kuin marraskuun lenkki juurikin tästä syystä. Nämä lainmuutokset on siis puhtaasti teknisiä. Samalla tavalla aikaisemmin piti vain käydä maistraatissa paikan päällä tai kirkkoherran virastossa ja ilmoittaa siellä eroavansa. Käytännössä nämä muutti tilanteen aivan täysin. Historiasta tunnetaan toinen vastaava lainmuutos. Se on vuodelta 1969, jolloin sai erota niin sanotussa henkikirjoittajan toimistossa nykyisen maistraatin edeltäessä. Ei tarvittu enää papin puhuttelua, ei tarvinnut mennä kirkkoherravirastoon. Ja vaikka se nyt oli periaatteessa hyvin tekninen muutos, niin käytännössä se kolminkertaisti eroamisten määrän ja se taso jäi pysyvästi korkeammalle tasolle. Sitä ennenhän siis on esimerkiksi tapahtunut sellainen merkittävä poikkeus kuin vuosi 1964, jolloin viimeksi kirkkoon liittyi useampi kuin siitä erosi. Sitten on vielä kolmas tärkeä lakimuutos. Se oli verkkotunnuslaki. Ennen vuotta 2003 ei saanut vapaasti valita .fi-osoitteita, jolloin tämä olisi ollut sitten esimerkiksi vapaa-ajattelijat.fi kautta eroa kirkosta tai jokin tällainen vastaava. Tällä on sillä lailla merkitystä, että .fi-domaineilla on jonkinlaista luotettavuusarvoa. Kun palvelu perustettiin, niin sitä muutamissakin palautteissa epäiltiin vitsiksi. Tämä oli ihan siis todella merkittävä asia. Silloin saatiin tällaista uskottavuutta. Nykyään tämä .fi-domainin hallinta on rapautunut aika pahastikin, koska muun muassa seurakunnat sai Turussa varata vapaa-ajattelija.fi-tunnuksen. Mutta silloin tällaista rapautumista ei ollut tapahtunut. Tämä oli tausta. Itse palvelu syntyi sitten ihan alkuunsa tuon Petri Karisman ajatuksesta. Maksetaan valmiiksi postimaksu maistraattiin menevälle kirjeelle ja jaetaan erolomakkeita. Tässä oltiin varmaan sillä lailla ensimmäinen ja ehkä viimeinenkin tapaus, jossa jokin yksityinen taho maksaa postimaksun kirjeestä, joka menee valtionhallinnon viranomaiselle. Onneksi posti nikottelematta toteutti tällaisen ehkä hiukan omituisen kuuloisen kyselyn tai pyynnön. Näitä erolomakkeita jaettiin joissakin yhdistyksen esittelytilaisuuksissa ja mahdollisesti jopa kädestä käteen. Meni niitä nyt jonkin verran, ehkä muutamia kymmeniä, saattoi mennä 100. En muista tarkkaan. Sitten seurattiin postin laskuista, että kuinka paljon näitä todella meni maistraatteihin asti. Ja aika heikolta se tulos näytti. En muista tarkkoja määriä, mutta puhutaan ehkä parista kymmenestä. Tärkeintä tässä oli pohja, jonka päälle tätä palvelua lähdettiin rakentamaan. Eli tämä oli se ihan ensimmäinen ajatus. Ja sen sai Petri 2003 varmaankin siinä kesän aikana. Itse tätä verkkopalvelua sitten lähdettiin rakentamaan syys-lokakuun paikkeilla. Ja tämä palvelu sitten avattiin 21. päivä
marraskuuta 2003, eli nämä kyseiset lainmuutokset oli silloin ollut voimassa puolisen vuotta. Perusidea tälle palvelulle oli koko ajan selvä. Siitä tehdään yhden asian palvelu. Ja kuten sanottua, niin se alkunsa lähti ihan paperikirjeillä. Ja tällöin me nähtiin kävijälokeissa, että kuinka moni on tehnyt sellaisen erolomakkeen, mutta ei tiedetty sitä, että kuinka moni sen oikeasti lähettää. Viikon viiveellä saatiin postin lasku, josta nähtiin, että kuinka paljon näitä kirjeitä on mennyt. Kaiken kaikkiaan vuoden 2003 loppuun mennessä niitä meni karvaavaille 1000, eli noin joulukuun aikana. Ja mun oma ajatukseni silloin oli se, että nyt se määrä putoaa, koska se vuodenvaihde on mennyt, ja sitten taas seuraavan kerran säästääkseen kirkollisveroja pitää erota vasta vuoden 2004 loppuun. Näin ei kuitenkaan käynyt, vaan tämä määrä alkoi kasvaa melko tasaisesti, ja joka kerta oltiin tosi tyytyväisiä siitä, että taas yhdistykseltä lähti näin monta 100 euroa tai kohta 1000 euroa. Ja jos nyt muistan oikein, niin noin 6000 euroa kaiken kaikkiaan kului näihin postimaksuihin. 12 000 korjaa Petri tuossa. Joo, aivan, koska liitto maksoi siitä puolet. Tällä saatiin siis, kun joku on joskus laskenut, että paljonko ihmisen sielu maksaa, niin se nyt on 60 senttiä, mikä täten sitten todettakoon lasketuksi. No, palvelu on keräilöinyt, ollut oikeudessa muutamaan kertaan. Selitän ensin oikeusjutut ja kerron sitten, että miksi tämä on mun mielestä olennainen asia. Ehdottomasti tunnetuin tällainen tapaus oli liittyy juuri tähän ensimmäisenä olleeseen mainokseen, sikäli että me haluttiin laittaa Tampereen kaupungin liikennelaitoksen busseihin hyvin yksinkertainen bussin perämainos, jossa olisi lukenut, että www.eroakirkosta.fi. No, liikennelaitoksen jo mainosvastaava otti sen mainoksen ja sen piti mennä, mutta tämä ei sitten mennyt putkeen. Nämä mainokset ei ehtinyt olla koskaan niissä bussin perissä, joten ensin tästä käsitteli liikennelaitoksen johtaja, liikennelaitoksen johtokunta, kaupungin hallitus, sitten me valitettiin hallinto-oikeuteen ja sitten loppujen lopuksi korkeimpaan hallinto-oikeuteen, joka päätti yksimielisesti, että Tampereen kaupungin liikennelaitos sai kieltää tällaisen mainoksen. Eli tavallaan tässä tuli takkiin, mutta toisaalta juuri tämän ansiosta palvelu nousi ensimmäistä kertaa hyvin merkittävästi suuren yleisön tietoisuuteen, koska lehdet pysty uutisoimaan tästä joka kierroksella ja joka kerta nähtiin, että minkälaisia perusteluita, perustelut hiukan eri matkalla. Ja tämä oli tämmöinen, sanoisiko, mitä tahansa kaupallista mainoskampanjaa tehokkaampi tapa saada toistettua samaa asiaa niin pitkään, että se todella jää mieleen. Toinen vastaava tapaus tuli sitten muutamaa vuotta myöhemmin. Haluttiin nostaa väestörekisterikeskukselta 18 vuotta täyttävien osoitteita. Oltiin huomattu siihen mennessä, että iso osa eroajista on 18-vuotiaita. 18-vuotiaista eroajista suurin osa on niitä, jotka on täyttänyt alle kuukausi sitten 18. Ja sitten muutamissa nettikeskusteluissa jotkut kertoi, että tuli täysi-ikäiseksi ja ensimmäisenä täysi-ikäisenä tekemänä omana päätöksenä erosi kirkosta siinä vuorokauden vaihdettua. No, väestörekisterikeskus sitten ei kuitenkaan myynyt meille näitä osoitetietoja. Ja tästä valitettiin sitten hallinto-oikeuteen, joka piti päätöksen voimassa. Valitettiin korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Tilanne sen verran parani, että tämä hävittiin, mutta äänestyspäätöksellä äänin 3-2 korkeimmassa hallinto-oikeudessa. Eli tässä tapauksessa oltiin jo melkotasoissa ja nämä kaksi vähemmistöön jäänyttä tuomaria siis olisi velvoittaneet väestörekisterikeskuksen myymään meille osoitetietoja, koska muun muassa kirkko saa niitä. Ja 3 tuomaria oli sitä mieltä, että väestörekisterikeskus saa myydä tai saa olla myymättä. Voi olla, että vielä joskus niitä osoitetietoja oikeasti saadaankin. Ainakaan tämä päätös ei sitä tiedä. No, jossain ollaan sentään voitettukin. Lääninhallitus kielsi rahankeräysluvan, koska totesi, että Tampereen vapaa-ajattelijat ei voi kerätä koko maassa rahaa. Mutta sitten hallinto-oikeus tällä kertaa ei menty korkeimpaan hallinto-oikeuteen asti. Jo totesi, että lääninhallituksen päätös oli lainvastainen ja sitten saatiin rahankeräyslupa. Jollain lailla voitoksi voidaan laskea oikeustoimista myös
eduskunnan oikeusasiamiehelle tehty kantelu, jonka teki kirkkohallitus ja halusi tietää, että onkohan tämmöinen palvelu nyt ihan laillinen ja mahdollinen, mutta eduskunnan apulaisoikeusasiamies totesi, että kyllä, tämä saa olla näin ja käytännössä kirkkohallitus ystävällisesti sementoi meille sellaisen tilanteen, että nyt tämä on varmasti laillinen palvelu. Miksi nämä oikeusjutut otin tässä esiin? Siksi, että tämä esityksen alussa luki mun nimeni ja sen alla, että ammattinörtti. Tämän palvelun taustalla on ollut kyllä sinänsä päteviä ohjelmoijia ja minä. Mutta siellä on ollut myös paljon muita kuin ohjelmoijia. Eli siellä on ollut juridiikan asiantuntijoita, on ollut ihmisiä, jotka on tehnyt tiedotteita. Kiitos Johanna. On ollut ihmisiä, jotka on suunnitellut grafiikat tälle web-sivulle. Ja on ollut monenlaista internetmainonnan asiantuntijaa ynnä muuta. Eli tällainen palvelu ei ole toiminut pelkästään sillä voimalla, että siellä on nörttiä, jotka pimeässä konehuoneessa koodaa, vaan muutakin on tarvittu. Tässä kuvassa näkyy vähän tuloksia, mutta jos lähdetään siitä, että mitkä oli tavoitteet. Tavoitteita oli periaatteessa kaksi. Puuttua valtionkirkon asemaan julkisuuden kautta, saada asia esille ja toisaalta helpottaa kirkosta eroamista. Ja näistä viimeksi mainittu on onnistunut hirveän hyvin. Eroluvat on noussut ja eroaminen on varmasti helppoa. Ja jos nyt katsotaan, tätä siis palvelu tuli 2003, eli nähdään tällainen suhteellisen tasainen 2002 vuoteen saakka, jonka jälkeen hypätään ihan merkittävästi 10 000 erolla suurempiin lukuihin. Ja tällä hetkellä karkeasti sanoen näyttää siltä, että eroaminen on vakiintunut. Se on jäänyt tuonne 40 000 eroajan päälle vuodessa. Ja niin kuin nyt näyttää siltä, että tällä kertaa ollaan menossa selkeästi yli 50 000, mutta se johtuu Päivi Räsäsestä, joka kesällä aiheutti meille noin 10 000 ylimääräistä eroa. Siis se ei ole sellaista pysyvää, vaan se on aina sellainen eräänlainen bonus. Toinen tavoite on onnistunut paljon hitaammin, mutta mun mielestä se on kuitenkin jollain tasolla onnistunut. Erokkikosta.fi on ollut sellainen keihään kärki, joka on saanut vapaa-ajattelijoiden asiaa julkisuuteen. Se on avannut ikään kuin sellaisen oven, jota pitkin sitten muun muassa EC-opetus, josta kuullaan seuraavaksi, on saanut mainostettua omaa asiansa ja on saanut omat tiedotteensa läpi paremmin. Vapaa-ajattelijoita kuunnellaan ja kirkon ja valtion edusta puhutaan nykyään monella tasolla. Kaikessa mahdollisessa, lähtien Suomi 24 keskustelusta päätyen jokin poliittisiin nuorisojärjestöihin, niin meidän asia on mun mielestä edennyt. Ja siinä mielessä tämä palvelu on ollut merkittävämpi kuin pelkästään erolukuista voisi ajatella. Tavoitteena missään vaiheessa ei ole ollut saada jäseniä vapaa-ajattelijoihin. Sitäkin on silti tapahtunut, koska ymmärrettävästi sitten julkisuus on vaikuttanut myös siinä. Ja lisäksi näiden pelkkien jäsenten lisäksi ollaan saatu aktiivijäseniä ja ollaan saatu aktivoitua väkeä. Tämä on osoittanut, että me voidaan vaikuttaa ja me voidaan saada tuloksia aikaiseksi ja me voidaan tehdä uudenlaisia asioita. Sitten on vielä yksi tavoite, jota ei osattu edes kuvitella silloin. Tämä palvelu antaa meille erittäin merkittävää tietoa suomalaisten uskonnollisista näkemyksistä, koska se heijastaa niin välittömästi kaikkia julkisuudessa näkyvää keskustelua. Jos ajatellaan esimerkiksi pastori, vaikkapa Jari Rankinen, joka kieltäytyy yhteistyöstä naispappien kanssa. Julkisuuteen leviää uutinen siitä, että Rankinen kieltäytyy, bla bla bla. Nähdään erotiedoista, että nuoremmat ikäluokat lähtee eroaan selvästi enemmän. Ja vanhemmissa ikäluokissa näkyy vain pientä nousua. Tämän jälkeen seurakunta ilmoittaa, että Jari Rankiselle on annettu potkut. Nähdään taas eropiikki, mutta tällä kertaa se näkyy vähemmän nuoremmissa ikäluokissa ja enemmän vanhemmissa ikäluokissa. Eli tästä seuraa nyt ensinnäkin sellainen kiva ajatus, että olipa kirkko millä tahansa tavalla julkisuudessa, niin eropiikki tulee aina. Mutta
Lisäksi tästä nähdään myös se, että nuoremmat ikäluokat on liberaalimpia enemmän tasa-arvon ja vähemmän raamatun kannalla, koska nimenomaan siellä sitten näkyy eniten tällainen epätasa-arvoinen kohtelu suoraan erolukuksi. Ja tältä osin meillä on paljon esimerkiksi Kirkon tutkimuskeskuksen tietoa, tarkempaa tietoa, numerista dataa siitä, että miten eri toiminnat vaikuttaa. Minkälainen tämä palvelu on nyt? Se on vakaa. Ja se on eroaminen itsessään on helppoa. Se onnistuu pääsääntöisesti sähköisesti. Ilmeisesti edelleenkin Helsingin maistraatti on sitä mieltä, että oikeusasiamiestä ei tarvitse uskoa ainakaan ihan täysin. Mutta pääosin kaikki voi erota suoraan sähköisesti. Ja se eroaminen kestää noin minuutin verran. Siitä on vaikea laittaa paremmaksi. Konehuoneen puolella tämän järjestelmä on automaattinen. Välttämätöntä ylläpitoa meillä on kuntaliitosten ja kirkollisveroprosenttien muutosten syöttö vuodenvaihteessa. Juurikaan mitään muuta ei tarvita. Kaikki ratsuttaa automaattisesti. Tällä hetkellä koko erokirkko-tiimi voi istuskella täällä ja silti kirkosta on todennäköisesti eronnut lauantai, sanotaan, että yksi tämän mun puheen aikana on sellainen kohtuullinen arvio. No käytännössä tästä kyllä seuraa se, että mitään kovin merkittäviä parannuksia ei ole luvassa, koska jos se eroaminen nyt onnistuu minuutissa, niin siitä ei kyllä paljon paremmaksi enää pysty laittamaan. Tämän palvelun taustatiimillä on nyt laaja kokemus oikeusjutuista, niin kuin äsken kävi ilmi. On tiedotettu paljon ja on mielikuva siitä, että minkälaiset tiedotteet lehdistö julkaisee ja minkälaisia ei. Meillä on toimivat yhteydet maistraatteihin, mikä on sillä lailla tärkeää, että periaatteessa tämä palvelu ei ole mitään muuta kuin välityspalvelu maistraatteihin. Mutta se on toteutettu niin hyvin kuin mahdollista myös maistraattien kannalta. Ja tiedetään tapauksia, joissa joku on soittanut maistraattiin kysyäkseen neuvoja, että miten kirkosta erotaan. Ja maistraatista on vastattu, että eroa kirkosta.fi-palvelussa. Syynä tähän on siis todellakin se, että se on helpoin tapa maistraateille vastaanottaa vakiomuodossa eroilmoitukset ja käsitellään ne kaikki samalla tavalla. Ja samalla tämä taustatiimi on laajentunut. Alkuaan meitä oli 2. Tässä ennen seminaaria naureskeltiin sellaista lehtiotsikkoa vuodelta 2004, jossa Petrin titteliksi oli laitettu, että tiedotusosaston päällikkö. Ja tosiaan, no nykypäivänä ehkä voitaisiin, me on enemmän kuin 2 ihmistä, niin puhua jo melkein tiedotusosastosta. Ja tämä palvelu on siis vakaa myös sillä tavalla, että siinä niin moni ihminen tietää tämän palvelun toiminnasta tarpeeksi, joten se tekniikan lisäksi myös tämmöinen inhimillinen puoli on vakaa. Ja jos historiasta aloitettiin, niin tulevaisuuteen varmaan on syytä lopettaa. Tämä kuva on arvio siitä, että mikä on kirkkoon kuuluvien osuus tässä tulevina vuosina. Ja tämä ei tietenkään pidä täsmälleen paikkaansa. Voi olla, että se Päivi Räsänen tai joku muu jälleen kerran sanoo jotain pöhköä ja siellä näkyy pieni kuoppa näissä lukemissa. Mutta olennaisia muutoksia ei minun mielestäni ole näkyvissä muutamaan vuoteen. Kirkko itse tutkii säännöllisesti jäsentensä sitoutumista, kysyen esimerkiksi, että kuinka todennäköisesti tulet joskus eroamaan kirkosta ja kuinka varmaa taas on, että et tule koskaan eroamaan kirkosta. Näiden tulosten mukaan kirkkoon sitoutuminen heikkenee koko asteikon mitalla siten, että sitä mukaan kun joku todella siirtyy siihen kaikkein heikoiten sitoutuneimpiin, eli kirkosta eronneiden ryhmään, niin vastaavasti joku tiukasti sitoutunut muuttuu vähemmän sitoutuneeksi ja niin poispäin. Tämä antaa vahvan viitteen siitä, että eroaminen tulee jatkuun. Se itse asiassa heikosti sitoutuneiden osuus kirkon jäsenistäkin on jopa kasvanut. Mitään sellaista kirkon kovaa ydintä ei näyttäisi olevan olemassa, joka varmasti tulee jatkaan kirkon jäsenenä tulevaisuudessa.
Toisaalta se, että kirkkoon kuuluu entistä enemmän heikosti sitoutuneita, ei näy meidän luvuissa. Se ei tunnu realisoituvan, vaan se eroaminen ei ole myöskään niin merkittävästi voimakkaampaa. Eli kirkkoon kuuluu vieläkin se 75% suomalaisista, ja se osuus ei tule tippumaan lähivuosina sen nopeammin kuin noin 1% vuodessa, ehkä hiukan enemmän 5% vuodessa. Mun oman arvioni mukaan kirkosta erojen määrä tulee olemaan jatkossa hiukan alle 40 000 vuodessa sellaisena pohjatasona, joka ei edellytä päivitäisestä eikä se edellytä mitään pientäkään eropiikkiä. Tämän vajaan 40 000 päälle tulee aina jotain pientää. Sellaista, että joku, sanotaan nyt esimerkiksi viime aikoina Lapissa erosi merkittävästi väkeä, koska joku tunturipappi erotettiin. Kaikki tämän tapainen tekee muutamia satoja aina siellä, 500 tuolla. Se tekee jonkun verran lisää. Sitten meillä on kokemusta vuoden 2010 homoilta aiheutti massiivisen 40 000 erovyöryn. Viime kesän tarvitseeko noudattaa Suomen lakia, jos Raamattu käskee toisin, kohu aiheutti ehkä 10 000. Mutta vaikka ne tulee julkisuuteen isosti, niin ne ei ole tässä merkittävä kysymys. Vaan olennaista on se, että kirkosta erotaan silloinkin, kun mitään erikoista ei oikeastaan tapahdu. Ja sen ansiosta mä oletan, että kirkosta eroaminen tulee jatkuun. No, sitten toisaalta kirkkoon liittyy ihmisiä, ja liittyjien määrä on kasvanut viime aikoina. Jos tätä tutkitaan tarkemmin, niin näyttää siltä, että paluumuuttajia, kirkkoon aiemmin kuuluneita, siitä eronneita, nyt palaavia, on suunnilleen vakaa osuus kirkosta eronneista. Sen sijaan aikuiskasteiden määrä on ollut jo 10 vuotta alle 1000 ja se on nyt lähtenyt jopa laskuun. Eli näyttää siltä, että ne, jotka on kasvamattomia, ei suinkaan ole entistä vilkkaammin hakeutumassa kirkon jäseneksi, vaan päinvastoin. Eli kirkko ei tule saamaan uusjäsenhankinnallaan väkeä, joka korvaisi nämä menetykset. Kuitenkin tämä kirkosta eroaminen ei ole viime kädessä se olennaisin asia kirkon tulevaisuuden kannalta. Se on kasvamattomuus. Ensin oli kirkkoon sitoutuneiden sukupolvia. Ehkä minun sukupolveni voisi kutsua jollakin tavalla maallistuneiden sukupolvesta tai mua hieman vanhemmat. Sitten tulee seuraavana kirkosta eroavien sukupolvi. Ja nyt on kasvamassa kasvamattomien sukupolvia. Ja tämä on se, joka viime kädessä tulee kirkon jäsenmäärän rapauttaan ja samalla kirkon yhteiskunnallisen aseman nykymuodossaan. Eli seuraavan kahden vaalikauden aikana kirkon kuuluvuus putoaa ehkä 10%, ehkä vähän vajaan, jolloin se alkaa saavuttaa sitä 2/3 rajaa suomalaisista. Samaan aikaan kirkon talous heikkenee väistämättä. Ja kun joka kolmas ei ole enää kirkon jäsen, niin yhteisöllinen paine kuulua kirkkoon lähtee laskuun. Ja on hyvin mahdollista, että eroaminen lähtee siinä vaiheessa kiihtymään useammastakin samaan aikaan sattuvasta syystä. Tiedetään myös jo nyt, että kirkosta eroaminen eniten siellä, missä kirkkoon kuulutaan jo valmiiksi vähiten. Siis tietenkin on olemassa yhteinen taustatekijä se, että suurissa kaupungeissa on ollut aikaisemmin paljon eroja on nyt. Mutta vaikka jos me poistetaan tällainen vaikutus, eli tutkitaan vaikka kaikkia tietyn kokoisia kaupunkeja, niin eniten erotaan siellä, missä on jo aiemmin erottu. Tämä antaa viitteen siitä, että se kyse prosessi on itseään kiihdyttävä. Suomi siis maallistuu, kirkko ja valtio tulee väistämättä eroamaan. Tämä ei ole mikään kysymys, avointa on vaan aikataulu. Ja jos itse pitäisi veikata, niin arvioin, että tämä kirkon ja valtion ero tapahtuu 2020-luvun toisella puoliskolla. Kiitoksia. Kysymyksiä? No niin, mä oon Pentti Kauppia. Olen elämässäni harrastanut sellaista ammattia, joka teitä kauhistuttaa, mutta olen uskonut opettaja. Nyt en tällä kertaa kysy siitä, vaan ajattelen näitä tietoja, mitä Mäntysalo tässä esitteli. On jotenkin aika jännän tuntuu, että
Heillä on hyvin tarkat tiedot siitä, että mitä kirkossa tapahtuu, ja omasta mielestämme tarkat numerot. Mutta missään en ole nähnyt tietoja teidän omassa ympäristössänne. Kuinka paljon liittyy, millä motiiveilla, mikä on jäsenmäärä. Nämä tuntuu olevan aivan piilossa. Onko niissä jotakin salattavaa? Ei niissä erityisen salattavaa. En ole mukana liiton hallinnossa, mutta jäsenmäärä on noin 2000. Ja, liittyjiä. Meillä ei ole samanlaista tilastointia. Liitto koostuu yhdistyksistä, jäsenet kuuluu johonkin yhdistykseen. Joissakin yhdistyksissä jäsenmäärä on hyvin vakaa ja jäsenistö on hyvin vakaa. Esimerkiksi Tampereella se on melko vakaa, ei ole noussut ollenkaan samalla tavalla kuin voisi olettaa kirkon kuulumattomien määrän noususta. Mutta Tampereella kierto on kuitenkin huomattavasti suurempaa, joten hyvin vaikea on arvioida tähän mitään sellaista koko valtakunnallista tilannetta. No sitten tähän vielä lisänäkökulma. Vapaa-ajattelijalehdestä luin, en muista numeroa, siitä on pari-kolme vuotta, että nyt nimenomaan tämän kampanjan perusteella, josta teitä voi onnitella noin teknisesti, että se on hienosti toteutettu, niin seurauksena olisi myöskin teihin liittymisen voimakas lisääntyminen. Nyt näin ei ole tapahtunut, ja sen pohjalla on leimattu näitä kirkosta eroavia muun muassa hälytä välisteiksi, kun tämän termin vapaa-ajattelijan lehdessä. Mitenkä kommentoit tätä? Väite pitää paikkansa. Siis, kuten äsken sanoin, niin vapaa-ajattelijan ei liity jäseniä määrää, joka millään tavalla korreloisi tällaisiin lukemiin. Ja kyllä siis kaikki tieto, mitä me saadaan kirkosta eronneista, viittaa siihen, että aivan valtava enemmistö ei ole millään tavalla kirkko vihamielisiä, vaan asia ei vain kiinnosta. Eli voidaan verrata vaikka siihen, että olisin asunut jonkin aikaa Savossa ja sitten joku kuopiolainen paikallislehti tulisi mulle edelleen, vaikka on muuttanut Tampereelle. Eikä nyt millään tavalla kalakukohinnat kiinnosta, ei ole mitään kyseistä lehteä vastaan, mutta eroan siitä, tai lopetan tilauksen, koska se ei ole mun juttu. Mä voin tässä hiukan vastata, kun puhuttiin musta, kun eroa kirjosto.fi. Meillähän on ollut aina sillä tavalla, että silloin, kun sitä eroa kirjosto.fi palvelin tai sivuston ulkonäkö muutettiin tuossa tähän nykyiseen muotoon, se oli sellainen vähän hassun näköinen, se oli mun grafiikka ja se oli järkyttävä. Niin silloin tähän projektiin osallistui noin toistakymmentä henkeä. Ja niissä keskeisimmän ohjelman, okei, Heikki Oisa oli ison osa siitä, mutta meillä oli sellainen helsinkiläinen kaveri, joka oli valtiohallinnossa töissä, tiesi mitä oikeasti tekee. Hän ikinä on kuullut vapaa-ajattelijoihin, eikä kuullut edelleenkään, hän teki vaan projektin. Se on meillä ollut pakko-uskonnossa. Se etiopetus, mistä Laura tulee puhumaan, siellä valtaosa keskeisistä toimijoista on kaikkia muuta kuin vapaa-ajattelijoiden jäseniä. Yksi hyvä ystäväni Helsingissä sanoi tälleen, että nykyinen toiminta on vapaamuotoisten joukkojen toimintaa, eikä tällaisten määrämuotoisten yhdistysten tai muita. Myös meillä on Facebookissa, meidän eri sähköpostiosoitteissa ja muissa satoja ihmisiä, jotka on mukana siellä, vaikka ne eivät ole vapaa-ajattelijoita jäseniä. Se ei ole enää, se ei ole juttu enää kuulla mihinkään, vaan tehdään sellaista asiaa, joka on mielenkiintoista. Tämä on se, mä en näe, että ei ole koskaan mitään jäsenkampanjaa pidetty. Jokainen pääsee mukaan meidän projekteihin, kun tykkää vain jostain asiasta. Ja nyt ajatellaan vähän asiaa eri tavalla renkäyttää. Mutta onko muita kysymyksiä? Voisin kommentoida vain, että tavallaan on mun mielestä hassua verrata kirkon jäsenyyttä ja sitten tämmöistä vapaa-ajattelijan jäsenyyttä. Ne on tavallaan kaksi ihan eri asiaa siinä mielessä, että vapaa-ajattelijan liitolla ei ole mun mielestä semmoista mandaattia esittää, että tavallaan toimittaisiin jonkinlaisena tämmöisenä kirkollisena yhteisönä. Tämmöisiä keskusteluja maailmalla kyllä menee, että tämmöinen sekulaari kirkko pitäisi perustaa, mutta tavallaan se, miten nyt ajatellaan suomalaista viimeistä 20 vuotta, miten yhteiskunta on muuttunut, niin nämä ihmiset, jotka eroavat kirkosta, niin osa niistä varmasti on tämmöisiä niin sanottuja hälvälistejä, mutta mä voisin leikata, että merkittävä osa eroaa myös eettisistä syistä ja laittaa esimerkiksi sen rahansa johonkin muihin järjestöihin. Eikä vapaa-ajattelijaliitto ole siinä
mikään vaihtoehto, vaan vaikka muut sosiaaliset järjestelmät, mitä nämä rahaa halutaan laittaa. Et siinä mun mielestä näiden velkaaminen on vähän niin kuin, se ei oikein, tule hyvältä kysymys. Ehkä mä maalitteen siitä vaan kommentoin, että nyt kun kirkolla on vähemmän rahaa, niin se mistä ne säästää on nimenomaan diakoniatyö. Ja monet niin kuin 90-luvullakin pysy kirkossa ihan sen takia, koska kirkko oli sitten se viimeinen, josta sai jotain ruokakassia ja ruoka-apua. Mutta mä epäilen, että nyt kun pannaan ne ihmiset rahat niihin seiniin ja hallintoon, niin varmaan tästäkin porukasta sitten lähtee pois, että kun sitä diakonin työtä, niin se on se eka, mitä otetaan pöhiä avustaminen. Joo, niin tuo vähemmän diakonin on sinänsä hassua, että se ihan asukavasta riippuen, niin se on jotain prosentteja, joka on todellakin pelkästään 7-4 tai joku laskemus, se on jotain promille, joka on oikeasti se, mitä rahaa avustetaan. Se on ainakin harva yritys on päässyt noin pienellä rahoilla noin loistavien markkinointipanostuksiin kuin kirkko diakonian osalta. Siinä on pakko, niin voisi varmaan joku markkinointitoimisto ottaa heiltä oppia sitten Goodwillistä ja sitten on saanut. No onko muita vielä kysymyksiä? Hyvä. Sitten me jatketaan tässä Laura Mäntysalolla, eli etiopetusprojektista, joka on tässä toiminut vähän eri tavoilla kuin eroakirkosta. Mä oon tosiaan Laura Mäntysalo, ja siinä kun Jori on mukana erottamassa ihmisiä kirkosta, niin meidän perhe panostaa myös tähän toiseen puoleen, että mitä tehdään sitten, kun ollaan erottu. Yksi osa ihmisen elämää on juhla. Mä toimin proseremonioissa, eli miten tehdään uskonnottomia juhlia, tai oikeastaan miten tehdään juhlia ilman uskontoa. Se on se olennainen aika monelle. Mutta varsinaisesti tässä eteopetus.fi-projektissa. Yksi kysymys, että miksi? Meillä on sellainen tilanne, että elämänkatsomustiedot opiskelijoilta on liian vähän. Elämänkatsomustieto opiskelee noin 4% peruskoululaisista, ja kuitenkin uskontokuntiin kuulumattomia on noin 20%. Tässä on aika iso läpi. Toki uskontokuntiin kuulumattomia, jotka ovat esimerkiksi helluntalaisia tai muussa syystä, on loogista, että he opiskelevat sitä evankelis-luterilaista uskontoa, on joitakin, ei edes prosentteja. Mutta että meiltä puuttuu aika monta oppilasta elämänkatsomustiedon tunneita. Ja sitten se, että mikä tähän on syy. Yksi syy on, tai ehkä tärkein syy, on virheellinen tieto. On virheellistä tietoa sekä koululla ja vanhemmilla. Tässä tultiin siihen tilanteeseen, että tarvittiin palvelu, joka antaa sitä oikeaa tietoa ja toisaalta auttaa sitten niissä ongelmatilanteissa. Että mitenkä tämä pitää ratkaista, tai että joku tulee auttamaan siinä, että kuinka sitä tilannetta tulkitaan. No, Petri Päivänen ja Timo Poranen laittoi sitten hihan heilumaan tuossa 5 vuotta sitten. Ja historia. Me ollaan noin 5 vuotta vanha toimija. Sisältö on koko ajan kehitetty. Meillä on erilaisia toimintoja. NT-blogi, Facebook, Twitter, Google+. Ja ensimmäinen kantelu on tehty heti 2009. Eli aluehallintovirastoon kannellaan kaikkein hankalimmista tai törkeimmistä tai selvimmistä tapauksista. Tai ollaan apuna siinä. Ja sitten me ollaan tehty esite- ja elämänkatsomustiedosta. Niitä löytyy tuota luentosalin ulkopuolelta saa mukaan. Ja myös opetushallituksen ollaan yhteydessä. Kerrotaan, että hei, minkälaista palautetta meille tulee. Ja se, mitä me voidaan tarjota. Me tarjotaan tietoa ja tukea. Meillä on tämä sivusto. Sieltä löytää itse aika laajan paketin tietoa elämänkatsomustiedosta ja muista asioista. Tietoa ja tukea saa myös puhelimella ja sähköpostilla. Eli voi soittaa ja selittää sen tilanteen. Me poimitaan sieltä sitten ne olennaiset. Tai laittaa sähköpostia, niin sitten me laitetaan vastausta. Ehkä häntyitä lainkohtia valmiiksi, yhteystietoja,
kerrottu, että mitenkä tämä asia oikeasti menee. Ja tehty juuri näitä valituksia aluehallintovirastoon. Nämä on hirveän käteviä nämä valitukset senkin takia, että kun samanlainen tilanne toistuu jostakin toisessa kunnassa, niin kun on tämä valmis viranomaispäätös, niin linkittämällä siihen aika usein jo tulee apua siihen tilanteeseen. Ja meillä on tosiaan tämä blogi, josta voi vähän lueskella asiasta vapaamuotoisemmin. Lisäksi meillä on aktiivista tiedottamista. Me seurataan mediaa, me tiedotetaan medialle. Me ollaan yhteydessä opetushallitukseen ja meillä on Facebook-sivu ja Twitter. Samalla lailla kun oli puhetta näistä projekteista, niin sitten toimitaan esimerkiksi tämmöiden vapaan tai erokatsomustiedon vapaasti valittavuuden puolesta, jotta saataisiin jonkin muutos aikaan. Saataisiin vähän tasa-arvoisempi Suomi taas hetkeksi. Useimmat varmaan tietää, mitä ET on, eli elämänkatsomustieto. Se on monitieteellinen ja siinä on opetuksen lähtökohtana lapsen oma elämismaailma. Ei mitään, mikä tulee yläpuolelta tai ulkopuolelta. Se on uskonnottomien oma katsomusaine. Toki sitä opiskelee myös pieniin uskonnollisiin yhteisöihin kuuluvia lapsia, mutta leimallisesti se on nimenomaan uskonnottomien katsomusaine. Ja se ei pohjaudu mihinkään yhteiskunnalliseen instituutioon tai katsomukseen. Siinä on monta asiaa. Siinä on filosofiaa, yhteiskuntatieteitä ja uskonnontieteitä. Ja siinä tutustutaan kulttuureihin, koska meillähän on paljon muutakin kulttuuria kuin uskonto. Keskeiset sisällöt on aika hyvän kuuloiset. Ihmissuhteet ja moraalinen kasvu, itsetuntemus ja kulttuuri-identiteetti, yhteisö ja ihmisoikeudet, ihminen ja maailma. Näitä asioita pyöritellään ja käsitellään. Nämä on ehkä vähän tämmöitä korkeakuulosia, eli käytännössä rakennetaan omaa elämänkatsomusta. Pohditaan eettisiä kysymyksiä, arvoja, oikeita ja väärää, sitä, että minkälainen on hyvä elämä. Opettajalla ei ole näin vastauksia, koska niitä pohditaan. Toki se aikuinen siellä luokassa auttaa, ohjaa keskustelua, laittaa miettimään, esittää kysymyksiä. Ennen myös tarkastellaan ympäröivää maailmaa. Ei siellä vain juoda teitä ja istuta pöydän ympärille. Siellä mietitään ihmisen paikkaa maailmassa. Aika usein käsitellään ympäristöasioita, kierrätystä, sitä, että miten me vaikutetaan mihinkin. Ja tutustutaan erilaisiin kulttuureihin ja uskontoihin. Sitten tämä kysymys, että keille tämä oppiaine on. Se on kaikille uskontokuntiin kuulumattomille koululaisille, eli peruskoululaisille ja lukiolaisille. Aikuislukiolaiset saa itse valita, vaikka kuuluisi johonkin uskonnolliseen yhdyskuntaan. Ja uskonnottomien lisäksi elämänkatsomustiedon saa valita ne pieniin uskontokuntiin kuuluvat oppilaat, joiden omaa uskontoa ei opeteta. Mutta sisällön mukaan se sopisi kaikille. Elämänkatsomustieto ei siis ole ateismin opetusta tai tämmöistä tunnustuksellista uskonnottomuutta, vaan se on hyvin yleinen ja se sopisi tosiaan. Kaikilla se ei ole mahdollista. Lainsäädäntö on sinänsä hirveän yksinkertainen. Se on ensisijainen katsomusaine uskontokuntiin kuulumattomille ja sitä on järjestettävä, jos koulutuksen järjestäjän, joka siis yleensä on kunta, on poikkeuksia. Esimerkiksi taidekoulu on oma yksikkönsä, mutta pääsääntöisesti tavallisessa peruskoulussa opiskelevat lapset on koulutuksen järjestäjä silloin kunta.
Eli jos tällä alueella on 3 tähän opetukseen oikeutettua, niin elämänkatsomustieto on järjestettävä. Niiden oppilaiden ei siis tarvitse olla samalla luokalla, samassa koulussa, tai edes kaikkien ei tarvitse osallistua elämänkatsomustiedon opetukseen. Tässä on tämä ero, tämä oikeutettua sanalaissa. Kuulostaa hirveän yksinkertaiselta tämä laki. Niin mustakin. Jostakin syystä se ei ihan mene niin. Käytännössä kouluilla ja kouluilta on paljon virheellistä tietoa. Osa rehtoreista, opettajista ei vaan tiedä, että 10 vuotta sitten on laki muuttunut. Edelleen vanhemmille saatetaan koululta antaa tietoa, että koulussa pitää olla se 3 uskonnotonta oppilasta, vaikka se on kunnassa. Voidaan sanoa, että heidän elämänkatsomustietoa ei ole pakko järjestää. Tai sitten perheitä painostetaan ja suostutellaan. Sanotaan, että lapsi kärsii siitä, jos joutuu eri ryhmään. Tai että eikö nyt voisi saada tulla sinne uskontotunnille niin kuin kaikki normaalitkin. Tai muita tämän tapaisia. Ja on tullut ilmi näitä tapauksia, missä samassa koulussa useammalle perheelle on sanottu, että meidän koulussa ei järjestä elämänkatsomustietoa, koska te olisitte ainoat. Sitten kun perheet on löytänyt toisensa, on selvinnyt, että näitä onkin useampi perhe, jotka olisi halunnut sitä elämänkatsomustietoa. Mutta näin puhumalla on päästy tilanteeseen, ettei ole tarvinnut opettaa. Käytäntöä on myös hankalat järjestelyt. Koulukyydit saattaa mennä sillä lailla, että lapsi ei ehdikään normaaleihin koulubusseihin ja takseihin, vaan joutuu jäämään koululle odottelemaan. Opetuspaikat ei välttämättä olekaan siellä omalla koululla tutuissa luokissa, vaan lapsen täytyy siirtyä toiselle koululle. Helppohan olisi, jos taksi veisi, mutta usein pitää mennä apostolikyydillä, busseilla, myöhästyä seuraavalta matematiikan tunnilta joka viikko, tulla esille joka viikko myöhästymään matematiikan tunnilta, että toi olikin jossakin muualla kuin meidän muiden kanssa. Saattaa tulla hyppytunteja, että uskontotunti on mulaluokalla keskellä päivää ja elämänkatsomustieto on perjantai-iltapäivänä. Ja etäopetus on, se on itse asiassa kaksipiippuinen juttu. On mahtavaa, jos etäopetuksella saadaan järjestettyä se elämänkatsomustieto sitten pikkukoululle jotenkin syrjäkylään. Mutta jos joku aine, niin elämänkatsomustieto on mun mielestä aine, joka ei etäopetukseen sovi. Tässä aineessa on niin paljon pohdittavaa, keskusteltavaa, yhdessä mietittävää, että tietokoneen avustuksella etänä on lapsen aika vaikea käydä näitä syvällisiä keskusteluja. Yksi hankaluus on myös ryhmien yhdistely. On ryhmiä isolla ikäeroilla. Samassa ryhmässä opiskelee ensimmäisellä luokalla oleva 7-vuotias, joka josta lukee, ja varhaisteinikäinen 6-luokalle. Yritäpä siinä löytää hyvä keskustelu, josta molemmat saa jotakin. Siinä menee joko kaikki sieltä ekaluokkalaiselta ohitte, tai sitten käsitellään hiukan pienempien asioita kuin sille 12-vuotiaalle. Kielitaito on yksi jännä juttu. Usein elämänkatsomustiedossa on aika paljon myös maahanmuuttajia, joten opettajalla on haastava tilanne, kun ne on eri ikäisiä, eri kielitaidolla olevia lapsia, joiden jokaisen opetussuunnitelmaa pitäisi seurata, tehdä mielenkiintoinen tunti, valmistella se, varsinkaan kun materiaalia ei ole ihan yhtä lailla kuin useimmissa muissa aineissa. Toisaalta, tämän asian voi ottaa myös rikkauden. Missä muussa aineessa opettaja voi saada alle 10 oppilaan ryhmän, joka on hyvin
erilaisista lapsista koostuva. Sieltä voi saada todella hyviä ja mielenkiintoisia hetkiä ja tilanteita, mutta se taitaa olla aika paljon vaivaa. Mutta näissä on puolessa ja puolessa. Sen lisäksi, että me puututaan tähän elämänkatsomustiedon opetukseen, me ollaan apuna myös siinä vaiheessa, kun uskontoa on kouluissa ja päiväkodeissa. Se on osa sitä meidän asiakkaiden ongelmaa. Kouluissa on aamunavauksia, ruokarukouksia, virsiä, kirkkoretkiä ja juhlien sisältä. On linjattu, että kaksi säkeistöä virttä ei tee uskonnollista juhlaa, mutta siinä vaiheessa, kun niitä virsiä on useampia ja jouluevankeliumia ja sitä ja tätä ja tuota, ei se juhla ole enää sellainen, mistä on ateistisen tai uskonnottoman lapsen ja perheen helppo ja luonteva olla yhdessä muiden kanssa juhlimassa. Päiväkodissa on samanlaisia. Juhlia, pikkukirkkoja, ruokarukouksia, retkiä. Ja eihän se olisi mikään ongelma. Osa lapsista lähtee kirkkoretkelle ja osa lähtee vaikka taidennäyttelyyn. Vaan kun yleensä ja lähes poikkeuksetta jää elämänkatsomustiedon opiskelijat tai ne, jotka eivät uskonnolliselle retkelle osallistu, niin koululle. Ne vaikka tekee niissä tehtäviä tai piirtelee tai katsoo videoita tai jotakin. Ja täytyy myöntää, että kyllä se 8-vuotiaista tai 10-vuotiaasta on pikkusen eri asia olla siellä tutulla koululla tekemässä jotakin liipadama-hommaa, kun lähtee retkelle. Vaikka ehkä se kirkkoretki ei olisi just se, mitä niin valitsisi. Mutta se on aina retki, se on jotain muutosta arkeen, jotain erikoista. Niin tämmöisissä asioissa, mutta Rosemeri Oinen puhuu varmaan enemmän näistä asioista. Mutta me puututaan myös näihin ja ollaan näiden kanssa apuna. Mutta miten? Vanhemmilta tulee kysymyksiä. Mulla soi puhelin, tulee sähköpostia. Onko totta? Ja sitten joku kysymys. Tai että voiko tosiaan mennä näin? Aika usein vastasin, että joo, ei voi mennä toi. Ja lain tulkittaa. Että mitä tämä nyt tarkoittaa tässä laissa? Ja mitenkä otetaan yhteyttä eteenpäin? Mitä voidaan tehdä, kun sanotaan näin? Yhteydenottoja tulee myös opettajilta ja rehtoreilta. He kysyvät opetusjärjestelyn ideoita, ajatuksia, vinkkejä, että mitenkä voitaisiin tehdä, mitenkä lakia pitää tulkita, voivatko he tehdä lain mukaan näin tai voi tai tällä lailla. Sitten on tämä meidän oma toiminta. Me seurataan median ja koulujen sivustoja, että mitä tulee julkisuuteen, uutisoidaan ja ihan vaan koulujen sivustoja, että niihin puututaan tämmöisellä hellästi. Tässä muutama viikko sitten yhden koulun sivulla oli virheellistä tietoa. Ei ollut mikään mun lähikoulu. Mä laitoin sähköpostia rehtorille ja opetustoimenjohtajalle, että hei, teillä on tämmöinen virheellinen tieto, että ette varmaan ole huomanneet. Ja se oli hyvin nopeasti korjattu sieltä asianmukaiseksi ja sai vähän muutenkin postia vielä siitä kunnasta tiedokseni. Eli me emme vain valita aluehallintovirastoon ja räksytä, vaan toimitaan myös tämmöisellä pehmeällä ja mukavalla tavalla, koska ei ole mitään järkeä tehdä riitaa silloin, kun päästään eteenpäin hyvällä keskustelulla ja hyvässä hengessä. Mutta tosiaan valitetaan tai otetaan yhteyttä ja tiedotetaan aktiivisesti siitä, että kuinka paljon on elämänkatsomustiedon opiskelijoita, onko jotain muutoksia, kaiken näköistä. Jos ollaan valitettu ja siitä on tullut hyvä päätös, niin siitä tiedotetaan. Ja valitetaan lainsäädäntöä. Tämä on ehkä se, mikä kiinnostaa. Tämä on vähän sen pienellä ehkä. Mä en lue tätä erittäin ääneen, mutta usein alkaa. Vanhemmilta tulee viestiä.
Minulla on 2 lasta koulussa, siellä ja siellä, tämän ikäisiä, tämmöistä ohjelmaa. Mä oon poiminut tähän seuraavaan diaan hiukan näitä yleisiä pointteja. Eli tähän asti molemmat ovat kuitenkin olleet uskonnon tunnilla, koska kaikki muutkin ovat. Ryhmäpaine on valtavan suuri paine. Se on jopa meille aikuisille, saati sitten pienille koululaisille, jotka viettää sen luokan kanssa aika suuren osan päivästä. Mutta kaikki muutkin ei loppujen lopuksi ole. Kaikki vanhemmat tietää, että se ei ole hyvä peruste. Mutta tänä syksynä tämä perhe kuitenkin halusi muuttaa asian ja he ilmoittivat lapset elämänkatsomustiedon tunneille. Tässä toimittiin oikein. Elämänkatsomustieto on ilmoitusasia. Sitä ei tarvitse anoa, pyytää tai muuta tämmöistä. Uskontokuntiin kuulumaton oppilas on oikeutettu elämänkatsomustietoon ja se on järjestettävä. Eli voi ilmoittaa kesken lukukauden, että nyt tämä lapsi siirtyy elämänkatsomustiedon opetukseen ja koulu sitten järjestää sen tavalla tai toisella. Totta kai fiksu vanhempi ei nyt ilmoita sitä, että se on tapahtunut vain ensi viikolla, vaan katsotaan vaikka syysloman jälkeen tai joululoman jälkeen, että sitten on luoteva paikka rukata näitä järjestyksiä ja tehdä muutoksia tai seuraavassa jaksossa. Mutta että koulu ei voi sanoa niin päin, että no katsotaan ensi vuonna. Varsinkin palautteen perusteella aika usein tämä ensi vuonna ei tule koskaan. No, näille lapsille oli ensin sanottu, että koulu katsoi asiaan. Sitten ilmoitettu, että ei onnistu. Sitten oli sanottu, että isompi lapsi voi mennä ekaluokkalaisten kanssa koulun jälkeen opiskelemaan. Eli tullaan tähän yleiseen juttuun. Eri ryhmä, eri ikäluokka ja eri kellonaika. Se voi olla aika vaikeaa sen oppilaalle. Ja tässä on se virhe, että oppilashan pitäisi automaattisesti ohjata tähän. Täällä oli myös sitten ilmoitettu, että nuoremman kohdalla pitää erikseen anoa ensi keväänä rehtorilta. Eli sitä ei tarvitse anoa. Ja tällainen kysymys. Eihän tämä voi mennä näin. Mitä teet? Joo, ei voi mennä näin. No, me vastailtiin. Tämä on itse asiassa vielä kesken oleva keissi, mutta niin selkeä, täällä on niin selkeät virheet tai virheelliset toimit koulun puolelta, että ei ole mitään epäilystä, että tämä ei hyvin päin ratkaisi. Sitten kiitetään aina itseemme tämmöiden jälkeen. Ja mä kiitän teitä kaikkia kuulijoita ja kaikkia meidän tekijöitä. Ja kaikkia niitä, joiden lapset saa opiskella elämänkatsomustietoa, koska se on olennainen asia tässä. Meillä on muutama minuutti aikaa muutamalle kysymykselle, jos jollakulla on jotain mielempää. Kysymys koulukirjoista. Meillä on kolmella luokalla Tampereella poika. Ja mun käsitteeksi uskonnon tunnella kyllä heti ensimmäisestä luokalta tulee oppikirjat kaikkiin kouluihin. Se on varmaan aika 100%, mutta mun käsityksen mukaan monissa Tampereenkin koulussa, siis paljon on eteen opiskelijoita, mutta eka ja toka luokkalaiset eikä edes neljäsluokkalaiset, heillä ei ole vielä eteen kirja. Mikä tämä tilanne on valtakunnassa? Joo, mun käsitys on kanssa, että aika harvoin niitä kirjoja hankitaan. Ihan ihmeellisiä perusteita, että ei ole rahaa, mutta kuitenkin niitä ei montaa tarvittaa sitä kirjoja. Etekirja siis on olemassa ja niitä saadaan. Vaikka koulu väittäisi muuta. Meidän sivulla on ihan hyvä lista eri kirjoista, mutta niitä on valitettavan vähän käytössä. Monet kirjat on tehty sellaisiksi, että niitä voidaan käyttää tästä erilaisen ryhmien kanssa. Että ei ole samalla lailla käydä tunti tunnilta niin kuin useimmissa muissa aineissa eri luokka-asteille, vaan samasta kirjasta voidaan käsitellä samaa aihetta hiukan eri lailla eri-ikäisten lasten kanssa, jotka ovat siis siinä samassa ryhmässä. Eli nämä Miina ja Ville-sarja on tämmöinen, missä on just tullut uusin
uusin kirja, eli kirjoja olisi saatavilla, mutta niitä käyttää valitettavaa vähän. Joo, Timo Oinen. Onko tietoa tai kokemusta siitä sijoittuu, kun nämä ET-vastahakoiset opettajat ja koulut niin enemmän maaseudulle, pienpaikkakunnille tai isoihin kaupunkeihin? Onko siinä eroa? Isoissa kaupungeissa elämänkatsomustiedon opetus hoituu ihan kohtuullisen hyvin. Totta kai jopa täällä Tampereella siinä on hankaluuksia joissakin koulussa, mutta selvästi nähdään maakuntatasolla, että Pohjanmaa, Ahvenanmaa ovat teitä, mistä ET-opiskelijoita on muutamia kymmeniä, kun sitten muissa maakunnissa niitä on satoja. Eli maakuntatasolla nähdään ja myös yhteydenotoissa nähdään sitä, että ehkä sellaiset keskikokoiset kaupungit, missä tulee aika paljon yhteydenottoja, ehkä sen takia, että ihan pikkumaaseutukaupungeissa ei välttämättä haluta tai osata edes vaatia. Jonkin verran tulee maaseudulta yhteydenottoja ja totta kai myös isoilta kaupungeista jotakin, mutta että tämmöinen pikkukaupunki on se ehkä kaikkein tyypillisin yhteydenottopaikka. Joo, tuli sitten toinen kysymys mieleen vielä tuossa. Kuinka paljon tähän elämänkatsomustietoon sisältyy tämmöistä niin kulttuuri- ja uskontomykologian opetusta? Tämä on mielenkiintoinen kysymys, koska opetussuunnitelman mukaan niitä käydään suurin piirtein samantasoisesti mun mielestä kuin uskonnon opetussuunnitelmien mukaan. Tai siis uskonnon opetuksessa käydään muita uskontoja, mutta että ehkä niin vähemmän näitä muita mytologioita, mutta se on hyvin paljon kiinni aina opettajasta. Eli tässä aineessa, kun ei ole sitä kirjaa, jota käydään lävitse, niin on enemmän hajontaa siinä, että miten opettaja jotakin opettaa. Totta kai toive oli, että kaikki opettajat seuraavat opetussuunnitelmaa, mutta se vähän vaihtelee. Eli tarkoitus on heittää tässä pikkusen juttua tunnustuksettomuudesta. Tunnustuksettomuus on meidän liiton uusi linja, joka lähtee ihan siitä samasta ajatuksesta, mitä myös Ranskassa on laicité. Siellähän on kirkkojenvaltio vuonna 1905. Okei, se lähti Ranskan vallankumouksesta enemmän liikkeelle se antiklerikalismi, miksi sitä sanottiinkaan. Siellä koettiin, että valtio, uskonnon kuulu vaikuttaa yhteiskuntaan tällä tavalla konservatiivisesti ja siellä päätettiin. Siellä on pidetty aika joka linja, sieltä on hundukieltä ja muita tullut. Sitten on Yhdysvallat, jossa taas on ajatus tämä war between states and religion. Se on vähän erilainen käsitys siellä. Meillä on Ranskan hyvin uskonnoton maa. Kaiken kaikkiaan Yhdysvallat on, niin kuin tiedämme, aika uskon toinen maa taas. Ja toisaalta taas on Turkki, joka nyt ei ehkä näyttäydy tämän muslimin, ei kun mikä se onkaan AK, mikä se onkaan se heidän se puolue siellä, tämä muslimin puolue. Siellä on aina aikaisemmin ollut ajatuksena se, että siellä tämän Atatürkin ajatuksesta on pidetty aika tiukasti uskonto pois tuolta valtiosta. No, Turkki onkin ehkä yksi kehittyneimpiä ja edes jonkinlaista ihmisoikeusnormistoa ylläpitävää muslimimaa. Mutta se tietysti nyt on omat ongelmansa. No, tässä kiehuu kai kaikkia sillä alueella aika paljon muutenkin, mutta Turkki on nyt jotenkin kumminkin säilyttänyt järkeä. Sitten on kansalaisaloite yhdenvertaisia katsomuksista riippumatta, joka on pikkuhiljaa lähtevässä käyntiin. Elikkä tässä on ihan keskeistä, pakko ottaa tällainen erätä vähän Wikipedia-ajatus tässä. Ne sotketaan hirveän usein. Ehkä tietämättömyyttään jopa senkin takia, että sitä halutaan sotkea. Puhutaan monta kertaa muun muassa, että vapaaehtoja haluavat puuttua emmoskonsulaisten yhteiskunnalliseen asemaan. Ei, emme haluta puuttua yhteiskunnalliseen asemaan. Me halutaan puuttua valtiolliseen asemaan. Ja nyt mä katsoin Wikipediasta suoraan, niin sanotaan ihan suoraan, että sanalla valtio viitataan sekä poliittiseen että alueelliseen kokonaisuuteen sekä hallinnolliseen, oikeudelliseen ja taloudelliseen järjestelmään. Eikä valtio, eli julkinen valta, tarkoittaa eduskuntaa, kuntia, kaikkia oikeuslaitoksia ja kaikkea muita. Se on se, mikä on meillä se
joka meidän meillä on selkeää, että kun joku asia pitää korjata, eduskunta säätää lain siitä, oikeudet taas sitten tulkitsee niitä ja normistoja antaa taas ministeriöt ja kaikkea muuta. Se on se meidän julkinen valtio. Siihen kuuluu armeijat ja kaikki muut. Ja se yhteiskunta koostuu ihmisistä ja heidän yhteisöistään, jotka asuvat ja ovat vuorovaikutuksessa tietyllä maantieteellisellä alueella, myös erilaiset intiöiset, poliittiset käytännöt ja muut kulttuurit ovat osa yhteiskuntaa. Tässä yhtään selkeä ero. Kyllä, uskonnon kuuluu olla osa yhteiskuntaa, mutta ei osa valtio. Tämä on se meidän keskeinen pointti, joka pitää yrittää muistaa tässä tilanteessa, että meillä on paljon uskontoja, jotka toimivat nykyäänkin osana yhteiskuntaa, eivät osana valtiota. Meillä on kaksi uskontoa, jotka toimivat osana valtiota. Meidän tunnustuksettomuus on lähtenyt muotoutumaan pikkuhiljaa. Tämä on yllättävän vaikea asia. Mä luin Jarkko Tontin toimittaman kirjan, Laisi T, jonka joku hirveän vaikean nimenomaava hollantilainen professori on kirjoittanut. Jarkko Tontti siitä teki sen esipuheen, olin jutellut hänen kanssaan tästä tunnustuksesta muutenkin. Hän oli meidän 75-vuotisjuhlassa alustamassa asiasta. Se tuntui aluksi yksinkertaiselta, se oli lopulta aika monimutkainen asia. Mutta mä oon itse lähtenyt muotoilemaan sitä ajatukseen. Eräältä noin teesejä tai arvoja, mistä nyt voisi sanoa. Yhdenvertaisuus, neutraalius, yksityisyys ja vapaus. Ja yhdenvertaisuus tarkoittaa sitä, mikä itse asiassa löytyy ihan Suomen perustuslaista. Siellä on syrjintäpykälä, eli 6. pykälä, toinen momentti. Siellä kerrotaan ketään sellaista erityisasemaa vakaumusta, uskonnosta tai muusta riippumatta. Ja sitten on 11. pykälä, joka taas takaa kaiken uskonnon muuten vapauden. Muun muassa professori Ojanen ja Scheininin mukaan tämä tarkoittaa sitä, että kaikkia vakaumuksia kuuluisi kohdella yhdenvertaisesti. Suomessa tämä ei toteudu. Euroopan neuvostokin on todennut, että valtion ja kirkon ero on modernin valtion tunnusmerkki, joka pitäisi läpäistä kaikki valtion järjestelmä. Ensin minulle itselleni myös yhteiskunnassa. Sitten toinen asia on neutraalisuus. Eli tarkoittaa sitä, että julkinen valta on neutraalia puolueiden suhteessa uskonnoihin ja vakaumuksiin. Se tarkoittaa just sitä nimenomaan, että meillä ei olisi perustuslaissa kirkko. Se on aika erikoista. Evankelinen kirkko on ainut tällainen ihmisyhteisö, jonka säännöt on mainittu Suomen laissa. Joka on kylläkin hassu sitä, että se itse asiassa muun muassa viittaa tunnustuskirjoihin, jossa taas puhutaan tästä, että 7. päivänä pitäisi levätä tai toteuttaa henki pois. Se on aika hauskaa. Se on hyvä, kun tarpeeksi pitkälle katsoo, mihin viitataan. Sillähän lait toimii. Eli on perustuslaki sen alla niin muotoutuu koko tämä lakihierarkia. Missä viitataan, se kertoo, että silloin se on osa Suomen lakia, on tunnustuskirjeen ja raamu. Minun mielestä se ei kuulu sama kuin peru. Missään kouluissa jokin rakennusta muuta ei kuulu uskonnollisia merkkejä muutenkaan. Suomessa sitä vähemmän on, se on yksi hieno asia. Ja sitten on ehkä tämä keskeisin asia on tämä yksityisyys, joka on itse asiassa säädetty Forssa-julistuksestakin jo tämä sama asia. Mutta siinä on, mikä on uusi asia, sen on nyt allekirjoittaneet sekä oikeuskansleri että oikeusasiamies. Eli on se, että ihmistä ei voi vaatia, henkilöä ei pidä pakottaa ilmaisemaan uskontaa tai vakaumusta, tai häntä edes saa asettaa sellaiseen tilanteeseen, että hänen vakaumus tai uskonto tai uskonnottomuus paljastuu. Tämä on aika pitkälle, tämä on eurooppalaista, se on Euroopan ihmisoikeussopimuksesta, ihmisoikeustuomioistuimen linjaamia asioita. Tämä tulee olemaan sellainen asia, joka tulla varmaan vapaaehtoisesti puuttumaan paljonkin, että me ollaan saatu nyt oikeasti kättä pitempään siihen, että ihmisellä pitää olla oikeus olla eräällä tavalla hiljaa omasta vakaumuksestaan ja uskonnostaan. Tässä on tietysti toisena, sitä asiaa on tietysti tämä uskonnon vapaus. Eli meillä nyt on käytiin läpi tätä suvirsijuttua. Siinähän on se vaihtoehto, että joko ihminen poistuu paikalta, ei halua harjoittaa uskonnonvapausta,
tai sitten istuu paikallaan ja kuuntelee uskonharjoitusta, muuten sitten tulee louhotuksen perustuslain tasolla, koska ketään ihmistä ei voi velvoittaa uskonnon harjoitusta. Tässä on tällaisia mielenkiintoisia pointteja, mitkä erää tavalla toinen menee toisesta kiinni ja muuta. Mutta nämä on tällaiset meidän 4 asiaa, jotka me selkeästi tullaan tässä. Meillä on sen ohjelmantekoprosessi on vielä kesken. Se on saatu aika pitkälle sitä menemään, mutta tietysti tässä on nämä erää tavalla nämä teesit. Ja mä oon aina tykännyt siitä asiasta, samoin kuin ETssä, sinun kanssa ruveta jonkun verran kehittelemään, oli se, että meillä on lait. Meillä on jostain tulleet ohjeistukset, joita me vaan erää tavalla lähdetään toteuttamaan. Kun nähtiin, että ET tai lue, kun vaan murto-osa, ja laki oli hyvin selkeä, OP on ohjeistuksetkin oli suhteellisen selkeä ja muuta, niin meidän tehtävä oli sitä vaan, että okei, nyt pistetään hiilat heilumaan ja pistetään se niin, että sitä ruvetaan lukemaan joka niemissä nukkilassa. No sitä vielä luetaan, mutta paljon se on kyllä kasvanut se määrä. Siis okei, nyt tulee koko ajan enemmän sitä, että nämä kirkosta eronneet ihmiset alkaa ruveta tekemään lapsia ja muita, niin siellä on kastaminenkin tosi paljon. Meille tulee erää tavalla, että siellä on niin kuin positiivinen asia, että tulee enemmän sellaisia ihmisiä, jotka eivät kuulu mihin uskonnollisen yhdyskuntaan ja ovat eronneet sellaisena aikana kirkosta, jolloin asiasta on oikeasti puhuttu, ja se ei ole mikään salaisuus, niin he todennäköisesti tulevat vaatimaan lapsille, ja sillä mä katson tiedottaa tietoa enemmän. Tämä 5 vuotta tulee olemaan aika mielenkiintoinen aika tässä, tämän vuosikymmenen loppu, miten se muotoutuu. Okei, valtiovallat siis taitaa olla monenlaista niin kuin, suuntimaa siitä, että miten taas tullaan hoitamaan, että tuleeko opetus kaikille valinnaissa ja muuta tällaista. Mutta se, että meillä on nimenomaan siis se, että nämä on sellaisia niin koko valtiota käsittäviä asioita. Meillähän on, me ollaan, voidaan mennä suoraan tuonne kansalaisuuteen, siinä on ihan perusasiat, että tulemme. Meillä on vähän muotoilus siitä, onko se tällainen helläkätinen vai suoraan asiaan menevä. Meillä on useampia versioita siitä kansalaisuuteesta, mutta yksi mun suosikki on tällä hetkellä sellainen, että siinä vaan tietysti kirjataan tämä asia ja sitten listataan ne ehkä noin 50 lainkohtaa, jossa evankeliumikirkko on etuoikeutetuissa asemassa suhteessa muihin uskontoihin ja varsinkin uskonnottomiin. Aika hassuintahan on se, että uskonnolliset yhteisöt saavat itse vihkiä jäseniensä naimisiin avioliittoon, mutta millään uskonnottomalla yhteisöllä ei ole tätä oikeutta. Sitä ei saa siis edes hakea mistään erityisoikeudella. Se on vähän erikoinen. Taitaa totuuden ystävät olla ainut ateistinen uskonnollinen järjestö, jossa on vihkimisoikeus. Tämä on vanhallisin istuvalla perustettu, 70-luvulla perustettu. Se on, niin on näyttävä anekdootti tässä koko genressä. Mutta tosiaan se, että tarkoitus olisi tehdä tämä kansalaisaloite sellaiseen hyvin napakkaan fiksuun muotoon. Se löytyy, tämänhetkinen versio löytyy yhdenvertainen suomi.fi-sivulta. Siihen tulee kuulumaan paljon kaikkea muuta rekvisiittaa, on TV-mainoksia tulee ja muuta rahankeräystä ja paljon tiedotteita. Meillä on tässä, en muista, olenko koskaan laskenut varmaan 200 tiedotetta, ainakin on varmaan lähetetty, voi olla varmaan enemmänkin. Nyt on vähän suunnitelmissa, että yrittäisi joka viikko lähettää yksi tiedote. Se on tiedon kirjoittamista, että aiheita vaan pitää löytyä, ne löytyy kyllä helposti teistä. Ja 3-5 kappaletta kirjoittaa yllättävän nopeasti, jos sitä saa tietää. Mutta jos saadaan tämä oikeasti keskustelu, meillähän on erää tavalla ongelmana selkeästi se, että ihmiset eivät tiedä ihan oikeasti, mitä tarkoittaa se, että jollain uskontokunnalla on erityisoikeuksia verrattuna muihin, tai kun katsot, että sellaisiin, joilla ei ole mitään katsonut, siis ovat uskontokuntaan kuulumattomia, ja yleensä mitä tarkoittaa myös valtion kirkolla tai tällaista. Meidän pitäisi saada tästä asiasta yhtä siis helposti pureskeltava kuin joku pakkoruotsi. Kaikki tiedät, mitä tarkoitetaan pakkoruotsi. Ihan varma, jos ette tiedä, että on käynyt peruskoulua. Se on suomalaisella tavalla. Tämä näyttää sellainen, että kaikki tunnistuvat tällainen suomen natiive. Se on meillä ongelma. Sama se on tämä ohjelmakampanja. Silloin loistava ajatus, jokainen mies ainakin tietää tai ainakin näkemys siitä, että toimiko se, puolustaako Suomea sillä armeijalla, jonka itse on käynyt. Mäkin olen käynyt 90-luvun alussa, se on aivan muuttunut siitä,
kaveri kertoo, että se on tiukampi jopa nykyään. Mut nykyään. Ja sitten tosissaan setillä tätä kaiken kaikkia puuhailla, mikä tulee osittain vastaus siihen, että meillä on hirveän paljon kaikenlaista, missä ne toimitaan, miten ne toimitaan. Tässä muuten jäi näköjään meidän, vähän on vaikea kuvata, että meillä on sähköpostiryhmä, pakko uskontaa, uskontaa.fi, veroakirjoista.ryhmiä, eteen on hirveästi kaikenlaisia sähköpostiryhmiä siinä, enemmän ja vähemmän, joskus tulee ihan hilvetä tulvaa ja sitten on vähän hiljaisempaa. Sitten on tietysti projekteja löytyy pakkouskontoa. Oi, meidän mutta se, kuka sinulla teidän logoa vissiin täällä yhdessä? Eikö onhan sillä? Joo, kyllä. Voitko laittaa se tänne näin? Niin, eli meillä niin, tämä on sellainen iso ameepa tämä systeemi, mitä me on tässä pikkuhiljaa kehitelty, ja nimenomaan netin päällä. Meidän ihmisiä toimii joka puolella Suomeen. Ja se kun toimii sähköisesti, niin se on ihan sama, missä pystyt sijaitaan. Nyt piettiin palaveri tässä kolmella hengellä silleen, että yksi kaveri Helsingistä on Tampereella kaksi, kummakin energiatuotannon äärellä. Sähköinen palaveri pidettiin, videopalaveri, jossa vähän kerrottiin tekstiäkin. Se on nykypäivää. Ei se vaadi nykyään sitä. Ja sitten meidän ikäpolvi, mikä nykyään tekee, niin on suhteessa nuorta. Mulla on tarkoitus teille kertoa tänään, miksi oman uskonnon opetuksesta peruskoulussa tulisi luopua. Tehdään ensin pieniä kättennöstä harjoituksia. Mä vähän hahmotan, että minkälaista porukkaa täällä on yleisössä. Kuinka moni teistä on osallistunut uskonnon opetukseen? Murskaava enemmistö. Kuinka moni on osallistunut tunnustukselliseen uskonnon opetukseen? Joo, niin. Se on ehkä myöskin semmoinen, että jollakin on ehkä häilyvä muistikuva, missä vaiheessa niin vaihtuu tunnustuksellisesta, ei-tunnustuksellisesta, miten se näkyi, se vaihdos. Kuinka moni on jossain vaiheessa ollut elämänkatsomuskerron opetusta? Teistä melkein kaikki osallistunut uskonnon tunneille. Kuinka monen uskonnollisuus vahvistuu uskonnon tunne? Onko joku kääntynyt uskonnon tunne? Tuliko jostakusta ateisti uskonnon tuntien ansiosta? Tämä toimittaa. Mulla on sellainen näppituntuma, että näissä kouluasioissa liittyen myös uskonnon ja elämänkatsomuskerron opetukseen, niin omien kokemusten kirjo on suuri. Ja kannattaa olla aika varovainen tehdessään niiden omien kokemusten perusteella johtopäätöksiä. Uskon, että tosiasia on se, että uskonnon opetus saattaa olla paikoin laadukasta, tai että jotkut opettajat ovat sisäistäneet sen ei-tunnustuksellisuuden hyvin, ja uskontoa saattaa opettaa ihminen, joka ei usko Jumalaan. Elämänkatsomuskerron osalta oppimateriaali on edelleen vähäistä pienten koululaisten kohdalla, ainakaan ekaluokkalla, ekaluokkalaisilla ainakaan ei ole mitään varsinaista elämänkatsomustiedon kirjaa, mutta että toisaalta sen ikäisillä muutenkin iso osa oppisisällöstä niin tapahtuu oppimateriaalilla, että se ei ole minusta niin kuin merkki siitä, että elämänkatsomuskerron opetus olisi heikoista kantimista. Ja yhä useammalla elämänkatsomustiedon opettajalla on jonkin sortin koulutus aineen opetukseen. Masoitus 75 ja mun sukupolvellahan elämänkatsomustieto on ollut niin kuin pääsääntöisesti sellaista, että ei ole ollut mitään oikein oppisisältöä. Se on ollut vähän mitä sattuu. Mutta että siinä on niin kuin järjestäytymistä tapahtunut, että elämänkatsomustietoon voi myöskin luottaa, että sieltä tulee ihan niin kuin pätevää mielekästä opetusta lapsukaisille. Tosin mä en osaa noin 7-vuotiaasta pojasta kiskottua vielä mitään tietoa itse, mitä siellä on vahvasti elämänkatsomustiedon tunnella tapahtunut, mutta ei se ole vaihtanutkaan. Just tämän omien kokemusten takia niistä johtuvien ennakkoluuden takia niin edelleen jotkut uskotattomat vanhemmat laittavat lapsensa uskotatunneille, vaikka ei olisi. Että olisi niin mahdollisuus valita se ET, että koulussa tarjotaan ET-opetusta ja ET-ryhmä. Niin sen elämänkatsomuskerron opetukseen ei luoteta, tai sitten pelätään lapsen joutuvan silmätikuksi.
sellaisilla vanhemmilla, joilla on esimerkiksi oma koulukiusaamistausta, niin voi olla niin kuin vähän turhankin tarkkaan. Tai etukäteen kerrotaan siitä, että ei vaan lapsi ole mitään erikoista ja erilaista valinnaa, ettei pötkää muiden silmää ja ettei opettaja ole sosia ja koulukavereita naljailla. Mulla tosiaan mun oma poika on epäluokkalainen ja osallistuu elämänkatsomustiedon opetukseen. Eikä hän käy kirkossa silloin, kun koulussa sinne mennään. Se mun poikani koulu on tosiaan vieressä, Tammelan koulu, jossa opiskelee 1-6-luokkalaisia lapsia. Joka kuudes sitä koulua käyvistä lapsista osallistuu elämänkatsomustiedon opetukseen, eli se ei ole missään nimessä marginaalista. Helsingistä löytyy sitten jo alueita, missä on huomattavasti suuremmat ne prosentit. Mutta tämähän on asia, mikä niin kuin se todellisuus elämänkatsomustiedon osalta, niin vaihtelee tosi paljon siitä, että missä päin maata ja jopa sitä, missä päin kaupunkia. Kaupunkia asuu, että näissä keskustakouluissa on ET ihan tavanomainen valinta. Ja just tämän viikon tiistaina viimeksi osallistui keskusteluun vanhempainillassa siitä, miten koulu hoitaa elämänkatsomustiedon opiskelijoiden, oppilaiden tasapuolisen kohtelun. Aika monet vanhemmat otti sen esiin ja kyseli. Mun pointti oli se, että kun kirkkoon kuuluvat käyvät kirkossa ja heillä on muuta seurakunnan järjestämää erityisohjelmaa, niin eikö olisi oikeudenmukaisuutta nimissä vaadittava, että vähintään yhden suhteessa kuuteen siihen, paljonko on elämänkatsomuskierron oppilaita. Ja se järjestettävä myös uskonnottomille jotain ekstraa. Tavallinen kouluopetus toisten osallistuessa retkelle voi tuntua lapsesta rangaistuksenomaiselta, vaikka ei olisi sellaiseksi tarkoitettu. Että ihan niin kuin matematiikan tehtävä tai äidinkielen ymmärtäminen tunti sinänsä ole rangaistus, mutta se voi lapsesta siltä tuntua. Ja on varmasti muitakin valtion voimakkaasti resursoivia järjestöjä kuin evankelis-luterilainen kirkko, jotka olivat valmiita tilaisuuden saadessaan valistamaan lapsukaisia omassa asiassaan. Meillä on kuitenkin sellainen niin kuin valtava puolivaltiollisten kansalaisjärjestöjen verkko, joilla on huikean vahva rahoituspohja. Ja varmasti olisi intressiä kun järjestää jotain. Opettaja tähän tiistaina vielä rohjennut mitään kommentoida, mutta yksi vanhemmista sanoi, että tässä ollaan muutenkin ihan kiipukaa kuin eroamassa kirkossa, että siellä lapselle tulee jotakin kivaa ekstra siellä ETS, niin se kyllä katkaisee kamelit siellä. Sanoin, että syyt on vähän siihen. Ekaluokkalaisen viikko-ohjelmaan kuuluu 20 opetustuntia. Eli sen verran on kouluopetusta sen ikäisille. Näistä 20 tunnista 2 käytetään uskonnon tai elämänkatsomustiedon opetukseen. Se on liikaa molempien osalta. Menemättä vielä varsinaiseen aiheeseen, joka on oman uskonnon opetuksen lakkauttamiseen, voisin todeta, että heittämällä toinen näistä uskonnon tunnista pitäisi korvata vaikkapa liikunnan tunnilla, joita opetusohjelmaan kuuluu tällä hetkellä vaivaisesti 2 tuntia. Ja jos tavoitteena on oman kulttuurin tuntemus, mitä tämä uskonto lobby aina silloin täällä on käyttää argumenttina, niin korvattakoon se toinen uskonnon tunti sitten äidinkielen tunnilla. Mä en usko, että ekaluokkalaisella voi olla liikaa äidinkieltä tai matematiikkaa opetusohjelmassa. Onhan lukemaan ja laskemaan oppiminen pienelle koululaiselle se tärkein oppi. Mutta miksi ylipäänsä opettaa omaa uskontoa peruskoulussa on se pointti? Jos olisi välttämätöntä jokaiselle suomalaiselle oppia tuntemaan juuri oman uskonnon opetuksen muodossa kristinuskon perusteet, sen tulisi koskea jokaista lasta poikkeusta. Eli jos se olisi välttämätöntä, sen pitäisi olla kaikki. Eikö niin? Sillä eikö peruskoulun ajatus ole se, että mikä on välttämätöntä, on kaikki. Jos on hyväksytty se, että jollekin lapsille ei ole välttämätön kuulua tavalliseen uskonnon opetukseen, vaan se on korvattavissa esimerkiksi elämänkatsomustiedolla, on myönnetty se, että uskonnon opetusta ei välttämättä tarvita. Jos sitä ei tarvita, sitä ei tarvita. Siltä osin, kun on kyse yhteisestä länsimaisesta kulttuuriperimästä, perustarinat ovat opetettavissa äidinkielen ja kuvaamataidon tunneilla.
Viimeksi heinäkuussa kävin Madridissa Elfradossa, ja se oli melkoinen uskoton tunti lapselleni. Monta tuntia tiukkaa asiaa. Tuli kerrottua kaikki Aabel, David ja Goliat. Monenlaista pyhimystä ja totta kai ehkä hieman raamatun verisempi puoli kuvastuu siellä, mutta itse olisi siinä ihan tyytyväinen, että tuskin se ainakaan niin kuin sai lastani kääntymään se kuvamateriaali. Eteläinen Eurooppa on kankaalle vuosikauden saatossa saanut. Ihan samaan hengenvetoon siis tuli käsiteltyä kristinuskon perustarinaa kuin antiikin tarkoituskin, jotka mun mielestä kuuluu myöskin meidän yleissivistykseen. On hyvä tietää, on hyvä lukea Raamattu, mutta on hyvä lukea Hellaa-tarja. Silloin perheiden vastuulle jää, mitä vanhemmat haluavat väittää faktaksi ja minkä hyöntää fiktioksi. Taidetunnilla, kuvataidetunnilla, neitseiden ja sikiäminen olisi turvallisesti samassa kontekstissa kuin jumalattaren syntyminen isänsä päästä. Molemmatkin ovat tieteellisen maailmankuvan vinkkelistä samaa kautta. Jo nyt peruskoulun opetussuunnitelmaan sisältyy aihekokonaisuuksia, joille ei ole omaa oppituntia. Suuret uskonnot voisivat luontaisesti olla tällaisia, jotka määritellään aihekokonaisuuksiksi, jotka jossain vaiheessa muiden oppituntien sisällä kerrotaan, koska kyllä mä ajattelen, että ne myöskin on yleistietoa. Tämä aihekokonaisuudet, mitä se tarkoittaa, niin opetushallituksen mukaan kasvatus- ja opetustyötä eheyttäviä teemoja, jotka käsitellään eri oppiaineissa ja koulun muun toiminnan, kuten aamunavausten työssä, jota uskonnollisuus on, että käsittääkseni uskonnollisuus, että tulee riittää. Juhlien, opintokäyntien, tarvitaan käytännössä kirkkokäyntiä sitten, ja retkien ja kerhotoiminnan yhteydessä. Vuoden 2004 oppisuunnitelman perusteiden mukaiset aihekokonaisuudet ovat tällä hetkellä ihmisenä kasvaminen, kulttuuri, identiteetti ja kansainvälisyys, viestintä ja mediataito, osallistuva kansalaisuus ja yrittäjyys, vastuu ympäristöstä, hyvinvoinnista ja kestävästä tulevaisuudesta, turvallisuus ja liikenne, ihminen ja teknologia. Mun mielestä uskonnot sopisi tähän niin kuin listaan aika luontevasti. Olisi niin kuin mun mielestä aika tärkeydeltään, merkitykseltään ihan luontevasti. Lisäksi vuonna 2009 täsmennetyn Oxon opetussuunnitelman mukaan erityisen maailmankatsomuksen sitoutuneella koululla voi olla mahdollisuus sisällyttää tämä maailmankatsomus opetukseen eräänlaisella läpäisyperiaatteella. Eli sekin, siitäkin löytyy ikään kuin malli, valmis malli olemassa, että miten näitä asioita sitten halutessaan voidaan tehdä jollain muulla kuin se, mutta sillä, että uskonnon opetus on osa tuntikehystä. Se maailmankatsomus voisi opetusopetuksen mukaan ilmetä mahdollisena koulukohtaisena aihekokonaisuuksina ja myös maaston valinnaisten aineiden tai paikallisten opetussuunnitelmassa päätettävien aineiden opetuksena. Tai maailmankatsomus voi ilmetä läpäisyperiaatteella katsomuksellisena aineksena, joka täydentää opetussuunnitelman perusteissa ilmaistuja tavoitteita ja keskeisiä sisältöjä. On muuten ihan kamalaa katulakieltä tämä opetussuunnitelmakieli. Saa olla tosi tarkkaan tajua, mitä niillä tarkoitetaan. Tämä oman uskonnon opetus, niin sehän ei tarkoita tosiaan pelkästään elluttia, vaan oman uskonnon opetukseen liittyen, niin sitä opetusta uskonnonvapauden nimessä voi antaa missä hihkuloinnissa vaan, jos ryhmä tulee täyteen. Opetushallituksen sivulta löytyy ohjeet esimerkiksi myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkon kohdusten välittämiseksi lapsukaisille, eli mormoneilla on siis oma opetussuunnitelma, jonka tavoitteet on määriteltynä, mutta kerron teille näyttää, mitä on eka-viides luokkalaisten tavoitteeksi määritelty myöhempien aikojen pyhien Jeesuksen Kristuksen kirkon osalta. Ja kukin voi nyt tykönään miettiä, mitä tämä ei-tunnustuksellisuus voi tarkoittaa tällaisen retoriikan puitteissa. Mä olen herra mun perhe, kun mä olen varmeista niin, tällainen näin. Oppilas oppii ymmärtämään Jeesuksen Kristuksen evankeliumin merkitystä perheessä ja omassa jokapäiväisessä elämässä.
Oppilas oppii käyttämään pyhiä kirjoituksia, eli kirkon ohjekirjoja, jotka ovat mormonikirja, raamattu, oppi ja liitot sekä kallisarvoinen helmi. Oppilas oppii viisauden sanasta, kymmenyksistä, pappeudesta ja valtuudesta. Todella ei tunnustuksen sana. Oppilas perehtyy suomalaisen katsomusperinteen mukaisen kirkollisten pyhien ja juhlien viettoon. No, täytyy tämmöisen, mitä on. Niin kuin, ja tota, siellä on yhtäkkiä, nämä kolme ekaa palvelua, ja sitten joku sanoo, että en saa näitä läpi, jos meillä on tänne ekaan juhlita, niin siellä vähän niin vaarattavan makuulla siellä. Missä nyt tänne sitten loppuu tämmöisiä tota, vähemmän kuokuttavaa kamaa. Kuten että saa harjaannusta itsensä ohjeen pohdinnasta ja näin, koska me ei voi luoda joka tapauksessa. Mutta nämä kolme ekaa mun mielestä kuvasti aika hyvin sen, että mitä se ei-tunnustuksellisuus käytännössä voi näiden niin kuin erilaisten loppujen kanssa katsoa. Mikä on tunnustuksen sivuilta, jos meillä on niin kuin, halua saada niin kuin, tuota, pientä adrenaliinipiikkiä arkeen. Sieltä löytyy pitkälle listalle näitä erilaisia pienuskontoja ja nämä opetussuunnitelmatavoitteet. Mä tuskin on ainoa tässä joukossa, jolle tulee näistä epämukavaa olla. Tuleeko teille näistä epämukavaa olla? No. Kyllä, kun minäkin kuuntelen. Joo. Kyllä, täytyy totta kai toivoa, että sitten Sintin kirkon piirissä voi olla lapsukaisia, joilla on, tota, joilla on vahva oma minuus ja kyky ajatella itse, jotka sit saattavat niin myös kyetä kyseenalaistamaan sitä annettua oppia ja suhtautumaan kriittisesti, mutta täytyy myös muistaa, että lapsilla koulussa koulun aikuinen on aivan poikkeuksellinen auktoriteetti. Se on jotenkin ihan museltavaa näin niin kuin ekaluokkalaisen vanhemmalle, kun tajuaa yhtäkkiä, että kyllä se luottaa enemmän siihen opettajan sanaan kuin muun. Se tavallaan se, niin kuin, jotta se kouluopetus olisi mahdollista, niin se perustuu siihen, että ne pienet oppilaat, niin ne kunnioittaa aivan suunnattomasti niitä opettajia. Se on hienoa ja kaunista, mutta se asettaa myös aivan erityisen vastuun sitten sen osalta, että saako se opettaja kertoa lapsille viisauden sanasta, kymmenyksestä, pappeudesta ja valtuudesta. Mikäli ajatellaan, että eettinen pohdinta, sen miettiminen, mikä on oikein ja väärin, sekä elämänkatsomusten ja uskontojen maailmaan opastaminen, että se kaikki vaatii oman oppituntinsa, niin se olkoon yhteinen kaikille. Ja sanon näin siksi, että uskon peruskouluun ja yhteisiin oppisisältöihin. Ehkä yksi tunti elämänkatsomusta joutua viikossa voisi olla jokaiselle lapselle ihan hyvä eväs elämä. Sen sijaan, että meillä on oman tulon opetusta 2 tuntia, niin olisi elämänkatsomustieto tunti kaikki. Ja sen elämänkatsomustiedon puitteissa sitten näitä myös uskonnollisia katsomuksia voitaisiin esitellä ja käsitellä. Et kyllä ainakin pyrin unomalla lapselle niitä välittämään myöskin niinku tietoa Deusta, jolla on lapsi on mukassa. Ja pahoittelen soimista. Tällä hetkellä opetussuunnitelma sanoo elämänkatsomustiedon tavoitteista 1-5-luokille seuraavaa. Tavoitteena on edistää oppilaan pyrkimystä etsiä ja rakentaa identiteettiä ja elämänkatsomustaan ja sen myötä oppia hahmottamaan kokonaisuuksia, kasvaa kohtaamaan epävarmuutta ja kehittää taitojaan ilmaista itseään. Tämä siis pallona kohta 1 elämänkatsomustiedossa VERT, mormonien oppi ymmärtämään Jeesuksen Kristuksen evankeliumin merkitystä perheessä ja omassa jokapäiväisessä elämässä. Jotenkin musta tuntuu, että se mormonilapski voi saada tästä hyötyä irti, että oppisi etsimään ja rakentamaan omaa identiteettiään. Joo, että jos niin uskonnolliset niin pelkäävät niin eteläisen sisältöä, niin siellähän ei ole niin kuin mitään, missä on tätä oppilaista niin kasvatetaan uskonnottomuuteen ja ateisiin. Ei se ole niin kuin, ei se ole, siellä ei ole mitään vapaa-agendaa, siellä on tämmöistä filosofismaksua.
tutustua ihmisoikeuksien suvaitsevaisuuden oikeudenmukaisuuden ja kestävän kehityksen periaatteisiin. Oppia kantamaan vastuuta itsestään, toisesta ihmisestä, yhteisöstä ja luonnosta. Sieltä löytyy myös tutustua lähiympäristönsä katsomuksiin ja kulttuureihin. Ehkä saadaan laajentaa sitä ja ajatella, että oppia siihen vaan lähiympäristöön katsomuksiin ja kulttuureihin, vaan ylipäänsä tutustua katsomuksiin ja kulttuureihin. Ajattelen, että tämä sopisi kaikki. Eli oman uskonnon opetukset on luovuttava. Elämän katsomustieto kaikille. Se voi olla sitten nimeltään, jos joku sitten semmoinen, mikä menisi paremmin läpi. Vaikka yleinen uskontotieto voisi olla sitten sellainen, joka ei kestettäisi. Mä katson mun lapsen kanssa. Aloittelen. Okei. Positiivista. Et mä en siis sinänsä ajattele, että koulun tehtävä olisi niin kun vahvistaa kenenkään uskonnottomuutta ja opastaa siihen. Mutta että se, mitä sieltä niin opettajan auktoriteetin tuokin sanotaan, niin se olisi paljon tieteellisesti perusteltua, se olisi ihan oikein. Olet sitten sellainen kaveri, joka on toivottavasti koulukkinut lapsiin konservatoriolla, niin on uskonnottomana ihmisenä opettanut uskontoa. Sanoit, että opettaja kieltävää aina on ihan kauhean, että hän ei ole pystynyt noudattamaan. Onko sitä sinulla tunnustuksen suhteen? Eli siellä saattaa opettajan kirjassa vaikka näin, että kysy lapsilta, että pitää laittaa vielä lapsi keskustelemaan Jumalasta ja Jumaluudesta. Ja semmoisia, että ainakin mun ystävä koki, että ne tavat, millä ne kysymykset esitettiin, niin olisi vaatinut sitä, että opettajan autoriteetin takaa olisi tunnustanut, että Jumala on niin samantyyppinen niin fakta kuin hän opettaa kertotaululla. Se on ehkä se, mikä mä koen myös ongelmaksi. Ja sitten tietysti tämmöinen niin käytännöllinen puoli, mikä johtaa tähän, että oman uskonnollisuuden pitäisi luopua, että niitä tosiaan on sitten niin kuin meren mukana erilaisia uskontoja ja osassa, jos niitä ei Suomea samassa koulussa voi olla joku niin iso määrä erilaisia oman uskonnon ryhmiä, että se alkaa olla suurta alueiden rasiteetti. Jos näitä kunnilla on lisää tällaisia tehtäviä kanssataan, niin kyllä se ihan ikäräisen listaamaan tämä oman uskonnon opetus. Että kyllä se on, niin kuin, se on monella tavalla resurssien tuhlausta. Ja kuten todettu, totesin tuossa aikaisemmin, niin on ihan se osoitettavissa, että se ei ole päällä. Keskustelua. Toimiko tämä? Kuulin, että ainakin Ranskassa olisi kokeiltu ainakin jossain tällaista filosofian opettamista ihan pienimmitä, esimerkiksi äärettömyyden ajatusta ja näin. Olisiko sellaista tavallaan uskontoa liittymätöntä uskontoa kokeilua? Joo, mun mielestä se on yksi vaihtoehto, jos miettii, että musta on hyvä olla joustavuutta sen suhteen ajatella, että mikä on se, jos mä otan oman uskonnon opetusta luovuta, että mikä on se korvaava, niin filosofia voisi olla yksi otsikko, jonka alla luontevasti pystytään käsittelemään myöskin niin kuin, sitten erilaisia katsomuksia. Ja lapset ovat yleensä luonnosta aika paljon filosofisempia henkilöitä kuin aikuiset sen takia, että heille maailma on uusi, että peruskysymyksiä tulee, että jotenkin ihan kysymyksiä tuolta lapsilta, niin ehkä huikein niin tämmöinen kuin filosofinen dilemma, jonka kaverin lapsi kysyy, miksi maailmalla on nimi? Tavallaan, miten niin kuin moniin pohdintoihin ja keloihin pääsee tuolta kysymystä pohjalta. Mä näen tuossa valtavat mahdollisuudet. Kiitos. Joo. Kysymys tavallaan poliittisesta tilanteesta Suomessa. Luontaisesti poliittista taustaa ja sä tiedät ehkä tätä kenttää tämän kysymyksen saralla, niin miten sä arvioisit, että jos ajatellaan tähän perinteisesti tietysti tätä ET:tä on edistänyt, jos ajatellaan historiaa, mistä ollaan puhuttu historiasta tänä aikaisemmin ja vedottu siitä kommunistista taustaa ja neuvostoliitto taustaa tässä ajattelussa, mutta että jos katsoo tätä nykypäivää, niin miten sä näkisit nämä poliittiset puolueet, erityisesti vaikka kokoomus? Miten siellä tähän uskonto-opetuskysymykseen
suhtauttaa. Ja tavallaan jatkokysymys siitä, että miten sä näet, että suomalainen yhteiskunta olisi poliittisesti valmis semmoiseen päätökseen, mitä sinä nyt edistät? Eduskunnassa ei ole mitään paineita uskonnonopetuksen luopumiseen, eikä ajatuksella ole siellä laajaa kannatusta. Se, mitä kautta se paine voi syntyä ja johtaa johonkin varoja näkyykin, on helsinkiläinen kuntapolitiikka. Ja se on oikeasti ihan lirissä sen takia, että kyllä niin menee niin pitkät pellit niihin niin kuin erilaisiin uskontojen ryhmiin. Ja se on niin kuin, kun se raha puhuu, ja sanotaan, yhtäkkiä sanotaan perussuomalaisiltakin kuin kehikko. Hipimmälle maailman katsomuksen tulle, kun joutuvat maksamaan islamin opetuksen järjestämisestä. Että kyllä mä voin tuon kypärän maskisiipeikin kokoomuksessa, niin jonkin verran olisi näin tämän tyyppiset argumentit voi purra, mutta Helsingissä se lähtee vielä, se paine. Mä olen argumentissa ollut jo varmaan puheeksi. Kommentoin, että filosofia lapsille löytyy jo esikoululle ja alkuopetukseen. Esimerkiksi Mutkesairaala on tämmöinen suomennettu. Ja tämä, että mikä se oppiaine olisi? Mä olen sitä mieltä, että minkälainen uskonto sinne nimessä ei välttämättä olisi hyvä, koska se helposti kopioisi uskonnon opetusta. Niin sitten se lipsahtaa vanhaan siihen vanhaan, se on ilman muuta riski. Mutta kulttuuriopetus, kulttuuritieto, jossa lähdetään siitä, että kaikki kulttuuri ei ole vain niitä uskonnollisia kulttuureja, vaan meillä on yhä enemmän arvo- ja aatemaailmaa, joka liittyy johonkin muuhun kuin uskonnolliseen näkemykseen, joten tämä kulttuurissa lähtevä olisi minusta hyvä juttu. Niin, kyllä. Siinä on se hyvä puoli, että minä olen ollut aina tosi kiinnostunut myyteistä ja mytologioista. Vaikka minulla on niinku tiukasti tieteellinen maailmankatsomuus, niin minusta on kiehtovaa tutustua niinku erilaisiin tarinoihin ja kansanperinteeseen. Ja olen motto-ihmisiä, minulla on tällä hetkellä, mutta tämän hetken mottoni on shamaani Unkhurilta. Veneeni on kevyt ja nopea. Se auttaa uimahyppuihin, mitä on mahdollista. No niin, minkä me kiitetään Roosaa tästä näin esityksestä. No, hyvää päivää kaikille vaan munkin puolesta. Mä olen tosiaan Johannes Heikkonen. Olen valtiosääntöoikeuden tohtorikoulutettava Turun yliopistosta. Teen siellä väitöskirjaa koskien uskonnon ja omantunnonvapautta ja yhdenvertaisuutta. Kuuluuhan tänne ihan hyvin. Okay. Yhdenvertaisuutta tosiaan ja tuon Roosan puheenvuoron jälkeen olisi tehty tosi herkullista puhua tästä opetuksesta. Voisin tavallaan uskonnon omatunnon vapauden näkökulmasta sanoa, että ainakin niin kuin itse ajattelisin, että myös sieltä suunnaltaan on löydettävissä aika tavallaan vahvoja argumentteja sen puolesta, että tämä nykyinen oman uskonnon opetusjärjestelmä, joka tosiaan niin kuin Roosa Meriläinen tässä kuvassa perustuu ikään kuin semmoiseen tavallaan sanakikkailuun mun nähdäkseni siitä, että mitä on ei-tunnustuksellinen uskonnonopetus, joka kuitenkin pitää sisällään hyvin merkittävä määrä ja oikeastaan keskittyy lähes yksinomaisesti kuitenkin niihin uskonnollisiin substansseihin, niin miten se tavallaan voi olla kuitenkin tunnustuksetonta. Ja uskonnon omantunnonvapauden näkökulmasta ehkä se suurin ongelma siihen liittyy oikeastaan semmoisiin tilanteisiin, mitä Roosakin tässä kuvasi ikään kuin, jolloin nuori esimerkiksi alkaisi kyseenalaistaa sitä opetusta, jota hän on saamassa, koska meidän järjestelmä perustuu semmoiseen järjestelmään, missä pelkkä se kuuluminen tiettyyn uskonnolliseen yhdyskuntaan on ikään kuin itsessään velvoite osallistua siihen opetukseen myös. Ja tämä tuottaa sitten sen tyyppisissä tilanteissa, jossa se oma vakaumus ei enää ehkä olisikaan sen opetuksen mukana, sä et pysty vaihtamaan uskontoa kuitenkaan koska olet alaikäinen, niin osallistuminen käytännössä mun mielestäni niin vakaumukselliseen opetukseen ilman sun omaa tahtoa, joka on sitten taas tämän perustuslain uskonnon omantunnonvapauspykälän vastaista. Mutta mun tarkoitukseni ei ole tänään kuitenkaan puhua tästä kysymyksestä sen enempää. On tosi mukava olla puhumassa nimenomaan uskonnottomien kysymyksistä. Jos miettii tavallaan omia tutkimusaiheita, niin uskonnottomien
ikään kuin asema ja tavallaan vakaumuksen ja yhdenvertaisuus on Suomessa hyvin kiinteästi liittyneet toisiinsa. Nykyisin toki enenevissä määrin myös vähemmistöuskontojen asema, uusien vakaumusten liikkeiden asema, nämä kaikki tavallaan muodostaa sen ydinjoukon niistä ihan kuin konflikteista, joita Suomessa tämän yhdenvertaisuuden osalta syntyy. Te tiedätte, niin kuin tässä puhuttiin, kouluihin liittyy esimerkiksi tietty juhlatilaisuuksia, jotka saattaa olla ongelmallisia. Myös muihin valtiollisiin tilaisuuksiin saattaa liittyä sellaisia aspekteja, jotka näyttää vähän ongelmallisilta. Samoin esimerkiksi tuossa viime viikolla tuli esimerkiksi semmoinen aika jännittävä tieto, että monissa kunnissa tämmöinen lakisääteinen perheasioiden neuvottelu, joka koskee esimerkiksi avioerotilanteita, on hyvin suuressa määrin ulkoistettu kirkoille. Jopa niin, että monissa kunnissa sitä toimintaa ei itse asiassa tee kukaan muu kuin kirkko. Ja täällä tietysti, jos tavallaan puhutaan siitä, että avioerotilanteessa esimerkiksi tämmöistä sovittelua toivottaisiin saavan ja ainoa palveluntarjoaja on vakaumuksen järjestö, niin se tuottaa toki tietyn ongelman. Tämän tyyppisiä ikään kuin kolmannen sektorin tavallaan ongelmia on varmasti aika paljon muitakin. Ja sinänsä toki se ei ole välttämättä se suuri tai tavallaan se perusasetelma, esimerkiksi kirkko tuottaa tämän tyyppisiä palveluita, ei välttämättä sinänsä ole se ongelma, mutta toki silloin, kun se on se ainoa taho, joka näitä palveluita tuottaa, niin silloin varmaan ollaan aika ongelmallisessa tilanteessa. Mä en tänään itse asiassa meinaa puhua kauhean paljon nimenomaan uskonnottomiin liittyvistä kysymyksistä, vaan vähän yleisemmin siitä, että mitä on valtion ikään kuin neutraliteetti, mitä vakaumuksen ja yhdenvertaisuus ikään kuin edellyttää valtiolta. Sitten mulla on pari ikään kuin tähän liittyvää esimerkkitapausta, jotka molemmat enemmän ja vähemmän liittyy uskontoon. Mutta mä ajattelin, että teidän porukassa ollaan varmasti kiinnostuneet näistä neutraliteettikysymyksistä ja tavallaan vakaumuksesta ja yhdenvertaisuudesta ylipäätänsä. Ja siinä kontekstissa nämä on aika kiinnostavia kysymyksiä. Eli mun ajatuksena oli tänään, että puhuttaisiin ensiksi vähän yleisesti neutraliteetin ja yhdenvertaisuuden merkityksestä ylipäätänsä uskonnon ja omantunnon vapaudelle. Eli katsottaisiin vähän sitä, että mitä ylipäätänsä tämmöinen niin kuin vakaumuksellinen, valtion vakaumuksellinen neutraliteetti on. Sitten toinen esimerkki, jonka ajattelin nostaa esiin, liittyy uskonnollisten yhteisöjen rekisteröintiin. Se saattaa olla ehkä vähän vieras kuvio, mutta tavallaan se ongelma, mitä mä haen tässä läpi takaa, on kysymys siitä, että missä määrin neutraali valtio, jollaisena siis jossain suhteessa ainakin valtion pitäisi toimia, niin missä määrin se voi määrittää sitä, että mitä on se uskonto, joka nauttii esimerkiksi uskonnon omantunnon vapaudesta tai sitten tässä tapauksessa vielä pitemmälle menevistä tietyille yhteisöille myönnetyistä oikeuksista. Sitten toisena esimerkkinä ajattelin käsitellä uutta yhdenvertaisuuslainsäädäntöä, joka on nyt tullut niin kuin ehdotuksena viime keväänä esille ja ilmeisesti olisi tulossa hallituksen esityksenä nyt syksyllä. Siihen liittyy tietty aika mielenkiintoinen soveltamisala, eli sitä alaa, mihin sitä, tai sitä asioita, niitä asioita, mihin sitä lakia sovelletaan koskeva rajaus, joka liittyy uskonnon harjoittamiseen. Sitä ajattelin käydä vähän läpi. Eli mietittäisi sitä, että missä määrin uskonnon harjoittaminen voidaan vapauttaa ikään kuin sellaisista yleisistä yhdenvertaisuusvaatimuksista, joita tämä laki on muuten tuomassa kaikkeen yksityiseen ja julkiseen toimintaan. Mutta lähdetään ensin liikkeelle tästä neutraliteettia koskevasta kysymyksestä. Eli jos me mietitään ihan yleisemmän tasolla, että mitä valtion neutraliteetti tarkoittaa, niin se lähtökohta
eittämättä liittyy siihen, että kaikkia ihmisyksilöitä, jotka tämän valtion alueella oleskelee, kohdellaan yhdenvertaisesti riippumatta siitä, mikä heidän vakaumuksensa on. Tässä mielessä tavallaan koko neutraliteetti voidaan ymmärtää ikään kuin periaatteena, joka turvaa yhdenvertaisuutta ihmisten välillä heidän tavallaan vakaumuksestaan riippumatta. Toki sanana toi neutraliteetti, kun se on tämmöinen sivistyssana, jos sitä rupettaisiin kääntää suomeksi, yksi vaihtoehto olisi niin puhua puolueettomuudesta, tai varmasti niin yksi ulottuvuus siinä, että mitä neutraliteetti on. Toisaalta sit kun mietitään tosiasiallisesti vaikka Suomen tilannetta ja sitä, että meillä kuitenkin jonkunlainen valtion neutraliteetti on, niin tavallaan ei voi kuitenkaan sanoa, että valtio sinänsä olisi vakaumuksellisesti puolueeton. Ja jos mietitään niin oikeudellisesti, mitä ei ole ollut niin esimerkiksi kansainvälisoikeudellisesti ongelma. Meillä valtio on erityissuhteessa tiettyihin uskontoihin, erityisesti evankelis-luterilaiseen kirkkoon. Ja oikeudellisesti ajatellen tässä ei ole niin suoranaisesti mitään ongelmaa. Sitä on pidetty niin ongelmattomana. Valtio voi tavallaan omata tämmöisen erityissuhteen, jos se silti turvaa uskonnon ja omatunnon vapauden. Tämä on tietysti itsessään vähän paradoksi, että mitä se sitten tarkoittaa, mutta tämä on ollut perinteisesti oikeudellisesti se lähtökohta. Valtio on kaikkia kansalaisia varten. Neutraali valtio pitää ikään kuin sisällä ajatuksen siitä, että kaikki kansalaiset kuuluu niin kuin yhdessä siihen yhteisöön, joka se valtio muodostaa, ja yhdenvertaisesti nimenomaan. Valtio ei arvosta kansalaisia eri tavalla heidän vakaumuksestaan riippuen. Tämä on ikään kuin taas uusi tapa muotoilla sitä yhdenvertaisuusperiaatetta, joka tämän taustalla on. Eli kaikki on ikään kuin yhdenvertaisia lain, tai siis julkisen vallan ja valtion edessä. Jos mietitään vähän ikään kuin tarkemmin teoreettisesti vielä sitä, että mistä se ikään kuin neutraliteetti muodostuu, niin voidaan jakaa se ikään kuin kahteen ulottuvuuteen. Näistä ensimmäinen on se, että ikään kuin julkisen vallan käytön ja valtion toiminnan tavoitteet on neutraaleja. Eli me ei ainakaan niin kuin lähtökohtaisesti ajatella niin, että kohdeltaisiin eri tavalla eri vakaumuksen omaavia ihmisiä esimerkiksi. Me ei voida niin kuin lainsäädännöllisesti esimerkiksi jo lähtökohtaisesti päättää, että tällä lainsäädännöllä asetetaan heikompaa asemaan ne, jotka ei kuulu EU-kirkkoon esimerkiksi. Voidaan puhua niin kuin muodollisesta yhdenvertaisuudesta myös. Eli että ainakin muodollisesti kaikki on ikään kuin saman viivalla. Toinen ulottuvuus liittyy sitten taas vaikutusten neutraliteettiin, joka sitten taas tarkoittaisi sitä, että myös niiden ikään kuin sen lainsäädännön tuloksen tuottamat tulokset olisi samanlaisia. Ei pelkästään, että me ei syrjitä suoraan niissä muotoiluissa, vaan ihan ne konkreettiset tulokset, mitä vaikka lainsäädännöllä syntyy, niin olisi samanlaisia. No, tämä on sitten taas käytännössä mahdotonta, ei oikeastaan toivottavaakaan monissa tilanteissa. Johtuu siitä, että lait käytännössä asettaa erilaisia vaatimuksia erilaisille ihmisille. Riippuen siitä, että omistatko sä paljon metsää, niin joku suojelu koskeva lainsäädäntö esimerkiksi vaikuttaa sun varallisuusasemaan eri tavalla kuin muiden. Tämä on ihan niin kuin ikään kuin normaalia kamaa siinä, mitä tavallaan lainsäätäjä pyrkii tekemään. Se pyrkii ohjaamaan erilaisilla säännöksillä ihmisten toimintaa. Ja asiat vaikuttaa niin kuin, ikään kuin korjaamaan, muuttamaan, ohjaamaan asioita yhteiskunnassa. Ja tämä on ikään kuin tavallaan liittyy sitten taas kysymykseen siitä, että onko
että missä määrin ne vaikutukset on yhdenvertaisia, missä määrin ikään kuin tosiasiallisesti ihmisten väliin on myös yhdenvertaisuutta. Nämä kaksi ikään kuin tavallaan kahtena ulottuvuutena siitä, että mitä se neutraliteetti ikään kuin tarkemmin ajateltuna pitää sisällään. Se, miksi mä halusin tuon esittää, liittyy siihen, että niin, myös tästä neutraliteetista puhuttaessa on musta tärkeää pitää mielessä, että itsessään niin kuin se neutraliteetti on toki tietynlainen niin kuin saavuttamaton ideaali. Meillä ei ole mitään semmoista yleistä neutraliteettiin periaatetta, ainakin näin itse ajattelisin, mistä me voitaisiin niin kuin johtaa yhteiskuntajärjestys, joka tavallaan olisi kaikkien ihmisten kannalta täydellisesti ideaalisena ikään kuin neutraali. Jos me otetaan tosissaan se, että yhteiskunnassa on erilaisia vakaumuksia, niin silloin erilaisia näkemyksiä hyvin perustavanlaatuisista meidän elämää ja yhteiskuntajärjestys koskevista kysymyksistä, niin silloin ikään kuin se valtio, kun se on demokraattisesti jäsentynyt, ei voi ikinä olla täydellisen neutraali suhteessa kaikkiin niihin ihmisiin, jotka siihen yhteisöön kuuluu. Tämä on sellainen asia, mitä myös mielellään ne, jotka puolustaa esimerkiksi tiettyjen perinteisesti vahvojen uskontojen asemaa, johon he usein vetoo. Se on tavallaan mun mielestä ihan yhtä lailla ongelmallista, koska samalla on toki tärkeää pitää mielessä se, että kuitenkin yksittäisillä ikään kuin yhdenvertaisuutta edistävillä teoilla me voidaan tuottaa ikään kuin tietystä määritelmästä käsin enemmän tai vähemmän neutraalia yhteiskuntaa valtioon. Semmoista järjestelmää, joka on enemmän tai vähemmän syrjivä. Vaikka me ei voida tuottaa sitä ideaalista, täydellistä neutraalia valtioon, niin me voidaan kuitenkin tuottaa neutraalimpi valtio. Se tarkoittaa sitä, että mitkään syrjivät käytännöt, on ne sitten historiallisesti kuin merkittäviä, pitäisi olla kyseenalaistettavissa. Tässä on nyt yksi esimerkki, joka mä halusin nostaa esiin sen takia, että niin kuin mä sanoin äsken, kansainvälisoikeudellisesti tätä ikään kuin valtionkirkkokysymystä on yleensä esimerkiksi on lähestytty niin, että siinä ei ole ikään kuin, että se ei ole ongelmallinen, valtio saa olla tämmöinen erityissuhde. Tämä on yksi kansainvälisistä lähteistä mun näkemistä radikaalimpia mielipiteitä siitä, että mikä tämän järjestelmän oikea luonne on. Eli tämmöinen YK:n erityisraportoija Anja Diilefelt tuossa edelliskesänä antamassa raportissa totesi, jos nyt vapaasti tästä yritetään nopeasti kääntää, että on mahdotonta ikään kuin ajatella semmoista valtionkirkon konkreettista toteuttamistapaa, joka ei käytännössä omaisi ikään kuin vähemmistöjen kannalta ongelmallisia vaikutuksia ja siinä mielessä syrjisi näiden vähemmistöjen jäseniä. Ja tämän tyyppinen näkökohta ehdottomasti pitäisi ja olisi otettavissa enemmän huomioon myös meidän oikeudellisessa todellisuudessa. Jos mietitään konkreettisesti, että minkälaisista ongelmista ne neutraliteettiin liittyvät kysymykset esimerkiksi syntyy, niin se liittyy usein erityisesti ikään kuin uskonnonvapauden kannalta siihen, että ikään kuin sinänsä neutraalisti muotoilu lainsäädäntö johtaa tosiasiallisesti kuitenkin hyvin niin kuin ongelmallisiin lopputuloksiin tiettyjen yksilöiden ja yhteisöjen kannalta. Eli ikään kuin kysymykseksi muodostuu, että vaikka meillä on tämmöinen tietty sinänsä neutraalisti muotoiltu lainsäädäntö, niin onko sen lainsäädännön lopputulokset kuitenkin siinä määrin syrjiviä, että se muodostaa ongelman ikään kuin sen lainsäädäntön soveltamiselle semmoisena, kun se on säädetty. Mulla on tässä yksi esimerkki, ja se on ympärileikkaus. Miltä esimerkiksi ympärileikkaus näyttää ikään kuin tämmöisen valtiollisen neutraliteetin näkökulmasta? Jos käytetään sitä jaottelua, minkä mä
esitin tuossa aikaisemmin liittyen niihin tavoitteisiin ja vaikutuksiin, niin me voidaan havaita, että ikään kuin toisaalta se lainsäädännön tavoite, joka siis on, kysymyshän siis näissä ympärileikkaustapauksissa on siitä, että ikään kuin siis ympärileikkauksen suorittamiseen on sovellettu, tai siitä on voitu nostaa syyte pahoinpitely niin kriminalisoinnin nojalla. Se on katsottu niin kuin täyttävän pahoinpitelyn tunnusmerkit. Niin sinänsähän se, että meillä on pahoinpitely kriminalisoitu, niin sen tarkoituksena ei ole kai sinänsä ollut kitkeä esimerkiksi vahingolliset vähemmistöuskontojen tavat, vaan sen tarkoituksena on ollut suojata jokaisen yksilön ruumiillista koskemattomuutta sellaisilta puuttumisilta, jotka on oikeudettomia. Tässä mielessä ikään kuin sen lainsäädännön tavoite voidaan kuvata hyvinkin ikään kuin neutraaliksi. Jos mietitään sitten taas vaikutusta, joka on se, että tuhansia vuosia vanha uskonnollinen perinne muuttuu rikokseksi, niin silloin tuleekin aika paljon vaikeammaksi miettiä sitä, että oliko tämä vaikutus nyt neutraali tai ei. Ja se nousee ainakin niin kuin kysymykseksi, johon mun itselläni ei ole vastausta eikä ole kovin muillakaan lainsäätäjillä tai myöskään tuomioistuimilla. Suomessahan meillä on ikään kuin tuommoinen ensimmäinen merkittävä korkeimman oikeuden ratkaisu vuodelta 2008, jossa katsottiin, että ikään kuin uskonnonvapauden ja ennen kaikkea ikään kuin tämän lapsen uskonnonvapauden taas koko ongelmallinen ajatusmalli, mutta kuitenkin niin sen turvaamiseksi oli mahdollista suorittaa ympärileikkaus, kun se tuki sitä. Meillä on ollut tämän jälkeen sitten toisia prosesseja, missä näin ei ole kuitenkaan katsottu. Se on liittynyt siihen, että miten se on käytännössä se operaatio suoritettu. Mutta tämä osoittaa ikään kuin sitä, kuin vaikeasti lähestyttävää oikeudellisesti tämän tyyppinen kysymys esimerkiksi voi olla. Saksassa edelliskesänä myös tuli Kölnin muutoksenhaku tuomioistuimesta ratkaisu, jossa katsottiin, että ympärileikkaus oli ikään kuin lapsen edun vastaista ja tavallaan siinä mielessä, että se oli rikos. Tästähän nousi suuri poliittinen kohu sitten Saksassa, joka johti siihen, että hyvin pikavauhtiin muotoiltiin sitten lainsäädäntö, jolla ympärileikkaus sallittiin. Erittäin hankala kysymys. Toinen ihan nopea esimerkki. Kysymys ikään kuin siitä, että miten toimia tilanteessa, jossa rikosjutussa valmisteluistunto eli oikeudenkäynti oli siis ikään kuin määrätty juutalaisen juhlapäivällä. Ja tämä asianajaja, jonka piti edustaa kyseisessä tapauksessa vastaajansa, niin kieltäytyi tänä juhlapäivänä osallistumasta tilaisuuteen. Jälleen ikään kuin sinänsä neutraali laki koskien siitä, että miten tämmöinen valmisteluistunnon päivämäärä voidaan määrätä, kun meillä onkin juutalainen asianajaja, jolle tämä päivä on ikään kuin tämmöinen pyhä päivä, niin vaikutukset, seuraukset ei olekaan enää niin ongelmattomia. Tämä on niin kuin toinen puoli siitä kysymyksestä. Toinen puoli sitten on toki se, että missä määrin valtio ikään kuin, koska sen kuitenkin pitäisi olla neutraali suhteessa kaikkiin kansalaisiin, voi ylipäätänsä omaksua sitten semmoisia käytäntöjä, joissa se hyväksyisi esimerkiksi tämän asianajan vaatimuksen siitä käsittelypäivämäärän muuttamisesta tai hyväksyisi sen, että siihen ruumiillisen koskemattomuuteen voidaan puuttua sen takia, että on joku muinainen uskonnollinen traditio, joka näin edellyttää. Ne eivät toki niin kuin ainoita muotoja, joilla valtio myöskään tukee uskonnollisia yhdyskuntia. Rosa Merilainen puhui tästä ikään kuin semivaltiollisesta ikään kuin kolmannesta sektorista, joka meillä kirkon alle on
rakennettu, se saa hyvin merkittäviä valtiollisia subventioita, toki myös niin kuin muut yhdyskunnat. Ja silloin kun puhutaan vähemmistöistä, niin on tietty mahdollista ajatella, että siitä yhdenvertaisuudesta voidaan poiketa nimenomaan sen takia, että vähemmistöjä, niihin voidaan kohdistaa ikään kuin toimia, jotka ei sinänsä ole yhdenvertaisia kaikille, mutta jotka toteuttaa sitä, taas ikään kuin sitä vaikutusten yhdenvertaisuutta. Eli sitä, että tosiasiallisesti olisi myös yhdenvertaisuutta esimerkiksi uskonnollisten yhteisöjen välillä. Mutta tämä malli tietysti sit sovellu kauhean hyvin silloin, kun puhutaan siitä, että me tuetaan hyvin voimakkaasti niitä kaikissa voimakkaammassa asemassa olevia uskonnollisia yhteisöjä. Eli tämä ajatusmalli muuttuu ikään kuin vielä hankalammaksi silloin, kun puhutaan tämän tyyppisistä toimijoista. Summaten voisi ikään kuin todeta, että tässä neutraliteetissa on kysymys siitä, että minkälaisia rajoja yhdenvertaisuus toisaalta ja sitten toisaalta uskonnon ja omantunnon vapaus asettaa sille, miten valtio voi kohdella yksilöitä ja yhteisöjä. Ja nyt tuossa seuraavassa katsotaan ensiksi ikään kuin tätä samaa kysymystä konkreettimmin niin, että katsotaan vähän sitä, että miten valtio voi määrittää niitä ryhmiä, jotka ikään kuin nauttii tietystä uskontoon kiinnitetyistä eri oikeuksista, eli tätä uskonnollista yhdistyskuntien rekisteröintiä. Ja sitten toisaalta pohditaan vähän sitä, että kuinka pitkälle tämmöisiä uskontoon liittyviä eri oikeuksia voi mielekkäästi ulottaa. Sieltä katsotaan vähän sitä ehdotusta uudeksi yhdenvertaisuuslaiksi. Tosiaan toi rekisteröintimenettely on semmoinen, jolla uskonnollinen yhdyskunta voi hakea ikään kuin tiettyä juridista statusta sille omalle porukalle ja ikään kuin valtiollista tunnustuksellista tunnustusta sille, että tämmöinen uskonnollinen yhdyskunta on olemassa. Se ei sinänsä ole välttämätön sille, että Suomessa uskonnollinen yhdyskunta voisi olla, mutta siihen liittyy tiettyjä oikeuksia, toisaalta tiettyjä velvollisuuksiakin sitten, joista yksi on esimerkiksi se, että pitää noudattaa aina perus- ja ihmisoikeuksia. Nämä on toki muutenkin semmoista, mitä ihmisesti pitäisi noudattaa. Mutta siinä se ikään kuin tulee nimenomaisesti sanotuksi, se liittyy siihen prosessiin. Mutta jos mietitään näitä oikeuksia, niin niistä ikään kuin keskeisinti on rikoslaisuoja, se liittyy erityisesti uskonnon pyhinä pitämien asioiden niin kuin rikosoikeudelliseen suojaan. Eli ikään kuin Jumalan vilkkaa, mutta sovellettuna kaikkiin ikään kuin eri rekisteröityjä uskontoja pyhinä pitämiin asioihin. Sitten on tiettyjä taloudellisia tukia. Esimerkiksi kiinteistön varansiirtoverosta on vapautettu uskonnolliset yhteisöt. Sitten myös opetuskulttuuriministeriö jakaa tiettyjä tukia uskonnollisille yhdyskunnille. Julkinen uskonnonopetus, niin kuin myös Rosemary Länne tässä puhuu, jos sulla on rekisteröity uskonnollinen yhdyskunta, riittävä määrä opiskelijoita, onko se nyt 3 per ikäluokka tietyissä alueilla, niin silloin se opetus on kunnan velvollisuus järjestää. Tämän lisäksi sitten vihkiminen ja hautaaminen on myös sellaisia toimintoja, jotka on ikään kuin kiinnitetty tähän rekisteröintimenettelyyn. No, kun sitä rekisteröintiä haetaan, niin on tosiaan tiettyjä edellytyksiä, jotka pitää täyttyä siinä hakemuksessa. No, suurimmat osin hyvin muodollisia liittyy tämmöisiin menettelyihin, joita liittyy ylipäätänsä, jos jotain yhdistystä tai muuta yhteisöä halutaan rekisteröidä. Mutta sinne sisältyy myös ikään kuin tämmöinen arvio, mitä mä oon tässä itse kutsunut arvioksi, ikään kuin sen porukan uskonnollisuudesta. Ja se kiinnittyy 2 kriteeriin. Eli toisaalta uskonnonvapauslain mukaan edellytetään, että
Tarkoituksena on järjestää tukea uskonnon tunnustamisen ja harjoittamiseen kuuluvaa yksilöllistä, yhteisöllistä, julkista toimintaa. Eli uskontoa pitää harjoittaa. Ja sitten sen pitää pohjautua uskontunnustukseen, pyhinä pidettyihin kirjoituksiin tai muihin yksilöityihin pyhinä pidettyihin vakituneisiin toiminnan perusteisiin. Nämä on niin kuin edellytykset sille, että voi tulla rekisteröidyksi uskontoon. Se ongelma tavallaan tämän tyyppisessä mallissa on se, että onko, kun meillä on jokaisella yksilönä uskonnon ja omatunnon vapaus, toisaalta yhteisöllä on ikään kuin tietty autonomia harjoittaa ikään kuin, tai meillä on oikeus muodostaa porukoita, jotka harjoittaa uskontoa tai vakaumusta tai whatever, niin onko valtion legitiimi ikään kuin arvioida sitä, että onko se uskonto, jolle se porukka sanoo toimintansa perustuvan, ja onko se varsinaisesti uskontoa. Tämä on ikään kuin se ongelma, koska se oikeus on tosiaan lähtökohtaisesti jokaisella meillä itsellään, ja sen oikeuden ikään kuin perusajatus sieltä sen synnystä asti on ollut se, että me jokainen itse voidaan omata just sen tyyppisiä vakaumuksia tai uskontoja tai mitä onkaan, kun ikään kuin mitä me itse halutaan ja järjestäytyy sen mukaisesti. Mulla on itsellä tiedossa ainakin 3 tämmöistä hakemustapausta, jossa ikään kuin tämän uskonnollisen luonteen arvioinnin perusteella tämä rekisteröinti on evätty. Näissä kaikissa on siis kyse siitä, että ikään kuin sen porukan sitä uskontoa ei ole katsottu riittävän uskonnollisesti. Tai ikään kuin sen lain mukaisin edellytyksin uskonnoksi. Eli sieltä löytyy skientologiaa. Sitten on vihkaa tuolta 2000-luvun alusta. Pastafarit on hakenut asemaa tuossa 2000-luvun loppupuolella. Ja sitten Karhun kansaniminen, tämmöinen ikään kuin perinteinen kansanuskonto, tyyppinen uskonto, sai rekisteröity hakemuksensa evätyksi ihan tässä 2013 alussa. Mulla on tässä muutamia pätkiä siitä, että miten se lautakunta, tässä tosiaan siis nimetään semmoinen uskonnonvapauslain mukaisesti semmoinen niin kuin lautakunta, joka arvioi sitä uskonnollisuutta. Tähän liittyy myös tietty mun mielestä aika mielenkiintoinen asia, joka liittyy siihen, että meillä tällä hetkellä nämä asiat on sisäministeri Räsäsen hallussa, ja hän on nimittänyt tämän viimeisen lautakunnan, ja sen lautakunnan kokoonpano ei mun juridisen arvion mukaan näytä erityisen hyvältä. Siellä on kaikki omaa aika kiinteän yhteyden vaiheesta toisaalta kristilliseen uskoon, mutta ei sen enempää nyt siitä tässä yhteydessä. Mutta tosiaan se eka lähtökohta, jolla tämä lautakunta perusteli sitä, miksei rekisteröinti ole mahdollista, on se, että uskontunnustukseksi otsikoitu teksti ei vastaa sitä, mitä uskontunnustuksella yleensä tarkoitetaan. Okei. En tiedä, kuinka moni teistä tietää, mitä uskontunnustuksella yleensä tarkoitetaan. Ilmeisesti, no, jokaisella löytyy varmaan tietty konnotaatio siihen, mitä on uskontunnustus. Lautakunta avaa sitä kuitenkin vähän enemmän. Käsitellään vain yhtä osa-aluetta yhdyskunnan uskomuksista, joka on maailman syntyyn liittyvät kertomukset. Ja sen olisi pitänyt olla kattavampi esitys uskon keskeisestä sisällöstä. Eikä myöskään toisaalta siitä, että tämä oli vakiintunut tai pyhäksi pidetty, niin siitä ei ole esitetty mitään selvitystä. Kaikki kuulostaa juridisesti hyvin ongelmallisilta selvityksiltä, mutta tämä on se tapa, millä lautakunta asiaa perustelee. Eli uskontunnustus ei ollut oikein sen mukainen, mitä lautakunta pitäisi uskontunnustuksena. Lisäksi lautakunta toteaa sitten, että ikään kuin semmoinen perimätieto, mihin tämmöinen uskonto voisi perustua, on itsessään kadonnut viimeistään 1900-luvun aikana. Ja toisaalta
nämä muinaisuuskun tavat ja uskomukset eivät ole ylipäätänsä siinä mielessä yhtenäisiä ja vakiintuneita, että sitä suullista perinnettä olisi ylipäätänsä voitu pitää yksilöitynä ja vakiintuneena. Toki me tiedetään, että moniin muihinkin uskontoihin liittyy tiettyjä sisäisiä jännitteitä, eikä nämä tavat ja käytännötkin aika paljon muuttuu, mutta tässä tapauksessa se on nyt sitten muodostunut ongelmaksi. Tilanne ei ole Euroopassa uniikki, ja se on itselläni ollut yksi niistä syistä, miksi mun mielestä tämä käytäntö Suomessa on erittäin ongelmallinen. Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on käsitellyt ainakin jossain määrin varsin vastaavia tapauksia monta kertaa pitkin 2000-lukua. Se on ollut semmoinen tavallaan 2000-luvun oikeuskäytännön yksi iso teema, jos haluaa tavallaan niin sanoa. Siellä on niinku muotoutunut tiettyjä periaatteita sen osalta, että miten tämmöinen rekisteröinti voidaan ikään kuin ihmisoikeuksien kannalta perustellut tehdä. Lähtökohta on se, että sinänsä toki rekisteröintimenettely, ikään kuin se, että vaaditaan rekisteröinti, on ihan hyväksyttävä. Voidaan katsoa sitä, että noudattaako sen yhteisön tavoitteet niitä laissa määriteltyjä edellytyksiä, on ottaako toimintani edellytyksiä. Mutta samalla siellä käytännössä se keskeisin tai yksi hyvin keskeinen periaate on ollut se, että uskonnon ja omatunnon vapaus kuitenkin periaatteen tasolla sulkee pois sen, että valtio lähtisi yleisesti ikään kuin arvioimaan sen niiden uskomusten ikään kuin legitiimiyttä, että onko ne ikään kuin uskontoa. Ja tuomioistuin on nimenomaan korostanut sitä, että tämän tyyppinen toiminta on ikään kuin valtion puolueettomuus ja neutraliteettivelvoitteen vastaista. Rekisteröinnin epäämiseen ja tavallaan sen muodostama uskonnonvapauden rajoitus on mahdollista vain vakuuttavin ja painavin syin. Nyt jos mietitään niitä äskeisiä perusteita, joita lautakunta tässä arviossa esimerkiksi on rekisteröinnin osalta esittänyt, niin mun on hyvin vaikea niin tunnustaa sitä vakuuttavaa ja painavaa syytä ainakin itse sieltä. Eli lähtökohta on se, että tavallaan tämmöisiä sisällöllistyyppisiä arvioita ja niin niihin pitää suhtautua erittäin niin pidättyvästi. Tämä on ollut ehkä yksi syy siihen, miksi esimerkiksi tuo naapurimaassa, jossa en tiedä, mutta olisiko luettu vähän paremmin tätä kansainvälistä käytäntöä, vaikka on päädytty tämmöiseen tilanteeseen. Eli siellä hyväksyttiin jossain määrin samanlaisessa rekisteröintimenettelyssä kopismi-niminen uskonto, joka harjoittaa file sharingia, eli siis tiedostojen jakamista ja määritellyt riiteikseen just tiedostojen jakamisen verkossa. Tässä on toki taustalla ikään kuin tämmöisiä tekijänoikeusaktiiveja, jotka on ilmeisesti hakenut sitten toiminnalle. Tai halunnut ainakin testata ikään kuin sitä, että voisiko tämmöiset uskonnolliset syyt olla peruste sille, miksi tiedostojen jakaminen internetissä voisikin olla laillista. Mä en tiedä, miten tämä tarina on tästä eteenpäin jatkunut, mutta toivottavasti sieltä johonkin uutisiin asiasta ehkä törmää. Mut pointti joka tapauksessa on siis se, ja mä tiedän tästä tapauksesta sen verran, että yhden tutun kautta tunnen tyyppi, joka tätä rekisteröintiä haki, niin sitä viilattiin monta kertaa sitä hakemusta, että tuli bumerangina takaisin. Ja lopulta ikään kuin viranomaiset joutuivat nostaa kädet pystyyn, että tässä ei ole nyt enää muuta tehtävissä, kun tämä pitää hyväksyä. Eli pointti on se, että uskonnon määrittäminen valtion toimesta on uskonnonvapauden ja valtion neutraliteetin kannalta aina ongelma. Tämä on ikään kuin se joku semmoinen dilemma, joka pakosti liittyy
siihen, kun valtion toimesta ikään kuin tuottaa oikeastaan mitä tahansa lainsäädäntöä, jos sä sanat uskonto, tai sana uskonto lukee mukana. Toisaalta, jos me ylipäätänsä halutaan pitää yllä järjestelmää, jossa uskontoon liittyy tiettyjä eri oikeuksia tai uskontoa käsitellään eri tavalla tietyissä tilanteissa. Ja varmasti tämän puolestakin on hyvin paljon niin kuin, tukevia argumentteja, niin tämän dilemman kanssa mikä kuin pakko elää. Sen pitää vaan niin kuin, löytää ne ikään kuin mielekkäät tavat käyttää sitä määritelmää. Itse mä ajattelisin, että nimenomaan ikään kuin tämmöiseen perinteiseen arkikäsitykseen, jota jossain määrin mun mielestä esimerkiksi tämä aikaisemmin ollut rekisteröintitapaus kuvastaa, niin siihen liittyy tai kiinnittyy semmoisia muutospaineita, jotka varmaan tulee jossain vaiheessa purkautumaan. Toisaalta sitten taas vakaumusten suojaan liittyy toki hyvin niin kuin samantyyppisiä ongelmia. Me tiedetään, tai Suomessa tulee yhtäkkiä meillä esimerkiksi tämä asepalveluksen kohdalla Jehovan todistajien erityisasema ja tavallaan ikään kuin sen laajentaminen myös muun tyyppisiin vakaumuksiin ikään kuin yhdenvertaisuuden toteuttaminen siinä tapauksessa. Että näitä muutospaineita ehdottomasti on. Okei. Toisena esimerkkinä luo tosiaan tämä uusi yhdenvertaisuuslaki. Niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, se pihvi liittyy nyt siihen, että miten, kuin pitkälle ikään kuin valtio voi mennä sitten tuottaessaan näitä eri oikeuksia uskonnollisen vakaumuksen perusteella. Tästä uudesta yhdenvertaisuuslaista on tosiaan annettu viime keväänä luonnos, ja ilmeisesti ainakin tavoitteena on ollut sen, että antaminen eduskunnalla hallituksen esityksenä syksyn aikana. Mä en ihan tiedä, mikä tällä hetkellä se tilanne on. Tätä on hyvin pitkään uudistettu. Siinä on ollut hyvin paljon vääntöjä, ei niinkään liittyen tähän asiaan, muihin asioihin. Nyt se tosiaan olisi ilmeisesti toiveiden mukaan tulossa. Yleisesti yhdenvertaisuuslain tarkoituksen tosiaan on edistää yhdenvertaisuutta, ehkäistä syrjintää, siinä mielessä ikään kuin täsmentää perustuslain 6-pykälän vaatimusta, eli se perustuslain 6-pykälä on tosiaan se perussäännös siitä, että jokainen on yhdenvertainen lain edessä ja ei saa syrjiä ja niin edespäin. Ja tuottaa ikään kuin enemmän konkreettisia vaatimuksia sille perussäännökselle. Siellä on paljon tulossa uudistuksia näistä, niin sitä vääntöä on sitten käytykin. Ehkä se isoin uudistus on, että sen koko lain soveltamisalaa yleisesti ollaan laajentamassa hyvinkin merkittävästi. Se, miksi mulla on tässä nyt esillä, liittyy siihen, että samalla kun sen pykälän tai sen lain soveltamisalaa on ehdotettu laajennettavaksi, niin samalla sinne ollaan esittämässä rajausta, joka ikään kuin rajaisi uskonnon harjoittamisen kokonaan yhdenvertaisuuslain ulkopuolella. Eli tässä on nyt tuo pykälä luonnoskin esillä. Eli kuten näette sieltä, niin lähtökohtana on, että sitä sovelletaan kaikessa julkisessa yksityisessä toiminnassa. Ulkopuolelle sitten yksityisperhe-elämä, piirin kuuluva toiminta ja lopulta uskonnonharjoitus. Siitä esityksestä tai esitysluonnoksesta löytyy niin kuin tarkempi määritelmä sille, että mitä täällä nyt sitten oltaisiin tarkoittamassa. Pyritään määrittelemään sitä, että mitä on uskonnonharjoittaminen. Eli esityksen mukaan tai esitysluonnoksen mukaan uskonnonharjoittamisen viitaa toimintaa, joka kuuluu uskonnonvapauden ydinalueeseen perustuslain 11-pykälän ja ihmisoikeussopimuksen 9 artiklaa koskevan tulkinnan käytännön mukaisesti. Edelleen täsmennetään konkreettisia esimerkkejä, eli esimerkiksi Jumalan palvelus sekä muut uskonnolliset toimitukset ja tilaisuudet,
Ja niin ikään avioliittoon vihkiminen uskonnollisessa yhdyskunnassa niin olisi tämän tyyppistä uskon harjoittamista, johon ei sovelleta yhdenvertaisuuslakia, tai ei sovellettaisi yhdenvertaisuuslakia. Mikä sitten taas ei ole uskonnon harjoittamista, koulun päättäjät, perinteet, suvivirren laulaminen, se ei ole uskonnon harjoittamista, niin perustuslakivaliokunta on todennut, ja nyt oikeusasiamieskin. Toisaalta sitten taas uskonnon harjoittamiseksi ei kuitenkaan voitaisi katsoa sellaisia toimia, jotka loukkaa ihmisarvoa tai muita perusoikeuksia, tai jotka olisivat oikeusjärjestyksen perusteiden vastaisia. Ja erityisesti muiden ihmisten perusoikeudet tulisi ottaa huomioon silloin, kun arvioidaan uskonnon harjoittamisen käsitteen ulottuvuutta. Se kysymys, mikä tässä on kaikista polttavin, ainakin omasta näkökulmasta, niin on se, että voidaanko me todella niin kuin, tuottaa tämmöinen niin kuin, yleinen koko uskonnon harjoittamista koskeva rajaus meidän lainsäädännöllisiin yhdenvertaisvaatimuksiin. Ja tässä suhteessa on toki tärkeää muistaa, että niin kuin, tässä on aikaisemmin, ikään kuin olen pyrkinyt esittämään, niin tietyissä tilanteissa yhdenvertaisuusvaatimuksesta ikään kuin joustetaankin ihmisten uskonnon ja omatunnon vapauden turvaamiseksi. Ja tämä ei toki ole niin kuin kaikissa tilanteissa ongelma. Ja ikään kuin meidän nykyisenkin yhdenvertaisuuslainsäädännön perusteella tiettyjä poikkeuksia ikään kuin yhdenvertaisuusvaatimuksen soveltamisessa on jo itsessään ollut olemassa. Näistä ehkä se selkein tai ikään kuin merkittävin nykyisen lain puitteissa on ollut se, että kun palkataan erityisesti niin sisällöltään suoraan uskonnollisiin tehtäviin, niin tällöin voidaan poiketa niistä yhdenvertaisuusvaatimuksista, joita muuten noudatetaan. Ja tämä liittyy tosiaan siihen, että tietyillä uskonnoilla on näistä tehtävistä esimerkiksi vähän erilaisia käsityksiä ja sitten toisaalta siitä, että toki voidaan pitää aika legitiiminä, että uskonnollinen yhteisö esimerkiksi johtajansa palkatessa edellyttää, että kyseinen henkilö omaa sen yhteisön mukaisen vakaumuksen. Ei varmasti mitään erityisen ongelmallista. Samoin tietysti keskeisissä riiteissä, niin kuin ikään kuin nähtiin vaikka sen ympärileikkaustapauksen ja korkeimman oikeuden siitä tekemän ratkaisun kohdalla, niin jos sitä uskonnollista motivaatiota ei olisi ollut, niin silloin sitä toimea oltaisiin hyväksytty. Toisin sanoen sitä laki ei ikään kuin sovellettu siinä mielessä yhdenvertaisesti, että oltaisiin ikään kuin oltu sokeita sille, että mitkä ne uskonnolliset syyt sen ikään kuin toimen taustalla oli. Ja tavallaan tämän tyyppisiä myönnytyksiä tai yhdenvertaisuudesta poikkeamisia meillä on jo nykyään. Ja näitä on tosiaan mainittu tuossa esityksessä. Ja niin kuin ehkä vielä itse korostaisin, niin tämä on ikään kuin ollut mahdollista jo nyt meidän perustuslain nojalla. Eli sinänsä tämä laki ei nyt ole tuomassa mitään merkittävää uutta oikeudellista periaatetta meidän oikeusjärjestykseen. Se, mikä mun mielestä tässä kuitenkin on kaikista isoin ongelma, on se, että tässä ollaan nyt todella siis yleisesti tekemässä sellainen ratkaisu, että uskonnon harjoittaminen ikään kuin lähtökohtaisesti rajattaisi yhdenvertaisuusvaatimusten ulkopuolelle. Mä tuossa vielä junassa lueskelin, kun on ollut mukaan tekemään Eurooppaa ja ikään kuin yhdenvertaisuuslainsäädäntöä koskevaa paperia tai siis kirjaa. Ja, niin kävin siitä läpi näitä muita maita. Mä en löytänyt ainakaan nyt mistään muusta maasta semmoista ratkaisua, että oltaisiin ikään kuin näin yleisellä tasolla rajattu, paitsi itse asiassa Unkari 2012, joka, jos tuntee Unkarin poliittista tilannetta, niin ei välttämättä ole se maa, mistä ehkä kannattaisi hakea
malleja. Se, mikä mä luulen, että tässä tavallaan tässä tapauksessa on ikään kuin mennyt vähän pieleen, on se, että niin kuin tuossa niin hallituksen esitysluonnoksen perusteluissakin todetaan, niin siinä ikään kuin uskonnon harjoittaminen katsotaan nimenomaan niistä ikään kuin, no, käytännössä evlut kirkon niin kuin keskeispiirteiksi, Jumalan palvelus ja mitä siinä oli? Oliko siinä edes muita kuin Jumalan palvelus? Jumalan palvelus ja uskonnolliset tilaisuudet. Nämä on ikään kuin, nämä olisivat se uskonnon harjoittamisen ikään kuin muodot. Ja taas kun katsotaan kun sitä kansainvälistä oikeuskäytäntöä, niin tämä ei ole ikään kuin riittävä näkökulma siihen, että missä laajuudessa uskonnon harjoittamista on suojattu. Jälleen kerran, jos 2013 alussa tuli hyvin merkittävä ennakkotapaus Euroopan ihmisoikeustuomioistuimesta, tämmöinen Eveida, muut vastaan Iso-Britannia, missä katsottiin, että ristin pitäminen työvaatteiden päällä oli ikään kuin suojattu uskonnon harjoittamista. Tämä kertoo niin kuin mulle ainakin jotain siitä, että ikään kuin se uskonnon harjoittaminen, mikä voi tulla suojatuksi tulevaisuudessa, mikä osalla ikään kuin nyt jo on suojattua, se on paljon laajempaa, ainakin potentiaalisesti paljon laajempaa, mitkä pelkät Jumalan palvelukset. Ja jos me tätä kaikkea toimintaa ollaan nyt lainsäädännöllisesti vapauttaa yhdenvertaisuusvaatimuksesta, niin se sisältää ainakin potentiaalisesti musta hyvin merkittäviä ongelmia. Eli kuten sanottu, tavallaan uskonnon harjoittamisen näkeminen pelkästään Jumalan palvelukseksi niin on liian kapea näkökulma. Meidän pitäisi ikään kuin miettiä sitä, että mitä kaikkea me ollaan potentiaalisesti vapauttaa tästä yhdenvertaisuusvaatimuksesta. Toki muistaen, että siellä esityksessäkin mainitaan se, että pitää punnita suhteessa muihin perusoikeuksiin, koko oikeusjärjestyksen perusteisiin. Mutta tästäkin huolimatta ikään kuin mä näen ongelmallisena sen, että me omaksuttaisiin ikään kuin lähtökohdaksi se, että kaikki uskonnon harjoittaminen on vapaat yhdenvertaisuusvaatimuksista. Ja sitten voidaan erillisissä tapauksissa katsoa, että loukkaako tämä käytäntö nyt kuitenkin liikaa perusoikeuksiin. Suomalaiset oikeudenkäyttöä niin kuin tuntien, niin meillä se kynnys siihen, että katsottaisiin, että nyt tämä loukkaa perusoikeuksia, niin on kuitenkin sen verran kova, että mä pidän sitä ihan, niin kuin, ihan oikeana. Oikeana riskinä, että sitä tavallaan osattaisiin näin päin katsoa. Ikään kuin silloin siinä yhdenvertaisuusvaatimuksen puuttumisesta tulisi se standardi niille asioille. Ja pitäisi aina löytää erikseen joku hyvin merkittävä perusoikeuksiin liittyvä perustelu sille, että miksi jossain tietyssä tilanteessa näin ei olisi. Kun sitten taas aikaisemmin niissä keisseissä, mitä tässä on katsottukin, niin ikään kuin se, että ei sovelleta yhdenvertaisesti, niin sille on nimenomaan vaadittu perustelu. Tämä on vähän hankala kuvio, mutta mä toivottavasti sen osaan sitä jotenkin avata. Loppukaneettina tästä voisi todeta, että tosiaan toisaalta itse ajattelen niin, että ikään kuin tietyt poikkeukset yhdenvertaisuussääntelyyn on sinänsä toki välttämättömiä, kuten sanottu näitä, mitä perinteisestikin on ollut liittyen siihen, että uskonnollinen yhdyskunta voi edellyttää, että esimerkiksi siinä yhdyskunnassa opettava henkilö kuuluu tähän kyseiseen yhteisöön, tämän tyyppisiä ikään kuin vaatimuksia. Ei ole sinänsä mikään ongelma. Ja tässä mielessä ikään kuin tuollainen tarkoitus on sinänsä ihan mielekästä tämän soveltamisalarajauspykälän. Mutta itse ikään kuin jää miettimään, että onko tämä nyt se optimaalisin tavoitus tai toteutustapa turvata sitä yhdenvertaisuutta myös uskonnollisilla vakaumuksilla. Synnyttääkö tämä kuitenkin yhteiskunnan näkökulmasta vääränlaisen olettaman. Me ei ole, tai ikään kuin yhteiskunta ei olekaan se taho, niin joka aina miettii, että milloin jotkut käytännöt menee yhdenvertaisuuden näkökulmasta liian pitkälle. Tai joka sitten niissä käytännöissä menettäisi sen
sen arviointivallan. Tässä oma mietteeni. No niin, kiitoksia Johannes. Tässä varmaan kerätään yksi kysymys, odotellaan tässä kansanedustajien saapuvan tänne näin, toivottavasti tänne osaavat tulla ja voisivat tulla, kun on kyllä tullut yhteydessä. Voitaisiin tässä heittää yksi, kaksi kysymystä, onko? Joo, tuota niin, tällainen ajatus tästä yhteiskunnallisesta neutraliteetista, että jos joku toiminta on sallittua uskonnollisissa syistä, niin sen pitäisi olla sallittua myös ilman syitä. Onko tällainen ajatus ollut näissä keskusteluissa ja ajatuksissa ja minkä takia se ei ole? On se varmasti tai toki tavallaan niitä asioita, joita siinä miettää. Toki silloin, kun me puhutaan niinku just konkreettisista ikään kuin oikeudellisista ja yhteiskunnallisista konflikteista, niin niitä ei toki ikään kuin käydä yleisten periaatteiden tasolla yleensä vaan niinku konkreettisten riitatilanteiden ikään kuin kohdalla. Eli silloin, kun meillä on vaikka ympärileikkaus koskeva tapaus, joka saattaisi ikään kuin uhmata meidän yhteiskuntarauhaa, niin silloin me pyritään niin kuin oikeudellisesti hakemaan jotain ratkaisuja siihen, eikä vaan ikään kuin välttämättä lähestytä aineista siitä yleisestä näkökulmasta. Tämä ei ole toki just sillä yleisellä tasolla välttämättä tyydyttävä vastaus, mutta konkreettisessa tavallaan oikeudellisessa toiminnassa menee yleensä kuitenkin näin. Joo, Veli-Pekka Tynkkönen. Kysymys koskien tätä yhdenvertaisuuslain valmistelua ja tietysti herättää kysymyksen, että mikä sun näkemys on, että puhutaan tästä sukupuolineutraalista avioliittolaista, että onko se sellainen lehmän kauppa nyt nähtävissä, että tätä selvästi tätä lakia ollaan viemässä niin uskonnollisesti yhdyskuntien näkökulmasta väljempään suuntaan. Mahdollisesti sillä verukkeella, että poliittiselle puolueelle tulee helpommaksi hyväksyä sitten tämä sukupuolineutraali laki. Se on varmasti yksi syy ja se on itse asiassa aika helposti tunnistettavissa suoraan sieltä esityksestä. Tuossa pätkässä, mitä mä näytin, se on siellä nimenomaan mainittu ikään kuin tämmöisenä muotona. Että varmasti yksi niistä vaikuttavista tekijöistä. Toinen on sitten, että meillä on ikään kuin kirkon sisällä muitakin näitä oikeudellisia riitoja koskien sitä, että papit on ikään kuin syrjineet naispappeja ja näihin riitoihin varmaan pyritään myös tuossa puuttumaan. Mutta se jatkona vaikeutuu, että kuulostaa loistavalle, jos tämä kehitys on mielestäni paljon huolestuttavampaa se, kuin se, että saa kirkon puolen erikoinen vielä edes. Se on vääjäämätöntä, että se tulee jossain. Tämmöinen päästetään tästä tavallaan perään, niin on hyvä vaikea. Niin, eiköhän me anneta aplodit Johannekselle, tämä oli tyhjentävää. Tehdäänkö itselleni helpoksi, niin jos ensin esittäydytte itse. Eli kiinnostaisi jo näin alkeellisesti kuulla teidän oma suuri tähän uskontoon tai uskonnottomuuteen ja muutenkin perustietoa, jos lähdetään sitä. Se kuuluu kyllä siitä. Joo. Mä tuun sellaisesta liikkeestä, joka on vuosisadan verran vaatinut kirkon ja valtion erottamista. Ja koska mä esim. Julkisuudessa lähinnä poliittisena toimijana, niin mä en puhu hengellisestä ja uskonnollisesta suhteesta niin tai sen puutteesta julkisesti. Tämä on tällainen ideologinen valinta. Sen sijaan poliittisesti mä olen tässä yhtä mieltä liikkeen kanssa siitä, että uskonnon vapaus tulisi olla yksi sellainen perusprinsiippi, joka toimii sekä uskonnottomien että erilaisten uskontojen harjoittajien niin näkökulmasta mahdollisimman joustavasti yhteiskunnassa, jossa tapahtuu koko ajan laajempaa katsomuksellista eriytymistä ja sirpaloitumista. Oras Tynkkynen, paikallinen kansanedustaja, vihreän eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Anna tavoin, en puhu yksityiselämästäni julkisuudessa. Kysyttäessä olen vastannut sen, että en kuulu mihinkään uskonnolliseen yhdyskuntaan, mutta sen tarkemmin omaa uskonnollista tai uskonnotonta vakaumustani olen lähtenyt julkisesti puimaan.
Sen sijaan vihreät on vasemmistoliiton tavoin ajanut pitkään sitä, että kaikkia maailmankatsomuksellisia suuntaumuksia, uskonnollisia tai muita pitää lain edessä ja yhteiskunnassa kohdella samalla tavalla yhdenvertaisesti. Ja sehän tarkoittaa yhtä sun toista, niin kuin tämä yleensä varmasti hyvin tietää, se tarkoittaa muun muassa meidän kahden uskonnollisen yhdyskunnan laillisen erityisaseman purkamista, se tarkoittaa yhteisöveron muutoksia. Ja siitä aika lailla seuraa myös isohkoja muutoksia myös tuonne koulumaailmaan ja näihin käytännön seurauksiin sitten varmasti tämän paneelin aikana palata. Tervehdys kaikille, mä oon Sofia Wiikman, kokoomuksen paikallinen myöskin kansanedustaja. Edellisten puhujien tavoin en ole kokenut koskaan sopivaksi tai en ole kokenut tarvetta omaa uskonnollisuutta tai uskonnottomuutta sotkea politiikkaan tai omaan työhöni politiikassa. Ja oikeastaan nuorempana olin hyvinkin paljon periaatteellisempi ja mustavalkoisempi siinä, että miten näin asian, että kirkko ja valtio ehdottomasti jo periaatteellisista syistä pitää erottaa. Nyt sitten, kun ikää ja ehkä sitä poliittista näkökulmaa, käytännön näkökulmaa on karttunut, niin suhtaudun ehkä hieman pragmaattisemmin asiaan ja katsoin sitä myös taloudellisilta näkökohdilta ja hieman tarkemmin, että mitä se missäkin asiassa tarkoittaisi ja miten se olisi käytännössä järjesteltävissä. Ja ylipäänsäkin ajattelen niin, että uskonnon vapaus toimii molempiin suuntiin, eikä se negatiivisen ja positiivisen vapauden välillä tasapainottelu ole aina helppoa silloin, kun mennään ikään kuin periaatteen tasolta käytäntöön ja pitää tehdä niitä päätöksiä, niin se ei ole enää niin mustavalkoista. Jeps. Mites tuolla noin, niin tällainen kysymys ensinnäkin, jos lähdetään tästä ihmisen elämän alkupuoliskolta, niin voiko sanoa näin, että jos puhutaan, että kodin tämä katsomuksellinen pohja pitäisi opettaa varhaiskasvatuksessa ja koulussa, niin eikö sä ottaisi, että nyt, jos ne on niin tärkeitä ja olennaisia kotona, niin eikö ne sitten myös voi oppia siellä kotona? Vai onko tämä yksinkertaistamista, mitä mieltä olet? Joo, mä ehdin tänne jo kuuntelemaan meriläisen esitelmää ja ehkä selkeimmin tai vahvimmin mulle jäi siitä mieleen semmoinen kommentti, että katsomusneutraali opetus on yhtä lailla utopiaa kuin puhtaasti koherentti, jotakin katsomusta noudattava opetus. Ja musta kaikkien valintojen, mitä me tehdään kasvatusinstituutioissa, me pitää ottaa huomioon se, että katsomusneutraalia maailmaa ei ole missään. Se ei tarkoita, etteikö katsomusneutraalius voi olla sellainen tavoite, johon pyritään. Ja mä itse näen hyvänä asiana ja tärkeänä asiana, että meidän niin koko väestöä varten rakennetut universaalit palvelut olisi mahdollisimman katsomusneutraaleja myös uskonnollisessa mielessä. Mutta siinä on monta tapaa toteuttaa se asia. Me voidaan ajatella katsomusneutraaliutta sellaisena ratkaisuna, jossa koulut puhdistetaan uskonnoista. Mutta mä en näe sellaista vaihtoehtoa kauhean hyvänä, kun kuitenkin koulu pitäisi tarjota ihmisille mahdollisuus elää yhteiskunnassa, joka on täynnä erilaisia uskontoja tai uskontoihin jollakin lailla pohjautuvia ja periytyviä käytänteitä. Ja musta koulujen pitäisi kuitenkin tarjota sellainen uskonnoissakin, uskon eri lailla uskovien ihmisten parissa liikkumisen suunnistustaitoja. Ja toisaalta mä ajattelen, että esimerkiksi filosofian opettaminen jotenkin uskontoneutraalisti niin, että siellä ei otettaisi huomioon niitä filosofian ensimmäistä 2000 vuotta lainkaan, jolloin käytännössä kaikki filosofit olivat jollakin lailla niin kuin suhteessa tai kommentoivat myös hengellistä ulottuvuutta, niin mä en näe sitä mahdollisena tai järkevänä. Ja sen takia katsomusneutraali opetus voi olla tavoite. Mä itse kannatan siirtymistä yhteen kaikkia koskevaan aineeseen, joka on lähellä elämänkatsomustietoa, mutta pitää tunnistaa faktat ja reaalielämän rajoitteet ja se, että täydellisyyteen tässä suhteessa me emme koskaan pääse.
Minusta on tosi tärkeää, että uskontoja opetetaan koulussa. Me eletään sen verran maallistuneessa yhteiskunnassa, että me ei ainakaan hahmoteta, miten iso merkitys uskonnolla on ollut historiassa ja kulttuurissa ja miten iso merkitys uskonnolla on edelleen monissa kulttuureissa ja maissa ympäri maailmaa. Mutta tästähän ei seuraa sitä, että koulussa pitää opettaa tunnustuksellista uskontoa ja vihreiden linjan alussa se, että pitää siirtyä täysin tällaiseen uskonnollisesta tunnustuksellisuudesta riippumattomaan kaikille yhtenäiseen oppiaineeseen. On se sitten uskontotieto tai elämänkatsomustieto tai mikä onkaan nimeltään, se on sitten toissijainen seikka. Ja siinä sitten päälle toki itse kukin uskonnollinen yhdyskunta voi tarjota myös tunnustuksellista koulutusta, mutta se ei ole meidän peruskoulu tai koululaitoksen tehtävä. No, mä olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että jopa ehkä tärkeämpää tai paljonkin tärkeämpää kuin oman uskonnon opetus välttämättä kouluissa, niin olisi se, että siirryttäisiin tällaiseen, on se sitten nimellä uskontotieto tai mikä tahansa nimitys onkaan, niin aine kuitenkin käsittelisi kaikkien uskontojen perusteita ja lisäisi tietoisuutta kaikista uskonnoista, koska suhtautuuko ihminen itse uskontoon tai uskonnottomuuteen ihan millä tavalla tahansa tai pitipä sitä kuinka epärelevanttina hyvänsä, niin tosiasia on kuitenkin se, että ymmärtääkseen maailman politiikkaa, toisia kulttuureja, niin riippumatta siitä omasta vakaumuksesta, niin on välttämätöntä ymmärtää erilaisia uskontoja. Ja tätä tällä hetkellä koululaitoksessa pidän kaikista tärkeimpänä, koska uskottiin me itse tai ei, niin uskonnot vaikuttaa maailmassa kuitenkin todella paljon. Tai Kontulalla. Joo, mä kommentoisin vielä tätä siihen, että vaikka tämä asetelma nyt helposti kääntyy niin, että uskonnottomat, jotka vaatii katsomustiedettä ja sitten ne uskovaiset, jotka vaativat jo oman uskonsa opetusta, niin asetelma ei mitenkään näin yksinkertainen. Et meidän kaikki pääuskonnot on täynnä jonkinnäköisiä alauskontoja, joiden sisällä niin on hyvin ongelmallista se, että koulun piirissä opetetaan kenties jotakin, joka niin kuin on vähän lähelle, mutta ei oikeasti ihan sitä, mitä se kodin niin kuin katsomus sitten tosiasiallisesti on. Me nähdään nämä erot kristillisen kirkon sisällä, mutta on ihan utopia, että voidaan ajatella islamia jonakin yhtenä möhkäleenä, jota opetetaan yhtenä oppiaineena, mikä pääkaupunkiseudulla ja enemmän Tampereella on ajankohtainen kysymys. Minkä lisäksi mä myös henkilökohtaisesti epäilen vakavasti, voiko peruskoulu sisältää edes uskon opetusta. Että se voi sisältää uskonnon opetusta, mutta joku tämmöinen hengellinen ulottuvuus ihmisen elämässä niin on asia, jota mun nähdäkseni ei voi opettaa peruskouluformaatissa. No, sitten tällainen asiasta miljoonaan teen. Tällä kiinnostava asia, josta on vähän keskusteltu, tai mä en ole ainakaan törmännyt, että olisi juuri yhtään keskusteltu, Euroopan ihmisoikeustuomioistunnon. Se on ainakin jossain ratkaisussaan linjannut, että uskonnonvapauteen kuuluu se, että ihmisen ei pitäisi joutua sellaiseen tilanteeseen, ainakaan suotta, jossa hän joutuu pakosti ilmaisemaan uskontoonsa tai uskonnon puutteen. Ja sitä on Suomessa ainakin käräjähartauksien yhteydessä jopa sovellettu. Mitä mieltä te olette tällaista periaatteesta? Mitä mieltä sä oot tuosta kysymyksestä, jolla sä aloitit tämän paneelin? Eikö sä koittaa painostaa mitä juuri tähän? Se oli joo. Mä oon vaan tottunut siihen, että ihmiset usein aluksi haluaa nimenomaan mainostaa itseään ja ajatuksia, mutta kyllä. Mutta jos puhutaan julkisesta tilasta, niin mitä mieltä te olette tästä periaatteesta? Mikä on mun mielestä aika radikaali, jos sieltä vaikka. Se on erinomaisen hyvä periaate ja sehän toteutuu meillä edelleen aika puutteellisesti ja tästä on paljon esimerkkejä vaikka tuolla puolustusvoimien puolella, eli sinänsä jos on uskontokuntiin kuulumaton, niin saa kyllä vapautuksen erinäisistä hengellisistä uskonnollisista touhuista armeijassa, mutta se pitää aina erikseen anoa ja pitää erikseen osoittaa, että en kuulu uskonnolliseen yhdyskuntaan ja sillä perusteella olen tähän oikeutettu ja se on tietysti aika tylsä tapa ratkaista asiaa ja itse toivon, että tätä hyvää yleisperiaatetta voitaisiin noudattaa läpi yhteiskunnan. Oikeastaan tähän tuossa alussa jo viittasinkin, että periaatteenahan me kaikki varmasti voidaan olla sitä mieltä, että tämä on erinomainen, mutta sitten tullaan niihin käytännön tilanteisiin, että miten löydetään ne arkielämässä toimivat ratkaisut, että tämä hyvä periaate voisi oikeasti toteutua.
Niin näitä praktisia käytännön asioita mäkin mietin, jos mulle tulee vieraita, joilla on uskontoon perustuva ruokavalio, niin kyllä mä toivon, että ne paljastaa sen uskontoon taustansa, jotta mä pystyn laittamaan semmoista ruokaa, jota he voi syödä. Et mun mielestäni suomalainen kulttuuri ehkä kaikista maailman kulttuureista suhtautuu varovaisimmin ihmisten niin kuin tällaiseen vakaumukselliseen tykkimiseen. Et tässä yhteiskunnassa on hyvin harvoja paikkoja kuitenkin verrattuna siihen, mitä maailmassa keskimäärin, missä ihmisten oletetaan tai on pakko julistaa ääneen uskoaan. Et ihan normaalissa elämässä on todella harva tilanne. Tietyissä viranomaisratkaisuissa, joissa mä olen joutunut tätä asiaa pohtimaan, mutta noin arjessa pikemminkin ihmiset vaivautuu ja lähtee pois, jos koittaa alkaa puhua jotain uskontoon liittyvää. No niin, koska aika on niin vähän, niin nyt esimerkiksi tällainen vähän, mitä mieltä olette meistä tyyppinen, mutta siis kun olette tekemisissä ja mukanakin kansalaisjärjestötoiminnassa niin ja tekemisissä kansalaisjärjestöjen kanssa, niin onko teillä mitään näkemyksiä niin kuin vapaa-ajattelijoista ja on ylipäätään kansalaisjärjestöistä, jotka haluaa ajaa vaikka uskonnottomien asiaa, onko teillä niin kuin viikkejä tai kokemuksia, että miltä tämä niin kuin meininki näyttää ja miten kannattaa yrittää vaikuttaa asioihin sieltä? Ehkä kaksi huomiota. Ensimmäinen on se, että mä oon saanut vapaa-ajattelijoiden ja siinä liepeillä liikkuvien tahojen kautta monia hyviä vinkkejä ja ehdotuksia siitä, että mitä lainsäädäntöä pitäisi muuttaa tai miten voitaisiin myös uskonnottomia asemaa yhteiskunnassa parantaa ja yrittänyt niitä sitten toki hyödyntää. Eli kiitoksia siitä. Mutta toinen huomio koskee ehkä sitä, että vapaa-ajattelijoilla on niin kuin laveasti ymmärrettynä on aika huono maine. Ja nyt aika moni tuntuu nyökyttelevän päätään yleisössä, eli heillä ajatellaan, että jos on vapaa-ajattelija, niin se tarkoittaa samaa kuin uskonnon vastaisuus. Ja mä olen väärä henkilö arvioimaan, että mistä tälle maine syntyy ja mitä sille voidaan tehdä, mutta se on varmaan sitten liikkeen sisäinen asia vähän pohdiskella, että voiko sitä jotenkin hälventää. Sieltä. No oikeastaan tähän jatkaakseni, niin tietysti jokaisella itsekin on kansalaisjärjestöissä ollut mukana, niin jokaisen järjestön itsensä pitää miettiä se, että minkälaista julkista profiilia haluaa rakentaa ja ymmärrän sen julkisuuden logiikan, että jotta on julkisuudessa näkyvä, niin pitää olla tietyllä tavalla aika radikaali ja sitten taas toisaalta siitä voi seurata näitä, mitä Oras mainitsi, että sitten taas se maineenhallinta juuri siihen suuntaan, mihin järjestö itse haluaisi, niin ei olekaan enää niin helppoa, jos saadaan paljon näkyvyyttä. Eli tämä julkisuuden logiikka varmasti on semmoinen, mitä järjestöt joutuu miettimään. Ja sitten toisaalta kuitenkin se, mikä omassa työssä vaikuttaa eniten, niin on sitten ne, että vaikka julkisuudessa sitten pitäisi olla räväkkä ja joskus vähän mustavalkoinenkin päästäkseen esille, niin sitten kuitenkin lainsäätäjän näkökulmasta niin parasta mahdollista yhteistyötä tai apua on semmoiset hyvin niin kuin konkreettiset ja maanläheiset ratkaisuehdotukset, että mitä nyt voitaisiin tälle asialle tehdä ja miten tämä oikeus ja vapaus ja negatiivinen ja positiivinen vapaus voitaisiin käytännössä toteuttaa, niin olette niitäkin totta kai ehdottanut, vaikka ne sitten harvemmin julkisuudessa näkyy, kun siellä näkyy nämä tämmöiset räväkät yhden sloganin otsikot helposti, mutta ehkä se tasapainoileminen vähän tuohon maineeseen viitaten, niin näiden välillä, että rakentavia, hyvin perusteltuja ehdotuksia ja toisaalta sitten sen näkyvyyden miettiminen. Oliko Kontulalla ajatuksia? Joo, mulla on monia sellaisia ateistikavereita, siis monia ateistikavereita, jotka on järjestöaktiivisia ja joille vakaumukselliset asiat on tärkeitä, jotka ei suin surminkaan halua olla missään tekemisissä vapaa-ajattelijoiden kanssa, koska kokee järjestön aggressiiviseksi miten se kauniisti sanotaan, liian rosoiseksi heille. Ja mä kun tuun aika rosoisesta liikkeestä itsekin, niin on aika hyvä toleranssi näiden asioiden suhteen ja ymmärrän sen yhteiskunnallisen merkityksen, että sitäkin tarvitaan. Mutta kyllä mulla joskus poliittisessa työssä niin kun koitan ajaa jotain uskonnonvapausasiaa, niin mä toivon, että älkää nyt vaan vapaa-ajattelija totta kai kantaa tähän asiaan, että sitten ei ainakaan mene läpi. Että se kääntyy myös joskus itseään vastaan ja se on sellainen. Niin, se on kunkin järjestön, kunkin niin kuin tahon oma miettimisen paikka.
Mutta sitten, jos minä olisin vapaa-ajattelija, niin mä lähtisin nyt ihan vakavasti miettimään 2-3 semmoista kärkitavoitetta. Ja sitten sen jälkeen, että mitkä on ne yhteiskunnalliset voimat, joiden kanssa oikeasti voisi tehdä yhteistyötä näissä. Koska monet oikeasti vapaa-ajattelijoiden intressissä olevat asiat on myös jollakin lailla edistyksellisempien niin hengellisten tahojen tai eri kirkkojen piirissä toimivien tahojen agendalla. Ja jonkinnäköisen koalition rakentaminen sieltä käsin voisi olla se keino, jolla niitä asioita saisi oikeasti eteenkin päin. Mutta se vaatii sitä, että kyetään niin kun näkemään myös sieltä, niin erottelee sieltä vihollispuolelta myös ne, joiden kanssa ehkä voisi sen epäpyhän allianssin jossakin tilanteessa rakentaa. No, mutta kiitos, että toi tuki muutamia mun omia käsityksiäni oikein mainiosti, niin kuin oli tarkoituskin. Mutta siis kiitoksia teidän ajasta ja ajatuksista. Ilmeisesti siirrytään tässä jo eteenpäin, vai? Ei, siis tässä on vielä toista tuntia. Okei, joo, sori, mä ymmärsin, että oli 14 asti. Ei, kun siis 14 asti. Joo, hyvä. Sitten mennään. Joo, mä aloin hölkkäämään ihan turhaan. Tietysti, vähän mennään aivan täysin. Nyt on kaikki helmet hyvä, niin. Että voitte lähteä. Sitä tuskin voi kieltää, että uskonto on osa meidän kulttuuria, mutta mikä tämä oma käsitys on siitä, miten merkittävä osa se on kulttuuria, ja onko tässä tavallaan tällaista, ainakin välittää, että se on vähän tällaista kihäpäättelyä, että koska uskonto on tärkeä osa kulttuuria, niin se pitää myös pitää tärkeänä osana kulttuuria, mutta onko se minkälaisia ajatuksia tähän? Haluanko? Sä voisit Sofia välillä aloittaa. No ehkä täällä nyt yhtä äkkiseltään, kun tämä paneeli jatkuu, niin tähän jalostaa ajatusta, niin kyllä mä lähtisin sieltä kautta ainakin ajattelemaan, että tai mä ajattelen sitä niin, että riippumatta siitä, että subjektiivisesta kokemuksesta, että kuinka tärkeä osa uskonto nyt on, niin sitä ei voi kiistää, että miten paljon eri uskonnot vaikuttaa siihen, että mitä maailmanpolitiikassa tapahtuu, kaikkiin konflikteihin, sitä kautta myös Suomeen. Suomessa tietysti me voidaan miettiä sitä, että paljonko ne täällä vaikuttaa siihen, miten asiat yhteiskunnassa on, miten ne on ollut, miten ne tulee olemaan. Ja se on tietysti keskeisin kysymys, miten ne tulee olemaan. Mutta sen takia joka tapauksessa, riippumatta subjektiivisesta kokemuksesta, tai vakaumuksesta, niin uskonnolla on tärkeä merkitys, koska ne tällä hetkellä vaikuttaa niin paljon ihmisten elämään ja näin ollen myöskin kulttuureihin eri kulttuureihin ja niiden ehkä välisiin törmäyksiin ja sitä kautta ihmisten elämään. Mä näen sen ennen muuta sitä kautta, eli se semmoinen kiistely sitten siitä, että kuinka paljon se suomalaiseen kulttuuriin on vaikuttanut ja kuinka paljon pitäisi vaikuttaa tulevaisuudessa, niin se on sitten tietysti toinen kysymys. Ja siinä mun oma näkökulma on se, että pitää yrittää mahdollisimman hyvin toteuttaa sitä uskonnonvapautta niin, että me käytännössä löydetään niitä ratkaisuja, missä positiivinen ja negatiivinen vapaus on tasapainossa ja pystytään tasapainoilemaan sen välillä. Mutta silti me ei voida ulkoistaa esimerkiksi just kouluista sitä, että siellä opetettaisiin kaikkien uskontojen, eri uskontojen ymmärrystä ja niiden perusteita, jotta voidaan kohdata eri kulttuureja ja näin. Eli tämä on tasapainoilemista. Ja joka tapauksessa uskonnot vaikuttaa paljon, haluttiimme tai ei. Niin, minua usein vierastuttaa se ajatus, että kun puhutaan uskonnosta kulttuurisessa kontekstissa tarkoitetaan useimmiten tapakulttuuria. Ja uskontojen pelkistäminen tapakulttuuriin niin on köyhäilyä ja on hirvittävä virhe. Et mä näen, että toki on hyvä, että osaa suunnistaa erilaisissa kulttuureissa myös niiden uskonnollisissa aspekteissa. Mutta se, mitenkä uskonto on sidoksissa meidän kulttuuriin, niin on paljon syvemmälle niin kuin historiaan menevä asia. Et se on vähän sama juttu, kun meillä näytetään uutiset sekä selkokielisinä että sitten niin kuin normiuutisina. Niin jos sä katsot selkokieliset uutiset, niin sä saat kyllä pääasiat selville, mutta
tosi paljon nyansseja jää sivuun. Samalla lailla, jos sä koitat lukea maailman kirjallisuutta, jos sä koitat seurata nykypäivän kuvataidetta, jos sä koitat seurata politiikkaa ilman, että sulla on sitä niin kuin, lukurepertuaaria. Meillä lähinnä kristinuskonen diskursseja hallussa millään lailla. Niin sä saat sieltä jonkun mesitsin, mutta tosi paljon on semmoista, mitä sä et pysty lukemaan ja havainnoimaan. Ja tämän takia mä koitan ainakin itse niin tehdä kaikkeni, jotta mun sivistykseni olisi myös tällä kohtaa riittävä, että Dostojevskin romaaneja lukiessa, niin mä en olisi 50 sivua putkeen ihan pihalla siitä, mitä tapahtuu. Mutta toisaalta mä en ajattele, että tämän takia kaikkien ihmisten pitäisi olla hirvittävän perillä kaikista uskonnoista. Mutta on hyvä, jos kirjallisuustieteilijät sitä on. On hyvä, jos filosofit sitä on, taikka näistä asioista kiinnostuneet. Onko uskonnoilla merkitystä nykyään? On. Hirveän vähän sitä kautta, että joku vetoo johonkin raamatun jakeeseen ja muistuttaa, mitä jossain pyhissä kirjoissa on sanottu, paljon enemmän meidän arvojen kautta. Jos miettii, että mistä meidän arvot on peräisin, niin kyllähän siellä esihistoriassa ja juurissa on paljon uskonnollisia vaikutteita, pääosin meidän tapauksessa kristillisiä, mutta vähän toki myös muista uskonnoista ja kulttuurista tänne siivilöityneitä. Jos mä kerron yhden ihan konkreettisen esimerkin, olin eilen Hollannissa tutustumassa Hollannin yleisradiotoimintaan, ja siellä Yleisradio on järjestetty aika erikoisella tavalla, ja menemättä siihen tässä sen kummemmin, niin Hollannin Yleisradio koostuu itse asiassa parista kymmenestä yhteisöstä tai kansalaisjärjestöstä, josta isolla osalla on uskonnollinen tausta. Siellä on protestanttisia yleisradioyhtiöitä tai järjestöjä, siellä on katolisia yleisradioyhtiöitä tai järjestöjä, nykyään siellä on myös muslimeilla ja hinduilla ja buddhalaisilla omat ikään kuin yleisradionsa. Ja puhutaan kuitenkin yhdestä maailman liberaaleimmasta ja monessa suhteessa maallistuneimmasta maasta. Silti 2013 vuonna yleisradiotoimintaa ymmärtääkseen pitää hahmottaa se uskonnollinen historia, mikä Hollannilla on. Oletteko te, mä olen joskus miettinyt, että olen itse törmännyt vielä uskonnollisesti nololla tavalla sivistymättömiin ihmisiin. Törmääkö nykyään jo tällaiseen, että jotkut ihmiset ei vain yksilösti ole saanut riittävää uskonnollista kasvatusta? No, minä ainakaan en ole saanut. Et mä olen kasvanut ateisti perheessä ja käynyt elämänkatsomustiedon, ja mulla on ollut hirvittävä aukko yleissivistyksessä sen kautta ensimmäiset 20-25 vuotta elämästäni. Täytyy heti perään, jos sopii, niin kysyä, että oletko sinä sitä mieltä, että elämänkatsomustieto oli puutteellista, koska sen olisi kuitenkin tarjous antaa jonkinlaiset eväät. Mä väitän, että elämänkatsomustiedosta mä ehkä sain paremmat eväät. Mä olin siis siinä koulussa, jossa yksi niitä kouluja, joissa ihan ensimmäiseksi Suomessa aloitettiin elämänkatsomustieto. Mä sain varmasti monessa suhteessa paremmat eväät kuin mun uskonnon tunneilla käyneet ikätoverini. Mutta nimenomaan niin tällaisella niin kuin kristillisen tradition lukutaidossa, niin siinä mä oon joutunut paikkailemaan jälkikäteen sitä omaa sivistymättömyyttäni aika paljon. Varmasti itse kullakin vois olla tilanteessa usein paremmat tiedot jonkun toisen henkilön kulttuurista tai taustasta tai tavasta katsoa maailmaa, mutta välillä sitten taas toisaalta on vaikea erottaa sitä, että onko kyseessä ihmisen puutteellinen opetus, tai että jossakin oppiaineessa olisi pitänyt olla jonkinnäköistä toista sisältöä tai näin, vai onko sitten kyse ihan oikeasti vain ymmärryksen, tai ei välttämättä ymmärryksen, vaan sanotaan suvaitsevaisuuden puutteesta, että ei halutakaan ymmärtää. Eli mä itse uskon, että tämä ongelma ei ole siellä, että meidän jotenkin pitäisi kaataa ihmisille vielä enemmän tietoa, jotta tämä keskinäinen ymmärrys voisi lisääntyä. Sekin on tietysti tärkeää, mutta vielä enemmän kyse on siitä, että halutaanko ymmärtää, ollaanko suvaitsevaisia. Ja se suvaitsevaisuus on ehkä se, mistä se toisen ihmisen ymmärrys oikeasti lähtee. Me ei oikeastaan miettimään ihan sama asia kuin Sofia. Eli jos katsoo tätä meidän nykyistä
maahanmuuttokriittisyyttä, eli usein heikosti verhoiltua rasismia tai islamofobiaa, niin kuinka suuri selittävä tekijä siellä on se, että ei ymmärretä islamia uskontona tai sen käytäntöjä, ja kuinka suuri on vaan siis yleinen vihamielisyys ja haluttomuus ja kyvyttömyys ymmärtää erilaisuutta ja oma ideologia, jonka läpi sitten sitä uskontoa katsoo. Eli mä en ole ihan varma, että ratkeeko tämäkään asia sinänsä paremmalla perehtymisellä uskontoon. Ehkä se ratkaisu löytyy enemmän sitten sieltä ihmisten kohtaamisesta ja siitä, että kun hengailee muslimien kanssa, niin huomaa, että aika samanlaisia kavereita ne on kuin me kaikki muutkin. Anna Kontu. Niin musta tämä suvaitsemattomuuskeskustelu on vähän erillään siitä, mistä mä puhuin. Mä puhuin siitä, että kun luen lapselle muskettisotureita, niin siellä tulee monta semmoista pätkää, joista lapsi kysyy, että mistä tässä oikein puhutaan, ja mä en osaa selittää, koska mun sivistykseni on heikko, siis nimenomaan liittyen siihen maailmaan, josta se kirja kertoo, jotka todennäköisesti jossakin niin toisenlaisessa tiedollisessa ympäristössä kasvaneelle ihmiselle on ollut ihan itsestäänselvyyksi. Mutta hei, tästä niin eri uskontojen kohtaamisesta, niin mun yksi ystäväni lapsi on sellaisessa päiväkodissa, jossa on hyvinkin kymmenisen eri uskonnollisista taustoista tulevia lapsia. Ja he siellä päiväkodissa mietti sitten, että miten he ratkaisevat tämän asian. Että se, että pyydetään luterilaisesta kirkosta, pappi pitää kerran kuussa päivän avauksen, niin ei ihan vastaa tätä reaalimaailmaa, missä eletään. Ja ne päätyi sellaiseen ratkaisuun, että tässä päiväkodissa vietetään kaikki uskonnolliset juhlat, mitkä on niin kuin näiden lasten piirissä, jotka tänne kuuluu. Joten siellä tulee aina sen uskonnon vanhemmat auttaa sinne päiväkotiin paikallisten ruokien laittamisessa ja niin kertoo siitä paikallisista jutuista, mitkä heidän uskontonsa kuuluu. Ja lapset on tosi tyytyväisiä, koska ne saa ihan mielettömän määrän juhlapäiviä se kuuluttaa. Tähän liittyen mun pitikin kysyä, että mulla on jotenkin tuossa vaikutelma, että saattaisitte, tai saattaisitte olla myötämielisiä tälle ajatukselle, että sen sijaan tämän nykymallin sijaan, että on hirveä määrä erillisiä uskonnon opetusryhmiä, siis puuttuvat nyt siihen, että siinä on ilmeisesti taloudellisesti aika haasteellista järjestää pienryhmiä ja jääkätä näitä lukujärjestyksiä jotenkin yläasteella, niin kannattaisitteko te siis ainakin pitkällä tähtäimellä jonkinlaista yhteistä katsomuksellista opetusta eri uskontoryhmille, jos vaikka sieltä vaihteeksi sopii? No oikeastaan tuossa sanoinkin jo, niin mun henkilökohtainen näkemys on se, että siihen suuntaan voitaisiin aivan hyvin mennä, koska sitten siinä osittain on tietysti tämä taloudellinen puoli, että kun meillä varmasti tulevaisuudessa ei tule vähenemään, ainakin jos lähdetään siitä, että tarvitaan paljon erilaisia pienryhmiä, niin kunnissa se tarve näille ryhmille ei tule olemaan laskeva, jos sille tielle lähdetään, ja se on taloudellisesti iso haaste, ja nyt kun eletään tämmöistä niukkuuden aikaa ja kuntien tehtäviäkin tarkastellaan, niin tämä on itse asiassa yksi asia, mikä on ollut esillä, että ainakaan se ryhmän koko, että tulisiko sitä, kuinka pieni se voi olla. Ja sitten toisaalta mun mielestä se oman uskonnon opetus, niin sitähän voi ja saakin helposti järjestettyä erilaiset yhteisöt sitten muuten, kun, että onko se välttämättä sitten oltava siellä peruskoulussa vai olisiko tärkeämpää tosiaan, että peruskoulussa tulisi tämmöinen yleinen uskontotieto, joka nimenomaan tähtäisi siihen, että lisättäisi ymmärrystä ja tuntemusta eri uskontoihin ja näin ollen myös erilaisiin kulttuureihin, koska kuten olen tässä toistanut, niin uskonnot joka tapauksessa vaikuttaa niin paljon ihmisten elämään ja maailman politiikkaan, maailman konflikteihin. Ja jos ei ymmärrä ja yhtään tunne niitä eri uskontoja, niin on aika hukassa tässä maailmassa. Ja näin ollen mä näen, että peruskoulun tehtävänä se on tärkeä kuitenkin, että siellä olisi tämmöinen yleinen aine. Oliko Kontulalla tarkittaa? Niin kuin mä tuossa alussa sanoinkin, niin kannatan periaatteessa yhteistä katsomusainetta, mutta mä vähän vierastan näitä taloudellisia perusteita sen takia, että elämänkatsomustiedon vahvuushan pitkälti on ollut se, että siellä on ollut käytössä pienryhmät, joiden piirissä on voinut niin kuin keskusteluttaa lapsia
toistensa kanssa vertaisryhmissä oikeasti niin kuin käydä semmoista eettistä keskustelua ja pohdintaa ja pienryhmää niin kuin, puuhastelua, mitä ei sitten isossa luokassa ole mahdollista tehdä. Ja tässä suhteessa elämänkatsomustieto on tarjonnut tosi valitettavasti osalle ikäluokkaa, mutta niille, jotka siellä on, niin joitakin semmoisia yleisiä väittelyn, keskustelun ja niin kuin asioiden arvioimisen taitoja, joita meidän peruskoulujärjestelmä ei muuten tarjoa. Ja nyt jos me lähdetään taloudellisilla perusteilla toteuttaa isoja katsomusaineita, se tarkoittaa, että luokkakoon todennäköisesti olisi siellä sitten samaa kokoa kuin mitä ne on kaikissa muissakin aineissa. Ja tavallaan tämäkin mahdollisuus niin kuin ihmisten lasten tällaisen vertaispohdintaan, vertaisväittelyyn ja asioiden puimiseen, niin katoaisi. Mä näkisin, että se on kyllä sääli. Se on jotain, mitä mä en haluaisi menettää. Tähän pakko ihan lyhyesti kommentoida tähän taloudelliseen näkökulmaan, niin tämä on kaunis ajatus ja mä oon ihan samaa mieltä Annan kanssa siitä, että ihanen maailmassa munkin mielestä olisi tosi kiva, jos meidän päätöksentekijöiden ei tarvitsisi ottaa sitä huomioon, että meidän pitää aina siirtää niitä resursseja jostakin jonnekin ja katsoa, mitä viivan alle jää, ja toisaalta sitten tämä uskontotieto tai mikä nimeltään aine olisikaan, niin ei voisi olla mikään erityinen poikkeus ehkä sitten muiden aineiden joukossa, esimerkiksi vaikka tämän ryhmäkoon osalta, niin kuten sitten mä uskon, että Anna lopulta tietää myös sen, että kun me eduskunnassa sitä päätöksiä tehdään, niin meidän resurssit ei vaan ikävä kyllä koskaan ole rajattomat. Eli sitten tässä tullaan just siihen, että me voidaan puhua siitä, miten asiat olisi ihanne maailmassa ja sitten taas siihen, että minkälaisten taloudellisten realiteettien kanssa me joudutaan elämään. Mitenpä Oras Tynkkynen vaihtoehto? Jos me saadaan vähän säästettyä menoja uskonnonopetuksesta, niin se tarkoittaa, että meillä on enemmän varaa vaikka pienentää ryhmäkokoa opetuksessa yleensä, ja kyllä sekin on kovasti tarpeen. Tuossa aiemmin totesinkin jo, että oma kantani ja vihreiden kanta on se, että koulussa pitää siirtyä kaikille yhteiseen tunnustuksettomaan maailmankatsomustietoon tai millä nimellä sitä kutsutaankaan. Eli siinäpä se lyhyesti kanta, mutta ehkä jos poliittisesti näyttää siltä, että ihan heti huomenna tähän ei päästä, niin kannattaa ehkä miettiä askelia kohti tällaista yleistä maailmankatsomustietoa. Ja vihreiden Outi Alanko-Kahiluoto kollegani yhdessä kokoomuksen Sanna Lauslahden kanssa eilen taisi julkaista kannanotto, jossa esitti yhtä tällaista välimallia. Jos nyt ihan vain vääristää muista, niin siinä ajatuksena oli se, että olisi kaikille yhteinen uskontotieto, jonka päälle sitten koulussa edelleen olisi myös tämä tunnustuksellinen osa. Ja sitten toinen elementti, joka varmaan kannattaa pohtia, ja ilmeisesti opetus- ja kulttuuriministeriössä sitä pohditaankin parhaillaan, on tämän edellytetyn minimioppilasmäärän rajan nostaminen, kun nykyään aika pienikin porukka voi saada oman uskonnon opetusta, mikä tulee tietysti monille kunnille suhteettoman kalliiksi, niin ehkä sitä minimioppilasmäärää voisi vähän korottaa, että pitäisi olla pikkasen enemmän jonkin uskontokunnan edustajia, jotta se oman uskonnon opetus sitten lähdetään järjestämään. Nyt on ainakin pakkouskontoprojektin pohjalta tuotu esiin tätä, kuinka uskonnonopetuksen tunnustuksettomuus. Joskus kuulee sanottava, että onhan se nyt ollut tunnustuksettomuus, ties kuinka kauan, mutta sitten taas esimerkiksi uskonnon kirjoissa meinaa olla tällaista, esimerkiksi, että saadaan opettaa esimerkiksi, kun rukoilee Jumalaa, niin Jumala kuulee. Eli onko rehellisestä olettaa, että uskonnonopetus voisi olla tunnustuksetonta, onko se tällä hetkellä ja mitä tälle asialle nyt kannattaa sitä poliittisesti pyrkiä tekemään? Sieltä. Tai. No ainakaan silloin, kun itse olin koulussa. Se on sitä pitkä vai lyhyt aikaa suhteellista, mutta silloin se ei ainakaan kyllä ollut tunnustuksetonta. Mutta no, tietysti aina kun ihmiset tekee kirjoja, niin siitä voidaan jalostaa sitä väittelyä, kuinka pitkälle sitten, tai pohtia, että voiko se olla. Ilmeisesti täällä on tänään, valitettavasti en päässyt kuulemaan, mutta tästä käytetty pidempiäkin seminaaripuheenvuoroja, mutta kyllä mun mielestä, jos se on, halutaan ottaa ja on otettu tavoitteeksi, niin siinä ainakin ihan tällaisella kun arkijärjellä olisi päästävissä huomattavasti paljon pidemmälle, jos siihen halutaan oikeasti kiinnittää huomioon.
Niin onhan meillä nykyään myös oman uskonnon opetuksen yhteydessä jokin erilaisia maailman uskonnot kursseja, joissa kerrotaan ikään kuin vieraista uskonnoista, ja silloinhan pyritään varsin neutraaliin ilmaisuun. Et kyllä periaatteessa se on mahdollista nimenomaan uskonnon, ei uskonopetuksessa, mutta kyllä me siitä tosi kaukana ollaan, ja mä en ole aivan varma, onko se oman uskonnon opetuksen alla mahdollista, ainakaan nyt se ei ole näyttänyt tähän asti sitä olevan. Entäpä Tynkkynen? Vähän säädän. Näyttää hyvin oudolta noin mikrofon. Niin varmaan käytännöt vaihtelee. On erilaisia uskonnonopettajia ja erilaista uskonnonopetusta. Parhaimmillaan kai se nykyiselläänkin on jo aika lähellä aika tällaista puolueetonta ja tunnustuksetonta. Ja sitten toisestakin laidasta löytyy valitettavan paljon esimerkkejä. Se elämänkatsomustieto, mitä itse tuli aikanaan lukiossa opiskeltua, niin oli kyllä mun mielestä kohtuullisen tasapainoista ja tunnustuksetonta. Ja uskon, että siitä olisi ihan hyvä malli otettavissa yleiseen maailmankatsomusta ja uskontotietoon. Sitten heittäisin vielä tähän sellaisen, että jos meillä on tilanne, jossa on kuitenkin mahdollista valita, ja sitten meillä on esimerkiksi tämmöinen Lauslahden ja kukasta, jota oli esittämässä, Alanko Kahiluoto, esittämä välimalli, että tämmöisen yleisen osan lisäksi valitaan siihen päälle sitä omaa uskontoa, niin sitten mun mielestä hyvä kysymys on, että jos on tämmöinen tietoisesti valittu osa omaa uskontoa, niin onko se siellä sitten enää niin ehdotonta, että se on se suurin kysymys tässä, että sen oman aidosti vapaasti valitun osan sitten pitää olla erityisen tunnustuksetonta, niin se on mun mielestä myöskin pohdittava kysymys. Joo. Niin siis tämä vaatisi muutoksia myös sen vapaasti valittavan osalta, että mä en tiedä onko Lauslahden ja Alanko-Kahiluodon mallissa sitä, mutta nykyisessä järjestelmässä omaa uskontoahan ei valita vapaaehtoisesti. Mä olen jonkin aikaa sitten aloitteen siitä, että olisi kiva, jos se oikeasti vapaaehtoistuisi, mutta tällä hetkellä se, että mihinkä konklaaviin vanhempasi sattuvat kuulumaan, niin määrää sen, mihin te itse kuulut, ja se taas määrää sen, että mitä sulle koulussa opetetaan. Minusta se on hyvä aasisilla tähän lapsikasteeseen, mistä nyt ajattelee. Mä en tiedä, voiko sitä nyt loputtomasti seurakuntia määrää tämä politiikka, mutta ihan kiinnostaisi kuulla teidän näkemyksiä siitä, kun seurakunnassa, mekin EU-seurakunnassa on aika paljon ihan lapsia ja imepäisiä jäseniä, niin tätä on vähän kritisoitu, että liitetään seurakuntaa ihminen, joka ei tajua näistä asioista tuon niin sanotusti taivaallista. Kari Enqvist on ehdottanut tällaista nuorisojäsenyysmallia, jonka hän on ottanut jostain säästöpankista aikoina. Eli että vanhempien mieliksi tavallaan voisi liittää lapsen seurakuntaa, mutta se olisi niin kuin sitten tavallaan pitäisi sitten arvioida uudestaan, kun ihminen vaikka niin kuin ripariidässä, mutta minkälaisia ajatuksia tällä herättää? Jos taas vasemmalta mennään. En malta olla sanomatta, että mun mielestäni Enqvist ei ymmärrä uskonnosta tuon taivaallista, mutta se on tietysti eri keskustelu. Me emme tiedä paljonko taaperoikäinen ymmärtää uskonnosta. Mä itse asiassa veikkaan, että moni taaperoikäinen saattaa ymmärtää aika paljon enemmän kuin aikuinen. Ainakin niillä nämä rajat siitä, että millaisessa maailmassa eletään, menee hyvin eri tavalla kuin aikuisilla. Mä en näe, että lapsikasteessa tai lapsen kirkon jäsenyydessä on varsinaisesti mitään ongelmaa. Ongelmat liittyy enemmän siihen, että missä iässä sä sitten voit halutessasi erota sieltä siitä yhteisöstä, tai että missä iässä se vaatii vielä vanhempien suostumusta se eroaminen. Musta näitä kysymyksiä pitäisi pohtia enemmän, mutta se kuuluuko tarhaikäinen seurakuntaa vaiko ei, niin jos me lähdetään sille linjalle, että pitää täysin niin kuin saada lapsi ikään kuin pyhitettyä kaikkien katsomusten ulkopuolelle, niin sitten ne pitäisi myös niin kuin kieltää kaikkia jonkin katsomuksen omaavia perheitä tekemästä lapsia, ja sitten me kuollaan sukupuuttoon. Kommentoikaa Ingressa myös hyvää pointtia tuosta uskonnollisen itsemääräämisoikeuden ikärajoista. Joo. Jos hakee valttia vähän toisesta kiinnostavasta keskustelusta, eli poikien ympärileikkauksesta, siinähän aika painava argumentti poikien ympärileikkausta vastaan monien muiden ohella on se, että se aiheuttaa peruuttamatonta vahinkoa. Eli sitten kaveri ei voi enää vanhemmalla iällään päättää, että enpä saa luokkaan tulla ympärileikatuksi.
Joku tällainen kaste ei ehkä nyt ihan kauhean paljon peruuttamatonta vahinkoa aiheuta, semminkin jos sitten nuori päätyy vanhemmalla iällä vaikka ateistiseen maailmankatsomukseen, niin se, että joku on vettä piskotellut päälle, niin ei varmaan kauhean paljon enää sitten haittaa. Yleensä tästä uskonnollista itsemääräämisoikeudesta, meillähän on Suomessa menty koko ajan pikkuhiljaa siihen suuntaan, että yhä nuorempana nuorilla ja myös lapsilla on yhä enemmän sananvaltaa omaan elämäänsä. Ja kyllä sen pitäisi päteä myös uskon asioihin. Eli jos on halu erota uskonnollista yhdyskunnasta, niin sen pitäisi olla mahdollista aika nuorella iällä. Näen olennaisemmaksi kuin sen kysymyksen siitä, että voidaanko taaperoita heiltä itseltään kysymättä, niin kastaa niin nimenomaan sen, että sitten kun itse alkaa ajatella asioita ja tehdä valintoja, niin että on oikeus olla kuulumatta ja päättää mahdollisimman aikaisessa vaiheessa itse ja että miten se pystytään toteuttamaan mahdollisimman hyvin, niin siihen kiinnittäisin enemmän huomioon kuin tähän varsinaiseen kasteeseen. Niin, en malta olla Noraksen sanomaan. Tämä menee nyt kyllä vähän filosofoinniksi niin toteamatta, että kristityhän ovat yleensä ottaen sitä mieltä, että kaste aiheuttaa peruuttamattomia vaikutuksia, ja näin ollen se on verrattavissa ympärileikkauksen hyvässä ja pahassa. Niin kristittyjen mielestä, mutta jos ihminen päätyy ateistiksi vanhemmalla iällä, niin hän ei varmaan sitten tätä tutkua jo. Jos täytyy vaikka islamilaisesti. Nyt kiinnostaisi kuulla tähän väliin ja ihan konkreettisia, miten te määrittelisitte ikärajat tällaiselle uskonnollisen itsemääräisoikeudelle, vai mitä sitä sanotaan? Onko nykyiset hyvät vai? Jos sieltä Kontula. Mun mielestäni niiden pitäisi kulkea jollakin lailla yksissä siihen, että miten ylipäätään meillä määritellään, että lasta pitää kuulla. Et meillähän 12-vuotiaalla on jo aika lailla vahva itsemääräämisoikeus, ja siinä kohtaa mun mielestäni pitäisi olla mahdollisuus jo sellaisissa tilanteissa, kun vanhemmat ei ole valmiit vaihtaa uskontoa tai luopumaan uskonnosta, niin erota kirkosta. Mutta sitä nuorempien kohdallakin, niin musta esimerkiksi vanhempien luvalla, niin voisi erota kirkosta. Nythän se on mahdollista, jos mun lapseni 9b haluaisi erota kirkosta, mun pitäisi erota myös, jotta hän voisi erota kirkosta. Ollaanko siellä eri mieltä? Mä oon vähän eri mieltä tuosta, että tämä laki. Joo, ei siis, eihän vaan niin uskonnonvapauslaki sido yhteen vanhempien ja lasten uskonnollista asemaa. Kyllä lapsen voi erottaa kirkosta, koska vaan. Mä tarkistin tämän asian viimeksi 2 vuotta sitten, kun mä joudun tässä asiassa painiin ihan henkilökohtaisesti, niin ellei sulla näyttää mulle jotain tosi vahvaa faktaa tästä, niin mä en sua usko. Uskonnonvapauslain 5. pykälä, mutta katsotaan varmaan seminaarin jälkeen. Lapsi seuraa vanhempaansa tai huoltajansa, niin siihen uskontokuntaan, jonka tämä kuuluu. Ja tämä nimenomaan on ongelma myös suhteessa näihin niin uskonnon opetuksiin ja elämänkatsomustietoon. Mä oon ymmärtänyt, että se tiedosijassa voi vanhemman suostumuksen erota, mutta sitä ennen ei edes silleen. Mutta, ja kuitenkin. Oliko teillä muilla tällaisia heittää ikiä? No jos nyt heittää jotakin ajatusta tähän, niin ehkä kuitenkin kun me puhutaan 9 tai 8 tai 13-vuotiaasta lapsesta, niin kaikkea ei kuitenkaan ratkaista pykälillä. Eli kyllähän jos me ajatellaan sitä kuitenkin lasta perheessä, niin siinä tulee aika paljon tämmöistä arkielämän ja vanhempien asenteiden ja muuten ympäristön vaikutuksen ja suhtautumisen merkitys voi olla oikeasti sen käytännön, mitä käytännössä tapahtuu ja mitkä on sen lapsen toimintamahdollisuudet tai nuoren, niin voi olla jopa isompi kysymys kuin se, että mitä jossakin pykälässä sanotaan, koska kuitenkin lapsi elää siellä perheessä ja pitkälti varmasti aika vaikea alkaa sitten lakikirjan välityksellä kommunikoida vanhempiensa ja läheistensä kanssa. Eli tähän rinnalle ehkä pitäisi ottaa myös semmoinen arjen näkökulma, eikä vaan pykälien. Joo. Jos teillä ei ollut tähän enempätä, niin tällaiseen isoon asiaan mennäkseni, niin yllättäen vapaaehtoiset ei suhtaudu hirveän myönteisesti siihen, että kunnat ja valtio ulkoistaa palveluita, esimerkiksi jotain päiväkerhotoimintaa kirkolle.
Mutta tota noin, niin mitä mieltä te olette tästä? Onko se, onko jossain tapauksissa ok, että seurakunta hoitaa jotain toimintoja yhdessä valtion tai kuntien kanssa, vai onko tässä ja minkälaisia ongelmia? Jos ymmärsitte tätä horinaa, niin sieltä sopii. Luulen ymmärtäneeni. Ehkä tätä voisi lähestyä vähän siitä näkövinkkelistä, että kuntahan voi hankkia erinäisiä palveluita, mukaan lukien päiväkotipalveluita erinäisiltä tahoilta, mukaan lukien erilaisilta kansalaisjärjestöiltä. Ja mä mietin, että onko nyt sitten seurakunnat sellainen kolmannen sektorin kategoria, joka pitäisi sulkea pois, ja sitten kuitenkin muun tyyppiset järjestöt voisi edelleen tarjota palveluita. Et jos argumentti on se, että seurakunnat tarjoaa jotenkin erityisen vakaumuksellista päiväkotitoimintaa, niin eikö silloin pitäisi syynätä myös se, että minkä sortin vakaumuksia siellä muissa järjestöjen tarjoamissa päiväkotipalveluissa on? Koska eihän tuossa alettiin, että jos siellä joku kansalaisjärjestö jotain päiväkotia pyörittää, että se on automaattisesti sen vakaumuksettomampi tai objektiivisempi kuin joku seurakunnan. Eli ehkä mä lähtisin pohtimaan enemmän sen palvelun sisällön kannalta kuin sen, että kuka sitä tarjoaa. Niin mä näen tässä erityisesti ongelmaa koulujen iltapäivätoiminnan kohdalla, joka on sellainen asia, joka on aika laajalti niin kuin kunnissa käytössä oleva ja aika laajalti siellä niin ulkoistettu erilaisille hengellisille poppoille. Ja joka on myös sellainen, tai kohderyhmä on sellainen, joka ei pysty kävelemään kovin pitkiä matkoja. Että jos hatan päällä, niin iltapäiväkerhot hoitaa seurakunta, niin sillä lapsella, joka käy paikallista koulua siellä, niin ei ole mitään muuta realistista mahdollisuutta kuin mennä siihen iltapäiväkerhoon, vaikka siellä lauletaan virsejä ja luetaan rukouksia. Et musta, jotta toteutuisi tämmöinen kunnallinen, toteutuisi aidosti niin kuin tasapuolisuus ja uskonvapaus, niin kunnan pitäisi pyrkiä tarjoamaan siinä rinnalla myös realistisen matkan päässä niin sellaista vaihtoehtoista iltapäiväkerhotoimintaa, joka ei sisällä näitä tunnustuksellisen uskon rituaaleja. Ja näinhän ei Tampere toimi, eikä moni muukaan kunta toimi tällä hetkellä. Toisaalta mä kunnioitan kovasti kirkkojen tekemään diakoniatyötä ja tiedän, että sen piirissä tehdään paljon sellaisia radikaaleja auttamis- ja sosiaalityötä, josta meidän viranomaisjärjestelmä ei osaa kykene halua kantaa huolta. Ja en missään tapauksessa näe pahana sitä, että kirkot mieltää itselleen myös yhteiskunnallisen velvollisuuden. Enemmänkin näen surullisena sen, että se taakka on monesti niin raskas sen takia, että viranomaistahot väistävät vastuun aina, kun se mahdollista on. Kirkkohan itse asiassa hoitaa tällä hetkellä diakoniatyökin kautta paljon sellaisia tehtäviä, tai oikeastaan ottaa koppia niistä ihmisistä, jotka sitten syystä tai toisesta kaikesta huolimatta kuitenkin putoavat täysin kaikkien muiden yhteiskunnan tukiverkkojen ulkopuolelle. Ja mä ainakin itse arvostan tätä työtä hirveästi, ja siellä ei ainakaan mun tietojen mukaan kysellä jäsenkirjaa tai sitä, että onko kirkon jäsen vai ei. Ja tämä työ on niin kuin inhimillisesti korvaamatonta, mutta sitten myös taloudellisesti merkittävää. Mitä tulee sitten tähän alkuperäiseen kysymykseen iltapäiväkerhoista, niin siinä suhtaudun aika pragmaattisesti niin, että se sisältö on tärkeämpi kuin se, että mikä taho järjestää. Sen sisältöä pitää kiinnittää huomioon, koska kirkko ei ole suinkaan tai eri millä, niin kuin uskontopohjaiset järjestöt ei ole mitenkään ainoita, jotka meillä tämän tyyppistä toimintaa kunnille järjestää. Meillä on esimerkiksi sitten poliittisten puolueiden tämmöisiä läheisjärjestöjä, vaikkapa keskustan, onko Vesaiset tai Demareilla, en muista mikä heillä on tämä nimi, ja kokoomuksella Kansallinen lastenliitto, jolta kunnat saattaa tilata esimerkiksi juuri iltapäiväkerhotoimintaa, niin silloin meidän pitäisi perata nämä kaikki tahot läpi ja katsoa sitä sisältöä nimenomaan. Ja se sisältö on keskeistä, ainakin mitä joistain näistä tiedän, niin jos siellä pidetään iltapäivällä kokkikerhoa, niin ei välttämättä tule ihan hirveästi läpi sieltä minkään näköinen
katsomus, varsinkin kun usein se, sitten, se kerhon ohjaaja vielä on ihan jostakin täysin ulkopuolelta palkattu. Ja sitten kirkolla, kun on vielä lakisääteisiä tehtäviä, mitkä ei ole tässä tullut esiin, ja nyt kun tässä tuli tämä taloudellinen näkökulma, niin itse asiassa semmoinen, mistä ei hirveästi puhuta, niin mä vähän selvitin sitä asiaa, että viime vuonna kirkon lakisääteisten tehtävien hoitamista varten evankelis-luterilainen kirkko sai 98 miljoonaa euroa valtiolta yhteisöverotuottoja, ja viime vuonna kulut näiden lakisääteisten tehtävien hoitamisesta kirkolle oli kuitenkin 139 miljoonaa. Eli aika paljon enemmän kuin 98 miljoonaa euroa. Eli kirkon jäsenet maksoi tässä tapauksessa reilut 40 miljoonaa ekstraa siitä välistä lakisääteisten tehtävien hoitamiseksi. Mä jotenkin itse kaipaisin tähän kirkko-valtio-keskusteluun myös ihan enemmän vielä sitä konkretiaa, että kun puhutaan periaatteista ja puhutaan siitä, että halutaan erottaa, niin puhutaan sitä, kuka nämä tehtävät hoitaa, kuka ne rahoittaa ja mitä se tarkoittaisi millekin taholle. Eikä vaan niin, että pysytään siellä periaatteellisella tasolla, mikä konkretiaan nähden on vielä aika helppo ja mustavalkoinen. Haluatko muut kommentoida tätä, että kirkko joutuu maksamaan? No en mä nyt siitä mun mielestäni kirkko on itse niitä tehtäviä halunnut, niin kyllä se nyt siitä voi sitten vähän maksaakin, ettei se nyt musta ole isoin ongelma. Mutta henkilökohtaisesti on kyllä sitä mieltä, että on tosi hankala tämä vihki. Ennen esimerkiksi vihkimisoikeus voitaisiin poistaa avioliittoon, vihkimisoikeus voitaisiin poistaa uskonnolliselta yhdyskunnilta kokonaan ja siirtää niiltä osin, kun se takaa joitakin laissa määriteltyjä oikeuksia ja velvollisuuksia, niin se pitäisi siirtää maistraattien toimeksi. Ja mä olen myös sitä mieltä, että aika monta ajankohtaista kirkkojen sisäistä ongelmaa ratkeisi tällä yhdellä liikkeellä, että sen jälkeen saisivat siunailla sitten ihan ketä haluaa. Kiitoksia. Vihreillä on virallinen kanta, taitaa olla poliittisen ohjelman puolella, jossa todetaan, että nämä kirkolle nykyään kuuluvat lakisääteiset tehtävät pitää siirtää julkiselle puolelle, eli valtiolle tai kunnille. Sofian huomio siitä, että tämä on vielä aika yleinen toteamus, ja siinä on aika monta mutkaa matkassa ennen kuin käytännössä toteutukseen päästään, niin on ihan hyvä, ei mullakaan silleen asiantuntemus kirkon erilaisista tehtävistä oikein riitä tässä antamaan luetteloa, että mitä ja miten se homma hoidetaan. Mä olen ehkä tuosta vihkimisoikeudesta vähän eri mieltä Annan kanssa. Mä itse ajattelen, että multa ei ole pois eikä mua häiritse se, että jos uskonnolliset yhdyskunnat voi vihkiä tykönään omia jäseniään parhaaksi katsominsa menoin. Se, mikä mua häiritsee, on se, että meillä siviilivihkiminen on nykyään rajattu niin, että se ei yhdenvertaisesti koske kaikkia pareja mukaan lukien itseäni, ja että se ratkaisu on sen siviilivihkimisen muuttaminen yhdenvertaiseksi, niin kuin perustuslaki oman tulkintani mukaan edellyttää, ja sitten uskonnolliset yhdyskunnat vapaassa maassa uskonnonvapautta noudattaen tehkööt mitä lystää, ja se ei mua häiritse. No niin, kiitos. Sitten päästään tähän uskonnollisuuteen ja poliittiseen päätöksentekoon. Tuli vähän verran sanoja muut mieleen. Mä oon kuullut kahdenlaista mielipidettä. Yksi kollega sanoi, että hänen mielestään niin kuin, kyllä esimerkiksi ministeri tai kansanedustaja saa esittää ihan vaikka ihan pyhän kirjan vedoten näkemyksiä siitä, miten lainsäädäntöä pitäisi kehittää. Ja sitten kerrotaan kaikkien näkemykset ja sitten mietitään, miten ne tangeraa perustuslain ja kansainvälisten sopimusten ja tällaisten kanssa. Sitten taas jotkut ovat sitä mieltä, että uskontoa ei saisi siinä mielessä sotkea poliittisen päätöksentekijän, koska sillä lailla nyt oman uskonnollisen yhteisön määräyksiä tavallaan pakotetaan sitten muille, jotka eivät ole kuullut siihen. Niin minkälaisia periaatteita teillä on tästä tai ajatuksia? Sieltä vaikka Sofi. Päivi Räsäsen tapauksessahan oikeastaan sitten erikoisuus tuli vielä siitä, että ei niinkään, että hän olisi, mitä hän on myös varmasti tehnyt, niin perustellut poliittisia näkemyksiä uskonnolla, mutta sitten tässä nimenomaisessa kohutapauksessa hän kävi vielä niin, että hän sanoi, että ikään kuin uskonnollisista syistä, tai että uskonto menisi Suomen lait, tai ainakin semmoisen käsityksen julkisuudessa siitä lausunnosta sai, että uskonnon varjolla ei tarvitse noudattaa lakia, mikä on sitten ministeriltä huomattavasti paljon, jos hän on tätä tarkoittanut, niin huomattavasti paljon kovempi lausunto kuin vielä se, että hän perustelisi omia näkökantojaan
uskonnolla. Ja tästä oli mun mielestä tässä nimenomaisessa kysymyksessä, tai se oli se syy, miksi siitä nousi niin iso juttu. Mutta sitten tähän, että voiko uskonnolla ylipäätään sitten perustella poliittisia näkemyksiään, niin jotenkin, jos ajattelee, että itse en näe sitä niin suoraviivaisena yhteytenä, mutta toisaalta, jos esimerkiksi Päivi Räsänen haluaa avoimesti näin tehdä ja kertoo, mistä nämä hänen näkemyksensä kumpuaa, ja hänellä tietysti poliitikkona on oikeus näkemyksiään esittää, tietysti hallitus yhteistyö sitoo ja ministeriys jonkin verran, mutta jos nyt ajatellaan niin poliitikkoa yleisesti ja hän avoimesti kertoo näkemyksistä ja siitä, mistä ne kumpuaa, niin mikä minä olen siitä kieltämään. Hänhän on rehellinen silloin ja kertoo ihmisille, miten hän maailmaa hahmottaa. Käsittääkseni tässä Räsäsen kesässä tapauksessa oli itse asiassa pari muuta elementtiä, jotka teki siitä erityisen ongelmallisen. Ensimmäinen on se, että Räsänen on myös uskonta-asioista vastaava ministeri, joten silloin hänen pitäisi erityisen tarkkaan pystyä huolehtimaan, että hänen ministerikannanotoissaan, kun pidetään huolta uskonnollisten yhdyskuntien tasavertaisuudesta. Mutta toinen mun käsittääkseni ongelmakohta oli se, että hän esiintyi tässä pahamaineessa tilaisuudessa valtioneuvoston edustajan, eikä siis suinkaan vaan poliitikko Räsäsenä tai KD:n puheenjohtaja Räsäsenä, vaan nimenomaan toimitti valtioneuvoston tervehdyksen, ja silloin tietysti pitäisi aika tarkkaan syynätä, että mitä siellä koko valtioneuvoston edustajana menee puhumaan. Mutta sitten tähän yleisempään periaatteellisempaan pulmaan, että voiko uskonnolla perustella ministeriasemassa. Jos otetaan askel taaksepäin ja mietitään, että mitä uskonnot on, niin uskonnothan on niin kuin yksi maailmankatsomuksien alalaji, yksi tapa jäsentää maailmaa ja omia arvojaan. Jos ajatellaan, että ministeriasemassa ei voi perustella omilla arvoillaan joitakin kannanottoja sen takia, että niitä arvoja niiden rypästä kutsutaan yleensä uskonnoksi, niin onhan se vähän ongelmallista, koska jos meikäläinen joskus jossain ministerin tehtävässä sattuisi olemaan, niin totta Mooses perustelisin aika moniakin asioita omilla arvoillani yhdenvertaisuudesta ja vapaudesta ja oikeudenmukaisuudesta. Ja jos mulla tällainen oikeus olisi vedota omiin arvoihini poliittisessa keskustelussa, ja politiikkahan on valintojen tekemistä arvojen perusteella, niin voidaanko sitten sama oikeus evätä ihmiseltä, jonka arvot perustuu johonkin uskontoon, niin olisin aika varovainen ennen kuin menisin kieltämään tätä keneltäkään. Tämä on ihan lyhyt selvennys, ettei siis tule väärinkäsitystä, niin aikaisemmassa puheenvuorossani niin nimenomaan sitten erotin tämän Räsäsen kesän toiminnan, eli sen, mikä oli sopimatonta kertoa häneltä siellä tilaisuudessa, ja sen, että saati sitten näistä Oraksenkin toistamista syistä, ja sitten seuraavassa vaiheessa puhuin siitä poliitikon oikeudesta yleisesti, ei tässä Räsäsen tapauksessa, vaan yleisesti perustella näkökantojaan, että siis tässä en puhunut enää Räsäsestä, halusin vaan tänne, ettei tule väärinkäsitystä. Aivan. Niin, mun mielestä ihminen voi perustella omia mielipiteitään politiikassa vaikka Anna Kotron runoilla, ja sitten on sen poliittisen yhteisön tehtävä määritellä, että kuinka legitiimejä, laajasti jaettuja tai niin vahvoja ne argumentit on. Mutta tässä Räsäs-keskustelussa käytiin aika paljon semmoista yksinkertaistavaa keskustelua siitä, että kun Raamattu sanoo näin, niin voiko silloin joku poliitikko vaatia, että toimitaan näin, jotta Raamattua voi käyttää minkäännäköisenä argumentaation lähteenä, niin siinä tarvitaan tosi paljon tulkintaa ja valikointia, koska Raamatullahan pystyy perustelemaan ihan mitä tahansa. Ja näin ollen ei ole tavallaan, ehkä Räsänenkin halusi jotakin sellaista sanaa, mutta mä väitän, että ei ole olemassa yhtä ohjekirjaa, josta selvästi löytyy, että tämä laki pitää säätää näin, ja jos säätät näin, niin sitten se on uskonnon vastaista. Vaan että siinä on ne tulkintakerrokset välissä, jotka on sitä maailmankatsomuksellista työtä, jota tehdään joko hengellisessä yhteydessä tai sitten vähemmän hengellisessä yhteydessä, mutta että joka tapahtuu ihmisten päiden sisällä. Ja samaan Raamattuun vedoten päätyvät toiset niin aivan vastakkaisiin tulkintoihin. Tämä on tosi höttöstä tämä keskustelu tästä aiheesta. Mutta sitten meneekö etiikka ylipäätään ohi lain, niin totta ihmeessä menee, jos on kysymys oikeasti vakavista asioista. On myös utopiaa kuvitella, että me pystyttäisiin joskus laatimaan sellainen laki, joka oikeasti kattaisi ihmiselämän kaikki muodot, ei tulla pystymään.
Ja sen takia meidän laissa on aina sellaisia aukkopaikkoja, joissa ihmiset joutuu toimimaan lainvastaisesti, toimiakseen eettisesti oikein. Ja tässä mä olen Räsäsen kanssa yhtä mieltä. Siellä oli. Mennään vaan. Ah, okei. Okay. Tota noin, niin, tässä tuli mieleen, nyt on paljon keskustelua siitä, kuinka samat ihmiset, joiden mielestä oli väärin Päivi Räsäseltä puhua kansalaistottelemattomuudesta, niin samat ihmiset saattaa sitten taas tukea jonkun Greenpeace-aktiivin kansalaistottelemattomuutta. Nämä on kiinnostavia kysymyksiä. Suututin muun muassa Marko Hamilon tällä, näillä asioilla tänään Facebookissa. Nyt kiinnostaisi tällaista laajempaa maailmaa syvällisempää kysymystä. Eli nyt näyttää ainakin siltä tällä hetkellä, tietysti trendit saattaa vähän aaltoilla. Helsingissä oliko viime vuonna jopa jo niin, että lapsista ihan 0,5% alle puolet kastettiin seurakunnan jäseniksi. Eli jos nyt todella käy niin, niin kuin näyttää, että ainakin isoissa kaupungeissa yhä useampi on uskonnoton, niin näettekö te, että se vaikuttaa jotenkin tai pitäisi vaikuttaa jotenkin just niin kuin valtion ja kirkon suhteeseen? Miten te näette tulevaisuuden? Onko lentäviä autoja ja mitä? Niin. Kyllähän se vääjäämättä vaikuttaa, jos uskoo millään tavalla tähän meidän poliittiseen järjestelmään. Ja sitten kun nämä ihmiset, jotka pohtii lastensa kastamista tai pohtii sitä, että ketä ne äänestää, niin kyllähän ne varmaan siltä jollakin tavalla samalta, ainakin itse toivoisin, että arvoperustalta pohtii asioita ja arvottaa sitä, että mikä on tärkeää. Se, kuinka nopeasti se sitten näkyy, niin on hyvä kysymys, mutta ei mulla siihen mitään. En ole vaan poliitikkojen ennustaja onneksi, niin ei siihen ole vastausta, mutta totta kai se näkyy, jos se oli kysymys. Ihan vaan kysyn yleisesti. Ja sitten toisaalta se, että mä myös koen, että en ole, ei ole mun asia tai poliitikkojen asia neuvoa ihmisiä sellaisessa kysymyksessä, että haluavatko he kastaa lapsensa tai ei, että se on sitten ihmisten oma valinta. Niin, näkisitkö, että jatkossa pitäisi ehkä enemmän sitten jättää näitä asioita ihmisten omalle vastuulle? Mitä asioita? Filosofinen kysymys, niin mä oon sitä mieltä, että mahdollisimman paljon jätettäisiin aina asioita ihmisten oman valinnan varaan, koska kuka voisi lopulta, tai mun maailman katsomus on ainakin sellainen, että kuka voisi valita ihmisen puolesta paremmin kuin hän itse, niin lähtökohtaisesti. Tietysti on aina varmasti oikeuksiakin, mutta tämä on se peruslähtökohta ainakin mun ajattelulle. Ja yhtä lailla, että perheet on oman tilanteensa parhaita asiantuntijoita ja heille pitää suoda mahdollisimman suuri valinnanvapaus. Ei valtio tiedä paremmin kuin ihmiset itse. No niin. Entä minkälaisia ajatuksia oli teillä? Vaikuttaako seurakuntien jäsenmäärä hupeneminen uskonnollisten yhdyskuntien ja valtion suhteeseen? Varmaankin vaikuttaa. Toivottavasti vaikuttaa siihen suuntaan, että tämä nykyinen erityissuhde päästään vihdoin purkamaan. Mutta mä ehkä toisin vähän ehkä tähän liittyvän yleisemmän huomioon. Eli tällainen kuin maallistumisen trendi on aika kiinnostavasti havaittu myös esimerkiksi Yhdysvalloissa, jossa perinteisesti uskonnolla on ollut aika pelottavankin suuri merkitys maallisessa elämässä ja poliittisessa päätöksenteossa. Ja se on ollut huomattavan nopea, huomattavan lyhyessä ajassa. Et jos katsotaan ihan pari viime vuosikymmenen aikana tapahtunutta kehitystä, niin Yhdysvallat on maallistunut hyvin nopeasti. Ja samankaltaisia kehityssuuntia on nähtävissä myös monissa muissa läntisissä teollisuusmaissa. Tietysti ottamatta kantaa siihen, että onko hyvä, että ihmiset kuuluu uskonnollisiin yhdyskuntiin vai ei, koska se ei lainsäätäjälle kauhean paljon kuulu, niin jos siitä on tällainen uskonnollissävytteinen tai uskonnollisten yhdyskuntien ohjaama päätöksenteko, se menettää merkitystä, niin sehän on demokratialle ja ihmisille pääosin hyvä asia. Saman hengenvetoon mä totesin, että kun vertaillaan maita, niin aika kiinnostavasti näkyy, että tämä trendi ei ole välttämättä mitenkään universaali. Esimerkiksi monissa islamilaisissa maissa ei ole kauhean paljon maallistumisesta merkkiä, vaan asenteet on edelleen niin kuin aika laajalti hyvinkin uskonnollisia ja vieläpä uskonnollisen konservatiivisia. Tästä mä kannan jonkun verran huolta. Joo, musta tärkeää olisi huomata, että se paljonko kirkolla on jäseniä, niin ei ole yksi yhteen sen kanssa, että maallistutaanko nyt vai hengellistytäänkö.
eikä myöskään nämä kirkon tutkimuskeskuksen kysymykset suoraan, niin, tai kyselyt suoraan vastaa tähän kysymykseen. Et meillä on tutkijoiden keskuudessa myös niitä, jotka väittää, että maallistumista ihmisten, että hengellisyydellä sinällään ihmisten elämässä ei ole nykyään vähempää merkitystä kuin aikaisemmin, vaikka hengellisyydellä tapakulttuurissa ehkä vähemmän onkin merkitystä. Ja tämä on myös tärkeä asia, jotta me pystytään analysoimaan jotenkin niin kuin järkevästi ja kestävästi sitä, että mitä tässä nyt on tapahtunut. Mä tunnen monia ihmisiä, jotka on eronnut kirkossa sen takia, että he kokee, että he haluaa seurata Jeesusta ja kirkko ei halua. Ja on aivan eri asia, eroako ihminen kirkossa sen takia, että hän ei koe uskovansa, vai sen takia, että hän kokee, että kirkko ei usko. Totta kai uskonnot elää jatkuvasti muutoksessa, tai ainakin niiden toivoisi elää jatkuvasti muutoksessa, kun yhteiskunta muutenkin muuttuu. Mutta mä en niin kuin näe mitään selkeää kehityslinjaa, josta voi vetää johtopäätöksiä johonkin 50 vuoden päähän tulevaisuudessa. Minusta kiinnostavaa nähdä myös se, että miltä kirkot ja uskonnot näyttää sen jälkeen, kun yksikään niistä ei ole enää valtakirkko. Mä luulen, että tämä tarkoittaa myös kirkkojen sisäisissä kulttuureissa isoja muutoksia. Ne muutokset ei välttämättä ole mitenkään kielteisiä. Oliko siellä vielä? Tämä liittyy varmaankin laajempaan ilmiöön, mikä ei liity vain uskontoihin, vaan ylipäätänsä siihen, että yhteiskunta on menossa koko ajan siihen suuntaan, että ihmisten usko instituutioihin, ennen kaikkea isoihin auktoriteetteihin, on heikkenemässä. Ja tätä kautta mennään ikään kuin myöskin hakemaan sitä omaa juttua pienemmistä ja pienemmistä ryhmistä, eikä riitä vain se, että joku auktoriteetti kertoo, että näin asiat on, usko pois, vaan haetaan entistä enemmän omia perusteluja, yhteenkuuluvuutta sitten semmoisen niin kuin oman ajattelun ja oman ehkä pienemmän ryhmän kautta. Tämä näkyy ehkä myös kirkon osalta, tämä näkyy valtion johtamisessa. Ei enää toimi semmoinen, mikä vielä itse asiassa aika vähän aikaa sitten toimi, tämmöinen lipposmainen ärähtelytyyppinen johtaminen, että kun vähän ärähdetään ja kerrotaan, miten asiat on, niin ihmiset kiltisti nyökkää ja tulee perässä. Ja mä uskon, että tämä auktoriteettien vallan horjuminen tulee vaan lisääntymään. Tämä näkyy myös esimerkiksi lääketieteen saralla. Ennen lääkärin sana oli pitkälti laki, sitä uskottiin. Hänellä on suuri asiantuntemus tässä, asiantuntemukseen perustuva auktoriteetti. Sitä uskottiin. Nykyään lääketiede pohtii myös tätä asiaa, että mitä pitäisi tehdä, kun ihmiset ei enää otakaan sitä lääkärin sanaa, kun lakia halutaan hakea erityyppisiltä asiantuntijoilta, ehkä monia lausuntoja, muodostaa niistä itse sitä kantaa, tai jonkun oman tärkeän viiteryhmän mielipide ja arvot tulee hyvin tärkeiksi. Ja tässä on niin kuin isompikin yhteiskunnallinen muutosprosessi varmasti käynnissä auktoriteettien aseman kannalta, ja se myös vaikuttaa varmasti kirkon toimintaan. Tuohon liittyen, kun oli aikoinaan muun muassa kuuluisa tai surullisen kuuluisa Ylen homo-ilta ja muutenkin tämä keskustelu käytiin, huomasin, että ei lähes ollenkaan puhuttu tutkitusta tiedosta, esimerkiksi siitä, kuinka esimerkiksi homo- ja lesboparien lasten pärjäämistä on tutkittu, niin se Hänikoskin tuli esiin koko sen illan aikana. Niin minulla on sellainen pelko, että onko tämä keskustelu jopa eduskunnassa, meneekö se jopa vähän liikaakin niin kuin aika sellaisen fiilispohjalta rumasti sanottuna. Tähän ihan samaan jatkumoon, niin että vaikka äkkiseltään ajattelisi, että tämä äsken kuvaamani kehityskulku olisi vaan ainoastaan pelkästään positiivista, niin itse asiassa juuri tästä syystä se ei välttämättä sitä ole, koska tämä sama niin kuin arvojen lokeroituminen ja ryhmien pienentyminen ja pirstoutuminen voi nimenomaan johtaa siihen ja jopa näyttäisi osaltaan, että niillä tieteellisillä perusteilla tai faktaperusteilla ei välttämättä ole niin suurta arvoa kuin sitten sillä oman yhteisön. Se voi nykyään muodostua sosiaalisen median kautta. Monilla muodostuukin
sieltä kautta. Ja semmoisilla fiilispohjaisilla ja mutupohjaisilla näkökulmilla, ja en tiedä voiko niitä sanoa aivan maailmankatsomuksiksi, mutta jollakin tavalla tavoiksi tai suuriksi vaikuttajiksi siinä, että miten ihmiset hahmottaa asioita, niin niillä onkin yhtäkkiä yhä suurempi merkitys, vaikka me ollaan ehkä koko ajan uskottu siihen, että yhteiskunta on menossa rationaalisempaan suuntaan ja siihen, että entistä enemmän vaikkapa tieteelliset perusteet painaisivat, niin esimerkiksi monet lääkärit sanoo sitä, että näin ei suinkaan välttämättä ole, vaan ihmisten niin kuin usko ja herkkyys kaiken näköisille ihme-dieteille tai suuntauksille on jopa ehkä suurempi, jos heidän niin kuin kaveripiiri ja lähipiiri boostaa tämmöisiä voimakkaasti. Sieltä, jos mennään järjestyksessä, jos Tynkkynen, sori. Mulla on sellainen aavistus, että ei mitenkään varma tieto, että meillä on politiikassa lisääntynyt jonkun verran viime aikoina sellainen kuin avoin tiede- ja tutkimusvihamielisyys, joka mun mielestä on suomalaiselle poliittiselle keskustelulle niin kuin sen verran, mitä sitä itse on ehtinyt seurata, niin vähän uusi ilmiö. Et siis sehän on erittäin tavallista sekä Suomessa että muualle. Poliitikot hyvin tyynesti sivuuttaa asiantuntijatiedon, jossa on ristiriidassa omien näkemysten kanssa. Mutta se, että niin kuin avoimen vihamielisesti suhtautuu siihen, että jotain tutkijoita ja asiantuntijoita, jotka yrittää parhaan kykynsä mukaan tuottaa punnittua tietoa päätöksenteon tuoksi, niin siihen mä oon törmännyt vasta ihan viime aikoina. Että poliitikko sanoi, että kun jonkun alan tutkija tulee kertomaan näkemykseen, niin poistan aseesta varmistimen. Tai muita tällaisia esimerkkejä. Tai niin kuin Suomessakin on viime aikoina on jonkun verran aavistusta tästä amerikkalaisesta keskustelusta, että on niin kuin joku tutkijoiden salaliitto, joka sitten niin kuin oman arvomaailmansa kautta yrittää tuputtaa jotain maailmankuvaa. Tästä mä oon aika huolissani. Jos sellainen yleistyy, niin sehän on meidän demokratian kannalta aika lailla pulmallista. Niin, siis jos susta näyttää, että eduskunnassa tehdään päätöksiä tieteellisestä tutkimuksesta piittaamatta, niin voin sanoa vaan, että tilanne on paljon pahempi kuin miltä se ulospäin näyttää. Että olisitpa valiokunnissa kuulemassa, miltä se kuulostaa. Minulta kesti 2 vuotta yliopiston jälkeen selvitä siitä sokista, että mihin mä olen joutunut. Ja voidaan ihan niin kuin lätkästä ihmisille tutkimukset eteen, mutta se, että avattaisiin se ja luettaisiin se ja katsottaisiin ja muodostettaisiin, että niin kuin seulottaisiin se omien mielipiteiden kanssa yhteen, niin sitä ei vaan niin kuin tapahdu. Mutta mä kyllä syyllistäisin tästä paitsi poliitikkojen välinpitämättömyyttä ja kiirettä, ja myös akateemista maailmaa siitä, että se ei kyllä niin kuin liikauta eväänsäkään niiden tutkimustulosten tuomiseksi sinne eduskuntaan, että oletetaan, että kaikki poliitikot pystyy seuraamaan useampaa eri tieteenhaaraa niin sujuvasti ja nappaa sieltä uusimmat ja kuumimmat tutkimustulokset. Että ainoastaan sellaiset tutkimustulokset, joilla on joku voimakas loppari, niin kuin Elinkeinoelämän keskusliitto, niin pääsee, joka popularisoi ne poliitikoille ymmärrettävälle kielelle, niin ne saattaa niin kuin läpäistä seulan. Mutta ymmärrätte, että se on aika valikoitunutta sitten. No niin. Katsokaa vaikka ilmastonmuutoksesta käytyä keskustelua, se on ihan järkyttävää. No, tässä kerran, kun keskustelu käy tosi mielenkiintoiseksi, niin aika alkaa loppua, mutta yhdelle kysymykselle voisi olla vielä. Sofia tässä äsken mainittiin positiivista ja negatiivista uskonnonvapaudesta ja niiden yhteensovittamisesta. Mutta mitä sellaista uskonnonharjoitusta koulussa pitäisi olla, että koko negatiiviselle uskonnonvapaudelle tulee mitään tarvetta? Siis kyse on siitä, että ei tarvitse osallistua. Mutta mitä sellaista, miksi koulussa ylipäänsä on sellaista, että joudutaan miettimään, että jonkun ei tarvitse osallistua? No, sieltä paras. No, aika pitkälle me paneelissa päästiin ennen kuin sanottiin sana suvivirsi. Tähän loppuun tuoda. Jos mä nyt ehkä totean sitä vaan sen huomion, että suvivirrellähän on oma historiansa ja kulttuurinen taustansa, ja mä oon miettinyt sitä, että kun monet haluaa päästä suvivirrestä kouluissa eroon, niin tavallaan, että jos sitä johdonmukaisesti sitä ajatusta sovelletaan, niin mitä sitten siitä seuraa? Varmaan moni kokee ongelmalliseksi sen selvän kristillisen sanoma, joka suvivirrestä välittyy, mutta meillähän on aika paljon sellaisia meidän perinteisiin kuuluvia
lauluja tai runoja tai muita kulttuurisia elementtejä, jossa on joku muu jonkun ehkä ongelmalliset kokema elementti. Mä en itse ole esimerkiksi kauhean nationalistinen omalta arvomaailmaltani, ja niin kuin kaikki Suomessa koulua käyneet tietää, niin kyllä siellä hyvin vahvan, vankan niin kuin nationalistisia elementtejä sisältäviä aineksia aika lailla esiintyy. Et jos me lähdetään siitä, että okei, hankkiudutaan Suvivirrestä eroon, niin pitäisikö meidän johdonmukaisesti miettiä, että mistä kaikesta muusta meidän pitää hankkiutua koulussa eroon? Ja mulla ei ole tähän mitään kauhean helppoa vastausta. No, oikeastaan hyvä, että nyt Suvivirsi tuli esiin, koska se on varmaan aika tämmöinen maanläheinen helposti ymmärrettävä esimerkki siitä, että mun mielestä Suvivirttä saa laulaa, mutta toisaalta sitten, jos me mennään oikein tiukkaan tulkintaan, että kenenkään ei pidä joutua kohtaamaan mitään uskonnollisia elementtejä, niin tämähän ei sitten siihen ajatteluun sovi, että meillä ei saisi olla Suvivirttä, mutta se on juuri tämä mainitsemani tasapainottelu sen positiivisen ja negatiivisen vapauden välillä, että kyllä sitten jos me lähdetään poistamaan ihan näitä kaikkia elementtejä, niin aikamoiseen niin kuin viranomais- tai poliisitoiminta tai tämmöiseen niin kuin malliin se saa sitten mennä, että jos me lähdetään liioittelun tielle siinä, että uskonnollisia elementtejä ei saa missään muodossa tulla vastaan, niin mehän ollaan sitten hyvin nopeasti niin kuin irvikuvassa uskonnonvapaudesta myöskin, jos me yritetään mennä tässä jollakin tavalla äärimmäisyyksiin. Eli tämä on just sitä tasapainoilua, että mikä on sitten siedettävissä ja mikä ei. Niin, siis mä henkilökohtaisesti koin aikanaan Suvivirret ja varsinkin ne nationalistiset marssilaulut niin todella vieraanottaviksi. Ne oli ne paikat, missä mä selvimmin niin kuin totesin, että minä en kuulu tähän yhteisöön, mä en ole tämän jäsen. Ja mulle ei myöskään se yhteisö kertoa, mitenkä mun ulkopuolisena olisi pitänyt käyttäytyä niissä tilanteissa. Et samalla lailla kuin monille ihmisille nämä on niitä kauniita yhteisöjä rakentavia muistoja, niin ne on mulle niitä ulossulkemisen ja poistyöntämisen muistoja. Mä toivoisin, että tästä puolesta käydään myös keskustelua, ja tällä meidän tarkoittaa, että Suvivirttä pitäisi, niin kuin, että se pitäisi lakkauttaa. Ihan yleensä se on jollekin tärkeä. Mutta tästä koulujen niin kuin uskonto, että kyllä mä säilyttäisin ihmisille kuitenkin sen henkilökohtaisen uskonnon ilmaisun niin kuin vapauden. Että jos joku haluaa kulkea huivin päässä tai joku toinen kattilan päässä, niin mikä minä olen sitä kieltämään. Niin sellainen täysin jotenkin uskontovapaa paikka niin on sitten taas ristiriidassa sen positiivisen puolen kanssa. Oliko vielä pari sanaa? Nimenomaan, että jos me mennään kieltämään sitten niin pitkälle, että ristikaulassa et kulje, niin sehän on just tämä mainitsemani irvikuva sitten uskonnonvapaudesta, vaikka alkuperäinen tarkoitus olisi ollut sitä toteuttaa. Mutta mitä tulee vielä Suvivirteen, niin ainakin jos tähän loppuun menee tämmöiselle hyvinkin subjektiiviselle tasolle, minkä uskon koskevan aika monia, niin varmaan se kuitenkin ainakin itselleni sen uskonnollinen merkitys on ollut niin hyvin olematon, ja ennemminkin se oli se biisi, minkä kautta pääsi kesälomille ja mikä tarkoitti sitä, että kesäloma alkoi. Nimenomaan, mutta tärkeimmän kiitoksia teille. Näin sanoin, hyvä lopettaa. Me tuossa aika käy vähin. Alun aikatauluhässäköistä huolimatta, niin päästiin kumminkin liikkeelle. Kyllä. Eli tässä näin pitää kiittää kansanedustajia, kiitetään Jarlaa, kiitetään muita esiintyjiä, kiitetään yleisöä. Oli kiva, että olit täällä paikalla.